Arvoisat kollegat, hyvät virkamiehet ja yleisö siellä nettien ääressä, tervetuloa Oulun kaupunginvaltuuston kokoukseen 8/2021. Ja perinteisesti aloitetaan tämä koronainfolla. Terveysjohtaja Jorma Mäkitalo, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Mitään kovin suurta uutista meillä ei ole tänään teille koronatilanteesta kerrottavana, mutta käyn lyhyesti läpi tämän tilanteen eri aspektit. Näyttäisi siltä, että hiljalleen ollaan menossa alaspäin, ehkä liian hitaasti, mutta kuitenkin. Ja sitten se, missä mennään hienosti ylöspäin, on rokotukset, että ne edistyy hyvin. Tuossa on sinisillä palkeilla uusien tartuntojen viikoittainen määrä, eli viime viikolla taas hivenen alempi kuin edellisellä, mutta saisi tämä nopeamminkin laskea. Altistuneiden määrä 760 aleni myös hieman, mutta on edelleen tosi iso ja kuormittaa meidän jäljitystä. Joukkoaltistumisten määrä hieman nousi edellisestä viikosta, ja siihen vaikutti erityisesti nämä koulualtistumiset, ja kouluissahan meillä on suurin rokottamaton väestön osa. Mä palaan tähän koulualtistumisiin ja koulutartuntoihin vielä. Tartuntalähteet viikoittain, tuossa on ylimpänä tuo viime viikkoa kuvaava jana. Näette siellä, että ylivoimainen enemmistö, liki puolet, on näitä perheen sisäisiä jatkotartuntoja, mutta sitten kakkosena tulee tämä keltainen palkki, eli koulutartunnat. Muu on sitten enemmän tai vähemmän sälää, ja tuo tuntemattomien osuus on edelleen sallituissa rajoissa, eli meillä ei ole vaikeuksia jäljittää tartuntojen lähdettä. Punainen kartta kertoo nämä epidemiavaiheet maakunnittain, ja Lappia lukuun ottamatta muu maa on joko kiihtymisvaiheessa tai tuossa tummanpunaisessa leviämisvaiheessa. Pohjois-Pohjanmaan ilmaantuvuus vähän polkee paikallaan, mutta toki ollaan kaukana tuolta HUS-alueelta, jossa on ihan erilaiset luvut. Tuossa palkissa on ylimpänä tuo käyrästö, joka kuvaa noilla värillisillä käyrillä Helsinki, Espoo, Vantaa, 14 vuorokauden ilmaantuvuuksia. Ja sitten Oulu mustana, olemme alemmalla tasolla, mutta niin kuin näette, tuo käyrän lasku on vähän hidasta, mutta alaspäin kuitenkin ollaan menossa. Ja jos joku on kiinnostunut näistä täsmällisistä ilmaantuvuusluvuista, viime perjantailta on nämä luvut, niin näette, että Oulu, Tampere, Espoo, Vantaa on laskussa, Vantaa huomattavastikin, taas Turku lievässä nousussa, Kuopio myös lievässä nousussa, mutta selvästi Oulua alhaisemmalla tasolla. Näytteitä otetaan hurja määrä, ja tämä kuormittaa meidän palvelujärjestelmää jonkin verran. Tosin viime viikon loppua kohti, kun näitä uusia näytteenoton kriteerejä asetettiin voimaan, josta tuli tasan kahdenlaista palautetta, että saatiin myönteistä palautetta, että aletaan vähitellen palata pienillä askeleilla kohti normaalia, niin sitten toinen osa porukkaa kommentoi, että rikomme lakia ja vaarannamme oululaisten terveyden. Mutta THL:n ohjeilla tässä mennään, ja tartuntatautilääkärit on myös arvioinut nämä, ja sairaanhoitopiiri, ja on järkevää, että näitä kahdesti rokotettuja lieväoireisia emme testaa, ellei heillä ole tiedossa korona-altistusta tai eivät ole sote-työntekijöitä. Niin mä luulen, että se alkoi näkyä meillä jo loppuviikolla hieman vähäisempänä näytteenottona. Mutta 4500 reilu näytettä on edelleen tosi korkea luku. Positiivisten osuus laskee, mutta hitaasti, niin kuin ilmaantuvuuskin. Tässä on nämä näytteenoton uudet suositukset, joista mainitsin. Nämä on hyvä olla kaikilla tiedossa, jos nämä vielä herättää keskustelua. Minusta näyttää siltä tässä koronaepidemiassa, että kaikki liikut, silloin kun asetettiin ensimmäisiä rajoituksia, niin oli massiivista mielipiteen muodostusta, onko tämä oikein ja onko tämä kohtuullista. Ja nyt kun näitä pikkuhiljaa puretaan, niin on massiivista mielipiteen muodostusta, että onko tämä oikein tai kohtuullista. Ymmärrettävää sinänsä. Sairaalahoidon tarve, tämä on tärkeä kuva, ja tästä on mulla vielä toinen kuva tarkempi.
tulkitsemme niin, että sairaanhoidon tarve on tasaantunut. Se ei ole nousussa, niin kuin näin korkeilla tartuntamäärillä kuuluisi olla. Suomessa tuo tartuntapiikki oli 11.8., että siitä kahden viikon päästä pitäisi sairaalakeissien määrä nousta rajusti. Ei ole rajusti noussut, vaan on tasaantunut. Saisi kyllä laskea tuokin valtakunnan tasolla. Ja Oulussa tämä tilanne on hyvä. Meillä ei OUSissa alle 5 potilasta ja kaupungin sairaalassa ei yhtään. Tuossa näkyy sitten vielä tarkempi ja hieman päivällisesti päivitetympi kuva THL:n tietolähteestä koottu tämäkin. Tuossa on koko Suomen tilanne. Isossa kuvassa vaalean sininen ylin on perusterveydenhuollossa hoidossa olevia. Tuo tummemman sininen on erikoissairaanhoitoa ja sitten tuo keltainen oranssi on tehohoitoa. Niin kyllä tuo niin kuin tasaantuvalta näyttää, mutta sitten eri erityisvastuualueilla tilanteet vaihtelee. Ennen kuin kukaan huolestuu tuosta OUSin erityisvastuualueen nousevasta käyrästä, niin kannattaa katsoa niitä numeruksia, että ne on aika pienet. Pienet nämä määrät meidänkin erityisvastuualueella. Rokotuskattavuus nousee hyvin ja tämän päivän tiedotettu uutinen on se viime viikon päätös, että rokotusväli on nyt 6 viikkoa. Eli voi hakeutua siihen aikaistettuun kakkosrokotukseen jo 2 viikkoa aikaisemmin, kun aiemmin se väli oli 8 viikkoa. Ja odotamme, että tällä viikolla se näkyy tuolla walk-in rokotuksissa lisääntyneenä aktiivisuutena. Näette, miten tuo 12-19-vuotiaiden ryhmä siellä on hyvin hienosti noussut monta prosenttiyksikköä muutamassa päivässä ja ollaan lähellä nyt 70%. Ja tuo toripolliisin asettama 85% raja kulkee tuolla noin 40-vuotiaissa. Mutta jos katsoo sitä 20-40-vuotiaita, niin kaikissa ikäryhmissä siellä on nousua tapahtunut muutaman päivän takaiseen verrattuna, että tämä edistyy hyvin. Viime viikolla rokotettiin noin 6500, joista ajavarauksella tuo 3800 reilut. Ja nyt tälle viikolle me rokotetaan ainoastaan tällä viikolla Nuottasaarentien joukkorokotuspaikalla. Sinne on jo yli 6500 aikaa varattu ja walk-init päälle, niin odottelemme semmoista 8-9000 rokotustahtia tällä viikolla. Ensi viikon alusta Linnanmaalla ruvetaan rokottamaan korkeakoulujen siellä kampuksilla ja sitten viikon 38 alusta muut oppilaitoskampukset. Ja tuossa on sitten mainittu nuo lauantai-rokotukset Nuottasaarentien joukkorokotuspaikalla ja sitten tuo 18. päivä on ensimmäinen tämmöinen kauppakeskus pop-up-rokotus Oulussa. Ja jatkamme sitä, jos se sujuu hyvin ja se on niin kuin tehokas tapa tavoittaa sitä väestönosaa, joka vielä on halukas ottamaan rokotuksen, mutta ei ole syystä tai toisesta tänne Ouluhallille tai tuonne Nuottasaarentielle sitten päässyt. Ja perusfaktat on tuossa palkissa, eli rokotteita meillä on, rokottajiakin on, nyt vaan rokotettavia tarvitaan lisää, että kannustakaa lähipiiriänne ja sidosryhmiänne tähän. Sitten on kuumana nyt tämä kysymys kolmannesta rokotteesta ja tätä kannattaa nyt seurata pää kylmänä, minkälaisia päätöksiä tehdään. THL on ehdottanut nyt 2 ryhmälle näitä annettavaksi, eli niille, joiden puolustuskyky on sairauden tai sairauteen liittyvän lääkityksen vuoksi alentunut, ja sitten heille, jotka ensimmäisenä vuoden 2021 alussa sai rokotuksen lyhyemmällä annosvälillä, 3 viikon annosvälillä, niin heille suosittelee THL tämän kolmannen rokotteen antamista ensimmäisenä. Ja siinä on SOSTER-henkilöstö ja ikääntyvät pitkäaikaisessa laitoshoidossa ja heitä hoitava henkilökunta. Ja myöhemmin todennäköisesti tulee vielä ikääntyneet ja riskiryhmiin kuuluvat, mutta nämä kaikki muutokset edellyttää muutoksia tuohon rokotusjärjestykseen ja vaatii valtioneuvoston päätöksen ennen kuin Oulussa ryhdytään toimiin. Rokotteiden saatavuus vaikuttaa tähän, mutta se ei näyttäisi nyt olevan pullonkaula. Ja tässä ihan viikko viikolta julkaistaan uutta tutkimustietoa muista maista, jotka on olleet edellä tässä rokotustouhussa, niin me saadaan sieltä tärkeää tutkimustietoa näiden väestöryhmien puolustuskyvyn kehittymisestä ja hiipumisesta.
niin Suomi pääsee tekemään niin kuin tiedolla johdettuja ratkaisuja. Sitten tämän päivän uutinen on tämä tilaisuuksien riskinarviointi. THL julkaisi siitä tämmöisen riskiarviointitaulukon. En käy tätä yksityiskohtaisesti läpi, näillä dioilla on vaan muutamia nostoja tähän liittyen. Tämä löytyy tuolta THL:n osoitteesta. Tämä on tarkoitettu auttamaan toimivaltaisia viranomaisia tunnistamaan riskialttiit ja toisaalta vähäriskiset tilanteet ja ympäristöt. Ja nyt se kiistellyn koronapassin käyttö saattaa liittyä tämän taulukon niin kuin antamaan osviittaan, että missä sitä kannattaisi käyttää. Mahdollisesti myös, jos joudutaan vielä niin kuin paikallisia rajoituksia asettamaan, niin tätä taulukkoa käyttämällä voidaan sitten perustella aiempaa tarkemmin, missä niitä rajoituksia tulisi voimaan ja missä ei. Ja tässä on niin kuin kaksi tämmöistä ulottuvuutta, jolla sitä riskiä arvioidaan, eli tartuntariski ja leviämispotentiaali. Itsellenikin on vielä hieman epäselvää, miten nämä eroaa toisistaan ja millä perusteilla on tehty, mutta saadaan tästä varmaan lisää tietoa nyt lähipäivinä, kun se on tänään THL on sen julkaissut. Tuossa on joitakin esimerkkejä merkittävän riskin tilaisuuksista, jossa molemmat on kolmosta, jolloin ne riskipisteet on 3x3. Ja näitä vielä lisää sitten, jos on runsaita lähikontakteja, alkoholin käyttöä, runsasta äänen käyttöä. Sitten on esimerkkejä kohtuullisen riskin tilanteista. Täällä taas ruuhkat, voimakas äänenkäyttö, väliaikatarjoilut, nämä on niitä riskipaikkoja. Ja sitten on vähäisen riskin tilanteita. Ja tuossa voi opiskella, miten tämä tartuntariski, leviämispotentiaali, minkälaisen kertoimen se missäkin tilanteessa on arvioitu aiheuttavan. Tässä vielä viime tiistailta alueellisen koordinaatioryhmän suositukset, eli edelleen olemme kiihtymisvaiheessa. Ja nämä tunnetut ryppäät on nostaneet ilmaantuvuutta, ei asetettu uusia rajoituksia, entiset on voimassa. Tuolla Twitterin puolella nyt käydään keskustelua, että mitä rajoituksia Oulussa mukaan on voimassa. Meillä on itse asiassa aika voimakkaitakin rajoituksia voimassa, niin kuin tämäkin kokouksen järjestelyt osoittaa, että ei tässä suinkaan olla menossa niin kuin kohti normaalia jotenkin löysin rantein, vaan itse asiassa hyvin varovasti. Ja nuo uudet ohjeet sairaanhoitopiiristä tuli rokotusvälistä ja testaamisesta 2x rokotetuilla. Lasten tartunnoista keskusteltiin ja keskusteltiin, aiheuttaako ne riskin meidän lasten terveydelle sekä tälle vajaasti rokotetulle 12-19-vuotiaille että sitten täysin rokottamattomille alle 12-vuotiaille. Ja infektiolääkäreiden punnittu mielipide tästä asiasta on ja tietoon perustuva näkemys, että ensinnäkin lapsilla koronavirus aiheuttaa todella harvoin sairaalahoitoa tarvitsevan infektion. Ja toisekseen meillä on tälläkin hetkellä Oulun sairaaloissa sekä RS-viruksen että rinoviruksen, jotka on tavallisia flunssaviruksia, näiden viruksien aiheuttamasta vakavasta infektiosta kärsiviä lapsia, osa sairaalahoidossa, osa tehohoidossa. Emmekä me tämän vuoksi ole sulkeneet yhteiskuntaa, joten ehkä meidän suhtautumisen koronavirusta kohtaan pitäisi ruveta lähenemään sitä, mitä se on muidenkin infektiotautien kohdalla. Ja mitä tulee tähän long covidiin, josta puhutaan paljon, niin hyvin samantyyppinen infektion jälkeinen pitkittynyt oireyhtymä nähdään myös muiden infektioiden yhteydessä. Ja niin kuin semmoinen solidi tietoperusta siitä, kuinka yleinen tämä long covid on, on vielä niin kuin kovin huteralla pohjalla. Että niin kuin asiantuntevat viranomaiset eivät näe tässä kohtaa syytä suhtautua koronainfektioon vielä sen vakavammin kuin mitä nyt on suhtauduttu. Mutta uutta tietoa siitä tulee, uutta tietoa kerätään, asiaa ei vähätellä, kenellä se kohdalle osuu, se on vakava ja ikävä paikka, niin kuin on ollut monissa muissakin infektioissa tähän asti, joita on seurannut tämmöinen lääketieteelle vielä vähän selittämätön infektion jälkeinen väsymys- tai uupumisoireyhtymä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, koronakatsaus oli tässä. Kiitos. Kiitoksia terveysjohtaja Jorma Mäkitalo, ja näillä sanoilla avaan kokouksen. Aluksi valtuustolle tiedoksi. Oulun kokoomuksen valtuustoryhmä ilmoittaa,
että kokoomuksen valtuustoryhmä on erottanut kokouksessaan 29.8.2021 valtuutettu Lyly Rajalan valtuustoryhmän jäsenyydestä 9 kuukauden määräajaksi. Olette saaneet kokouskäytänteistä ennakko-ohjeet ja niitä noudatetaan, ja sellainen ohje tulee vielä normaalista poiketen tähän, että sieltä paikalta käytetään istuen puheenvuorot, niin tuo mikrofoni toimii sitten paremmin. Meillä hallintosäännössä lukee seisten, mutta niin tehdään tällä kertaa poikkeus. Esteen ilmoittaneet ja kokoukseen kutsutut, sihteeri, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Esteen ilmoittaneet on Pekka Aittakumpu, tilalle kutsuttu Matti Lukka. Ja Marja-Leena Talvitie, tilalle kutsuttu Juha Vuorio. Tuija Pohjola, tilalle kutsuttu Yrjö Harju. Tytti Tuppurainen, tilalle kutsuttu Mari Kärkkäinen. Hanna Sarkkinen, tilalle kutsuttu Olli Kohonen. Jamal Avad, tilalle kutsuttu Marjo Tapaninen. Kiitoksia. Nimet luettu ja kirjattu. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Suoritamme nimen huudon. Kirjautukaa valtuustojärjestelmään ja painakaa 1. Merja Rasinkangas ja tässä tärkeänä edellytyksenä, että nimi oli oikein, ja 51 on Anneli Näppä. Näin, ja kaikki näyttää olevan paikalla. Ja kokouskutsu on julkaistu kaupungin internetsivulla sekä yleisessä tietoverkossa 27.8.2021 ja toimitettu valtuutetuille 1.9.2021. Ja kokouksessa on saapuvilla 67 valtuutettua. Ja kutsu on julkaistu kuntalain sekä hallintosäännön mukaisesti. Keskustelukokouksen laillisuudesta ja päätösvaltaisuudesta alkaa. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy. Totean kokouksen laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi. Valitaan pöytäkirjan tarkastajat. Vaali. Pöytäkirjan tarkastus tapahtuu sähköisesti. Tarkastusvuorossa ovat valtuutetut Marjo Tapaninen. Käykö? Käy. Jussi Arponen. Käykö? Käy. Eli pöytäkirjan tarkastajiksi valittiin Marjo Tapaninen ja Jussi Arponen. Näin on päätetty. Työjärjestyksen hyväksyminen. Keskustelu alkaa. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy. Lähetetty esityslista hyväksytään kokouksen työjärjestykseksi. Mennään asiakohtaan numero 1. Taloustiedonanto. Talous- ja rahoitusjohtaja Marja Kariniemi. Ja me käydään tässä ensimmäisessä kohdassa myös asiakohta numero 3, asiat, eli kaupungin varainhankinnan ja sijoitustoiminnan periaatteet, ja käydään keskustelu tämän ensimmäisen kohdan mukana. Eli yhtä aikaa kuitenkin päätös tehdään tuosta kolmannesta sitten kohteesta siinä asiakohdasta.
Talous- ja rahoitusjohtaja Maria Kariniemi, olkaa hyvä. Kiitoksia ja iltaa kaikille. Esittelen ensin tuon meidän kaupungin talouden kehittymisen ja sen jälkeen katsotaan vielä konsernin tuloksen kehittyminen. Ja tosiaan, niin kuin puheenjohtaja totesi, niin näiden jälkeen sitten noita varanhankinnan ja sijoitustoiminnan periaatteita tiivistetysti. Ja tässä ensimmäisenä näkyykin sitten kaupungin tuloslaskelma. Mä oon vähän päivittänyt nyt tätä aineistoa, siellä työtilassa on tosiaan aineisto, mikä on ollut tuolla kaupunginhallituksessa. Ja nyt kun tuo laadittiin tuossa elokuussa tuo raportti, niin ennustetta ollaan päivitetty nyt sitten tuonne punaiselle tekstille, eli kerron tuosta vähän enemmän kohta. Mutta tässä on nyt sitten meidän tuloksen kehittyminen kesäkuun loppuun saakka ja tilikauden ylijäämä on tällä hetkellä tuo 12,1 miljoonaa. Meillähän on alijäämäinen tämän vuoden talousarvio, eli tuo alimmainen rivi kertoo sen, eli 52 miljoonaa on tämän vuoden talousarvio. Ja nyt sitten, kun hallintokunnat laatii myös tässä yhteydessä kuukausittain ennustetta tuosta talouden kehittymisestä, niin tässä kesäkuun lopulla arvioitiin ennusteeseen vuoden lopun ennusteeksi heikompaa kuin tuo talousarvio, eli tuo 63 miljoonaa euroa. Koronakustannuksia on kesäkuun loppuun mennessä toteutunut 14 miljoonaa euroa, ja tuossa ennusteessa nyt vuoden loppuun on sisällä tällä hetkellä se 20 miljoonaa, mutta nyt jo ton raportoinnin jälkeen, kun ollaan tässä muutama kuukausi menty eteenpäin, niin tällä hetkellä koronakustannusten ennuste koko vuoden osalta olisi tuo 28 miljoonaa. Mutta tosiaan tuo ennuste, mikä on laskettu tuohon alijäämä 63 miljoonaa, sisältää näitä koronakustannuksia sen 20 miljoonaa. Ja koronakustannuksiin liittyviä avustuksia valtiolta ei ole pystytty vielä jaksottamaan tuonne meidän tuottoihin. Meillä ei ole vielä varmuutta, että onko se puolet kustannuksista vai enemmän ja millä perusteella niitä maksetaan. Eli nyt kun tässä raportoidaan syksyn aikana uudestaan tätä ennustetta, niin toivon mukaan pystytään sinne jo huomioimaan sitten varovaisuuden periaatteella sitten tuloihin sitä valtion mahdollista korona-avustusta. Verotulojen toteuma on ollut parempi ja tuossa kun verrataan talousarvioon, niin se on tuo 18 miljoonaa enemmän. Kun hypätään nyt tuonne punaiselle pohjalle, niin saatiin juuri uusi veroennuste ja siellä on vielä tullut lisää, että kaiken kaikkiaan meidän näyttäisi nyt, että meidän verotulot toteutuu talousarvioon nähden yli 30 miljoonaa parempana. Seuraava ennuste verojen osalta saahankin tuossa syyskuussa, että se tarkentuu tuo meidän verotulojen ennuste sitten tässä vielä syksyn aikana. Ja nyt kun huomioidaan tuo verotulojen ennuste, parempi toteuma ja sitten toisaalta taas sitten koronakustannukset koko vuoden osalta, kun ollaan nyt tosiaan arvioitu 8 miljoonaa vielä lisää sinne vuoden osalta, niin tuo meidän vuoden ennuste alijäämä olisi sitten 57 miljoonaa. Et sen verran on tuo ennuste jo tuossa sitten elänyt tuosta raportointihetkestä. Mutta tuolla alla lukee sitten vielä tuo korona-avustus, niin kuin kerroin, niin sitä avustusta ei ole tuonne jaksotettu tulokseen vielä, niin tuossa nyt laskettu sillä, että jos me saataisiin siihen 28 miljoonaa noin puolet avustusta, 14 miljoonaa, niin alijäämä asettuisi tuonne 43 miljoonaa. Jos me saataisiin se täysmääräisesti, niin oltaisiin tuossa 30 miljoonassa. Ja täällä on tietenkin oletuksena vielä sitten, että meidän hallintokuntien talous kehittyy nyt sen mukaisesti, mitä tuolla on raportoitu tässä elokuussa. Tässä kesäkuun yhteydessä, raportoinnin yhteydessä sitten, ja nyt tässä ihan lähiaikoina tulee varmasti nämä talousarvion tehtävät muutokset myös käsiteltäväksi. Tässä on nyt olennaisia eriä nostettu sitten tähän diasettiin ja sitten toki sinne raporteille. Mutta jos katsotaan ensin meidän toimintatuottoja, siellä on kaiken kaikkiaan nyt sitten ylitysennuste, kun ei ole mukana näitä
koronaan liittyviä avustuksia, niin tuo vajaa 7 miljoonaa, eli siellä on ylitystä ja alitusta, ja muun muassa ylitystä on tuo myyntivoitto, mitä saatiin tuosta Sangion monikäyttömetsän kaupasta, mutta toisaalta meillä on sitten myös toimintatuotteen alitusta, eli joukkoliikenne nyt arvioi alitusta vajaa 5 miljoonaa euroa. Sinne on tullut jo aiemmin Traficomilta avustusta, että se oli isompikin se alitus, mutta tällä hetkellä on vielä tuo 5 miljoonaa sitten joukkoliikenteen arvio. Sitten täytyy muistaa, että meillä on myös sisällä tämmöisiä kertavaikutteisia eriä. Nyt tänä vuonna on tuo työterveysvirtaan liittyvä myyntivoitto, joka parantaa meidän tulosta tuon vajaa 12 miljoonaa euroa. No, toimintamenojen ylitysennuste on hyvinvointilautakunnan osalta ollut tuossa elokuun raportoinnissa tuo 28 miljoonaa, ja se sisältää tuossa vaiheessa vielä näitä koronamenoja nyt 21 miljoonaa, eli tuo ylitysennuste varmaan vielä tuossa nousee. Ja sivistys- ja kulttuurilautakunta ennustaa ylitystä vajaa 5 miljoonaa. Sen lisäksi meillä on työmarkkinatuki, joka on ylittymässä myös. No, niin kuin kerroin, että tuo veroennuste nyt näyttää paremmalta, ja tosiaan tässä taulukossa on vielä tuo ennuste sen mukainen, mitä saatiin tuossa kesäkuussa veroennustetta, ja nyt kun se on päivitetty, niin siellä on tullut vielä tuo 14 miljoonaa lisää siihen päälle, eli kaiken kaikkiaan nyt näyttää sitä verotulot toteutuu tuon 32 miljoonaa euroa paremmin kuin talousarvio. Ja syyskuussa saadaan taas sitten tarkennusta tähän. No, sitten on meidän kaupungin rahoituslaskelma tässä seuraavana, ja on punaisella korostanutkin tiettyjä eriä, eli investointimenot näkyy nyt sitten täällä. Eli talousarviossa on varauduttu investointeihin, että ne on tuo 135 miljoonaa, ja nyt sitten ennuste on tuo 122 miljoonaa, eli on luonnollista, että nämä meidän hankkeet jaksottuu vähän eri vuosille eteenpäin, näin ollen sitten tuo investointimenojen alitus on sitten tuossa näkyvillä, ja vielä tuossa kesäkuun lopussa investointimenot oli vielä maltilliset, on 37 miljoonaa. Mutta sitten toinen erä, minkä olen tuolla korostanut punaisella, on tuo pitkäaikaisten lainojen lisäys. Talousarviossa varattiin viime vuonna päätettäessä talousarviota, että varaudutaan pitkäaikaisten lainojen lisäykseen, otetaan lainaa 126 miljoonaa, ja että kaiken kaikkiaan lainakannan muutos olisi 100 miljoonaa tänä vuonna, mutta nyt tilanne on se, että meidän ei tarvitse näillä näkymin ottaa lainaa ollenkaan. Tuonne on jätetty tuo 30 miljoonaa puskuriksi, mutta viime vuonna saatu korona-avustukset ja toki sitten tuo 150 miljoonaa, mikä nostettiin vuosi sitten lainaa ennen kuin tiedettiin näistä valtion korona-avustuksista, niin se mahdollistaa nyt sen, että nämä meidän menot katetaan nyt sieltä kassasta. Eli pitkäaikaista lainaa ei nosteta. Se on tavoite nyt tämän vuoden osalta. No, nämä seuraavat diat kertoo vielä mitä kerroinkin tuossa, eli miten meidän käyttötalousosa on toteutunut täällä peruskunnan puolella, ja punaisella on ympyröity nyt näitä määrärahamuutoksia, mitä on tulossa päätettäväksi, eli näitä en enää toista, ja mennäänkin suoraan tuonne liikelaitosten tavoitteisiin, eli meidän liikelaitosten talous on kehittynyt ihan valtuuston asettamien tavoitteiden mukaisesti, eli sieltä ei ole tulossa nyt sitten näillä näkymin muutosesityksiä. Investointien analyysiä on kerrottu ihan tarkemmin siellä, että mitkä hankkeet nyt sitten on alittumassa ja käytännössä siirtymässä seuraaville vuosille näitä menoja. Eli alitus on noin 13 miljoonaa tässä vaiheessa ja tarkentuu tässä syksyn aikana ja raportointien yhteydessä sitten. Kassavarat on täällä seuraavana sitten, mitä esittelen, eli meillä on pankkitileillä
käytännössä nyt on tuo tässä esityksessä 30.6. ollut tuo 70 miljoonaa. Ja tuo ylimenevä osa tuosta sitten on lyhytaikaisissa sijoituksissa. Eli meillä on myös käytössä tämmöinen pattia ja negatiivinen korko pankkitileillä, eli ei voi pitää siellä kuin tietty määrä, se mitä tarvitaan maksuvalmiuteen, ja sitten lyhytaikaisessa sijoituksessa on aina se ylimenevä osa. Ja me hyödynnetään tässä meidän konsernitilillä meidän tytäryhteisön varoja myös, eli meillä on yhteinen pankkitili, tämmöinen konsernitili koko Oulu-konsernin käytössä, eli kaikkien tytäryhteisöjen varat on myös sitten meidän tuossa saman konsernitilin piirissä. Tämä dia kertoo meidän rahoitusarvopapereita, ja tuo iso muutos johtuu nyt sitten siitä, että on tuo potti on nyt kasvanut 100 miljoonaa, johtuu siitä, että meidän tuota pankkitililtä siirrettiin lyhytaikaisiin sijoituksiin sitten 120 miljoonaa, ja sitä päivän viiveellä sitten tuloutetaan sieltä tuonne pankkitilille meidän menojen kattamiseksi, mutta saadaan sieltä vähän korkoa, eikä me estää negatiivista korkoa sitten. Tämä oli sellainen muutos, mikä piti tehdä tuossa kesäkuun alussa. Sen lisäksi meillä on tuolla sijoituksessa, pitempiaikaisissa sijoituksissa peruskunnan kehittämisrahasto ja valistustalon nimellä tämmöiset sijoitussalkut, 3 erillissalkkua. Ja tässä on kuvattu vielä sitten, että miten meidän hankinta-arvot ja kirjanpitoarvot ja markkina-arvot on tässä toteutunut. Eli markkina-arvot on mukavasti tuossa kehittynyt nyt sitten tämän vuoden aikana. Tämä dia kuvaa meidän lainaa. Tässä on paljon tietoa. Tässä on ensinnäkin, että minkä tyyppisiä lainoja meillä on. Ja vuodesta 2017 kuvattu tietoja, mutta niin kuin kerroin tuossa, niin nyt tämä vuosi näyttää siltä, että meidän ei tarvitse nostaa sitä lainaa. Eli lainakanta per asukas pysyisi suurin piirtein samana sitten tuossa tilinpäätöksessä. No sitten tiivistetty konserni täältä vielä. Eli kaikki meidän merkittävät tytäryhteisöt raportoi neljännesvuosittain talouden kehittymistä. Ja näkyy siinä meidän talousarviokirjassa sitten siellä lopussa ja vähän lähinnä niin kuin liitteen muodossa sitten talouden tietoja. Ja tässä on nyt sitten meidän konsernin tuloslaskelma. Mehän ei laadita konsernille budjettia, eli näin ollen sitten täällä ei näy budjettitietoja koko konsernin osalta. Mutta tosiaan kesäkuun lopussa konsernin tuloslaskelma oli ylijäämää tuo 43 miljoonaa. Ja mikäli tuo kaupungin talous nyt kehittyy tuollain, niin kuin tuossa aiemmin kerroin, niin ennuste on, että konsernin tulos myös painuu miinukselle. Ja se tulee tosiaan siitä kaupungin tuloksen kehittymisestä. Investointimenot konsernissa oli kesäkuun lopussa tuon 117 miljoonaa. Ennuste on, että ne nousee tuonne 359 miljoonaa. Eli täällä on mukana myös sitten nyt sairaanhoitopiiristä investoinnit sillä meidän peruspääomaosuudella. Eli noin puolet sieltä taseesta sitten yhdistyy ja rahoituslaskelmasta näihin meidän laskelmiin. Sen myötä myös sitten lainakanta konsernitaseen osalta. Ja pitkäaikaista lainaa sitten konsernissa ottaa sairaanhoitopiiri ja Sivakka nyt sitten tänä vuonna. Vuosikatteessa on nyt sitten heikennystä tuohon viime vuoteen. Tuolla merkittävä on nyt sitten tämä kaupungin tuloksen heikkeneminen. Viime vuonna saatiin niitä korona-avustuksia, mitkä veti sen meidän tuloksen positiiviseksi. Vuosikate koko konsernin osalta oli per asukas tuon 1012 euroa, ja nyt sitten ennuste on huonompi, 671 euroa, mutta nämä luonnollisesti elää tässä nyt vielä. Seuraavan kerran raportoidaan tätä konsernin tulosta sitten tuosta syyskuun lopun tilanteesta. Ja tällä dialla näkyy sitten ulkoiset lainat, eli ennuste tuonne 20 tämän vuoden loppuun on tuo 1,4 miljardia. Eli täällä on mukana nyt muun muassa sairaalainvestointi. Ja tilinpäätöksessä viime vuonna lainakanta oli tuo 1,2 miljardia.
ja lainat euroa per asukas. Nyt asukaskonsernin osalta on tuo 5932 ollut tilinpäätöksessä vuoden vaihteessa ja nousisi sitten tuossa vuoden lopussa tuonne 6500. No niin, ja nyt sitten seuraavaksi on nämä varainhankinnan ja sijoitustoiminnan periaatteet. Ja ajattelin nostaa täältä niitä periaatteita, eli kiteyttää asioita. Tämä asiakirjahan päätetään yleensä valtuustokausittain. Viimeksi on päätetty vuonna 2014. Ja siellä oli liitteenä niitä muutoksia, yksi sivu muutoksista. Ja oikeastaan alkuun voisi sanoa, että isoja muutoksia tänne ei ole lähdetty tekemään, eli silloin edellisellä kierroksella on tehty hyvä työ, ja nyt käytäntö on osoittanut, että ne on ollut hyvä asiakirja myös sitten tässä toteutuksessa ja asioiden valmistelussa. Ja ensin totean tässä vaiheessa, että tämä sijoitustoiminta, mihin täällä otetaan kantaa, niin tämä tarkoittaa nimenomaan kassavarojen sijoittamista, eli mikäli meillä on ylijäämää, niin siihen liittyvää sijoittamista. Ja sitten taas semmoinen kunnan toimialaan liittyvä sijoittaminen tulee sitten näiden omistajapoliittisten linjausten kautta, eli se asiakirja teille on tulossa myös päätettäväksi. Siellä otetaan kantaa muun muassa näihin meidän yhtiöihin, tytäryhteisöihin. Eli kassavarojen sijoittamisella tarkoitetaan kassaylijäämiä, joita ei ole sidottu maksuliikenteen ylläpitoon. Ja varainhankinta on tässä nyt ensimmäisenä, eli varainhankinnalla tarkoitetaan nyt sitä meidän lainanottoa. Ja on tummentanut täältä näitä periaatteita. Eli tämän varainhankinnan tavoitteena on turvata Oulun kaupungin maksuvalmius kaikissa markkinatilanteissa. Ja käytännössä nyt kaupunki hankkii sen rahoituksen peruskunnalle ja liikelaitokselle, että esimerkiksi Oulun Vesi, kun ottaa silloin tällöin lainaa investointien rahoittamiseen, niin se ei käytännössä sitä itse ota, vaan se on peruskunta ja tuo meidän rahoitusryhmä, joka hankkii sitten sen rahoituksen. Ja peruskunta sitten myöntää sen lainan liikelaitokselle. Mutta tytäryhteisöt hankkii sitten tämän pitkäaikaisen rahoituksen ensisijaisesti rahoittajilta. Ja sitten lyhytaikaista rahoitusta tytäryhteisöt voivat hankkia konsernitililimittiä hyödyntämällä. Kaupungin rahoitus hoidetaan pääsääntöisesti euromääräisenä ja valuuttalainaa voi olla korkeintaan 10% kokonaislainan määrästä. Tällainen linjaus on ollut täällä ja käytännössä meidän lainat on kaikki euromääräisiä kuitenkin. Meidän varainhankinta jaetaan lyhytaikaiseen ja pitkäaikaiseen varainhankintaan ja tuossa varainhankinnan osalta on kerrottu sitten vielä nämä rahoitusinstrumentit, eli lyhytaikaisessa lainassa lainoina käytetään konsernitiliä tai sitten kuntatodistuksia ja pitkäaikaisissa velkakirjalainoja tai joukkovelkakirjalainoja. Käytännössä meidän lähes kaikki lainat on velkakirjalainoja, yksi joukkovelkakirjalaina on olemassa, joka on otettu joskus vuosia sitten. Sitten täällä on määritelty meidän laina-aikojen tavoitejakauma, eli tavoitteena on, että meillä on tasaisesti näitä vuoden sisällä lyhentyviä lainoja ostoa 33% ja vastaavasti sitten 10 vuoden sisällä 33% ja sitten yli 10 vuoden päästä erääntyviä myös tuo 33%, eli tämä on tämmöinen tavoiteaika tässä, ja ihan noin se ei ole toteutunut, mutta aika lähellä kuitenkin, eli tämäkin on tämmöinen toimiva jako olisi. Eli tämmöinen tavoiteltu laina-aika mahdollistaa sitten tämmöisen vakaan ja pitkän rahoituskannan ja turvaa sitten rahoituksen yli suhdannesyklien. No sitten täällä on alhaalla laitettu meidän korkosuojauksesta. Meillä on tällä hetkelläkin korkosuojauksia. Korkosuojaustaso on tällä hetkellä noin 70%. Ja tavoiteltu korkosuojaus on kirjattu tänne, että se vaihtelee 40% 60%. Mutta että kaupungin hallitus arvioisi suojausasteen sopivuutta lainaa nostettaessa.
Ja tästä tavoitellusta suojausasteesta olisi mahdollista poiketa, mikäli kaupunginhallitus pitää poikkeamista perusteltuna markkinatilanne ja kaupungin etu huomioiden. Tämä on nyt tänne lisätty tämmöinen uusi teksti. Tämä oli näistä lainoista ja sitten mennään tuohon sijoitustoimintaan. Niin kuin kerroin, että sijoitettavia varoja on vain ne kassaylijäämät ja ne kassavarat, jotka ei ole sidottu tähän päivittäiseen maksuvalmiuden turvaamiseen. Ja tämän toiminnan tulee olla lähtökohtaisesti tuottavaa. Ja tosiaan tämän sijoitustoimissa on otettava huomioon tämä kunnan maksuvalmiuden ja vakavaraisuuden turvaaminen. Ja niiden pitää olla likvideä, eli jos me tarvitaan sitten yllättäen sitä rahaa, niin me voidaan sitten realisoida niitä meidän maksuvalmiuteen. Ja mihin sitten voidaan sijoittaa? Näihinkään me ei ole lähdetty tekemään nyt muutoksia tähän nykyiseen, eli pääpainosijoittamisessa on korkosijoituksissa, koska näiden vuotuinen arvonvaihtelu on normaalioloissa vähäistä. Osakesijoitusten osuus olisi 25%. Muita sijoituksia on sitten tuo 5%, ja niitä hyödynnetään markkinatilanteen mukaisesti. Sitten on haluttu nostaa tänne vähän näkyvämmin vastuullisen sijoittamisen periaatteet. Näihin on viitattu jo näissä nykyisissä voimassa olevissa vielä periaatteissa, mutta nyt on otettu näille ihan oma kappale tänne. Eli edellytetään myös sitten varainhoitajayhteistyöltä tätä vastuullista sijoitustoimintaa ja niihin liittyvää raportointia. Ja että nämä käytettävät varainhoitajat ovat YK:n vastuullisen sijoittamisen periaatteiden allekirjoittajia. Eli kaupungilla on tällä hetkellä 4 varainhoitajaa käytössä ja kaikki ovat myös näitä jo nämä nykyiset YK:n vastuullisen sijoittamisen periaatteiden allekirjoittajia, mutta näitä on haluttu täällä korostaa. Sitten täällä on myös poissuljettu asioita ja ennen kaikkea sitten tätä raportointia halutaan myös sitten varainhoitajien puolelta edelleen kehittää sitten tuonne ESG-asioiden suuntaan entistä voimakkaammin. Ja itse näiden asioiden raportointi on sitten luonnollisesti sinne kaupunginhallitukselle. Kuukausittain raportoidaan ihan näistä tästä varainhankinnasta ja suojauksista neljännesvuosittain. Ja sitten sijoitustoiminnasta raportoidaan talouden raportoinnin yhteydessä kaupunginhallitukselle kuukausittain. Ja vastuullisuusasioiden osalta raportointi aiotaan tehdä nyt vuosittain. Ja ihan tämmöinen kattava selonteko sitten näistä edellä mainitusta tehdään sitten tilinpäätöksen valmistumisen jälkeen. Näin, kiitoksia. Kiitoksia ja nyt aloitetaan keskustelu. Asiakohta numero 1 ja asiakohta numero 3 ja keskustelu alkaa. Ja valtuutettu Vuori, olkaa hyvä. Joo, kiitokset puheenjohtaja ja kiitos talousjohtajalle esittelystä. Ja vaikka tiedämme, että taloudessa on haasteita, niin mukava kuulla, että on myönteisiäkin asioita. Kysy nyt, kun on isoja päätöksiä tässä syksyn aikana menossa talouteen liittyen, niin kysyisin näistä tunnusluvuista, että meillähän on tavallaan, puhutaan lainoista, niin sanotaan, että syömävelkaa ei pitäisi ottaa. Niin ymmärtäisin, että se tarkoittaa, että ei oteta velkaa toimintamenoihin, vaan pelkästään investointeihin. Mutta tätä tiukempi vaatimus on tämä vuosikateajattelu, jossa ajatellaan, että pitää jäädä katetta investointien poistoihin, eli arvon alenemiseen. Kuulostaa järkevältä. Ja sitten seuraava kysymys on, että kun on kaupunkikonsernin tilinpäätös, jossa voi olla yli alijäämää, niin vastaako tämä niin kuin tavallaan tätä vuosikateajattelua? Että näin ymmärtäisin, mutta kysyn nyt, että pystyn seuraamaan näitä asioita. Ja sitten viimeinen tunnusluku, on, mikä tulee tässä mieleen, on tämä kaupunkikonsernin tilinpäätös, jossa voi olla yli alijäämää. Niin nythän meillä voi olla peruskunnassa alijäämää, mutta kaupunkikonsernissa sitten kuitenkin ylijäämää, niin onko silloin tavallaan kaikki kunnossa, jos esimerkiksi näin olisi?
Että tämmöisiä kysyisin. Kiitokset. Kiitoksia. Kirjataan näitä kysymyksiä ylös. Otetaan 3 kysymyksen pompseissa tässä. Eli seuraava puheenvuoro, valtuutettu Manninen. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Talouden ja toiminnan seurantaraportista voidaan lukea, että hyvinvointipalveluiden menot ovat ylittyneet budjetoidusta merkittävästi, pääosin koronasta johtuen. Olemme myös saaneet kuulla hyvinvointilautakunnan painokkaan huolen siitä, että ensi vuoden hyvinvointipalveluiden toimintamenot olisivat alibudjetoidut. Kuntien sote-budjetoinnilla ja tilinpäätöksillä vuosina 2021 ja 2022 on merkittävää vaikutusta hyvinvointialueen rahoitukseen hyvinvointialueiden käynnistyessä vuonna 2023. Siitä syystä on äärimmäisen tärkeää, että ensi vuoden hyvinvointilautakunnan toimintamenot ovat realistisesti arvioitu. Voimme pahimmassa tapauksessa aiheuttaa hallaa oululaisten hyvinvointipalveluiden laatuun hyvinvointialueiden alkuvuosina, mikäli emme näin toimi. Lopuksi esitän kysymyksen, miten Oulun kaupungin ensi vuoden talousarviossa aiotaan varmistaa se, että hyvinvointilautakunnan toimintamenot ovat mahdollisimman realistisesti budjetoitu? Kiitos. Kiitoksia. Valtuutettu Huotari, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja. Olen Mannisen kanssa täysin samaa mieltä, että tämä hyvinvointilautakunnan rahoitus huomioida. Ja sitten tästä lainanotosta, niin nythän suurelle yleisölle on jäänyt sellainen käsitys, että Oulu velkaantuu kovaa vauhtia, kun talousarviossa on useampana vuonna ilmoitettu, että otetaan 100 miljoonaa lainaa, ja kuitenkaan näin ei ole koskaan tapahtunut, tai ainakaan viime vuosina ole tapahtunut. Tälle vuodellekin ehdotettiin, että 100 miljoonaa otetaan lainaa, ja nyt se on 0. Eli miten tämä asia julkisuudessa nyt sitten korjataan, ettei jää väärää käsitystä tästä Oulun todellisesta velkatilanteesta. Myöskin tähän lainanottoon liittyy tämä kokonaislainamäärä, johon sisältyy sairaanhoitopiirin sairaalaa varten ottamat lainat. Ja nämä lainathan siirtyvät hyvinvointialueelle vuonna 2023, eli olisi syytä tehdä sellaisia, tai niin kuin selkeästi erottaa tuosta se lainaosuus, mikä kuuluu tähän sairaanhoitopiiriin. Samoin nuo muut konserniosiot, niin joita lainoja siellä on, niin nämä konsernit itsehän hoitavat nämä lainojen kustannukset. Ja tämäkin sen vuoksi, että jäisi realistinen kuva tästä lainatilanteesta. Eli aiotaanko korjata nuo, että seuraavassa talousarviossa ainakin ja tilinpäätöksessä olisi niin kuin oikeasti realistisesti näkyvissä nämä konsernilainat. Kiitoksia. Vastataan noihin 3 ensimmäiseen kysymykseen nyt. Ole hyvä. Kiitos. Joo, lainaa on otettu investointeihin, mutta tosi on, että meidän vuosikate ei riitä tällä hetkellä meidän poistojen kattamiseen eikä myöskään sitten näihin nettoinvestointeihin, että sitä on katsottava tarkasti. Tunnusluvut näyttää kuitenkin vielä ihan hyvältä, kun verrataan muihinkin kaupunkeihin, mutta laina kantaa, kun katsotaan, ja jos katsotaan ihan taaksepäin näitä lähivuosia, niin kyllä meillä on otettu lainaa peräkkäisinä vuosina tässä. Nyt tämä vuosi tulee olemaan luultavasti poikkeus. Tilinpäätöslukuihin lasketaan vielä nyt 21 vuoden osalta meidän konsernitaseenkin osalta meidän sairaanhoitopiirin lainat. Eli sitä me ei voida muuttaa. Ja talousarvio tähän me ei laaditakaan konsernin osalta, eli sinne ei tehdä rahoituslaskelmaa eikä myöskään arvioida lainan määrää, mitä konserni tarvisi, ettei tehdä konsernin budjettia. Mutta tosiaan 21 vuosi lasketaan vielä ihan niin, että siellä on mukana myös tuo sairaanhoitopiirin investoinnit ja lainakanta. Ja tosiaan niin kuin kerroin, että budjettia me ei tehdä koko konsernille. Tuon hyvän ensi vuoden talousarvion osalta sitä ollaan kaupunginjohtajan esitystä ollaan parhaan laatimassa. Siihen palataan varmasti sitten tässä syksyn aikana vielä uudestaankin.
Kiitoksia. Johtaja Veisel, olkaa hyvä. Se pitää laittaa auki asentoon, eli sinne eteenpäin työntää näplikkeä. No niin, se vissiin kuitenkin avautui. Joo, tämä valtuutettu Mannisen kysymys hyvinvointialueiden rahoituksesta, niin me ollaan kuitenkin nyt Oulun kaupunginvaltuustossa, ja nythän tässä on semmoinen inhottava piirre, että kun me katsotaan ensi vuotta ja katsotaan tätä vuotta, niin se määrää sitten sitä 23 vuoden hyvinvointialueelle siirtyvää rahoitusta. Ja sillä on aina se kääntöpuoli sillä kortilla, että kun me ajatellaan vaikka, että jos kaikki kunnat vähän niin kuin yliresurssoisi ensi vuoden niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon kustannuksia, niin, ja silloin siirtyisi niin kuin isompi määrä sitä euroja siihen hyvinvointialueen rahoitukseen. Se kaikki on pois kaupungilta. Eikä noin vähän niin kuin itsekäsi ajatella, jos me oltaisiin kaupungin edustajia, niin meidän pitäisi ajatella, että meidän pitäisi pystyä, jos me oltaisiin niin kuin koko niin kuin valtakunnan kaupungit tässä niin kuin päättämässä, niin meidän pitäisi aika nihkeästi suhtautua näihin sosiaali- ja terveydenhuollon kustannuksiin, koska ne leikataan meiltä pois niistä verotuloista. Asia, siinä on kaksiteräinen miekka nyt sitten, että sen kanssa kannattaa olla varovainen. Sitten velkaantumisesta siinä oli kysymys, puhuttiin, valtuutettu Huotari kysyi lainamäärää konserni ja kiinnitti huomiota siihen, että siellä on sairaanhoitopiirin lainamäärät ja näinhän se tämän vuoden raportoinnissa on. Ja meillähän joka kuukausi raportoidaan se, mikä on kaupungin lainamäärä, siis ilman konsernia. Että kyllä ne sieltä niin kuin saadaan ensinnäkin nämä kaupungin lainat puhtaasti erotettua. Sitähän me jatkuvasti seurataan. Ja konsernin lainamäärän osalta, niin muistaakseni siellä raportoinnissa yleensä on semmoinen viite, jossa kerrotaan, että paljonko on sairaanhoitopiirin lainat kaiken kaikkiaan sillä konsernitasolla. Ja konsernihan sieltää sekä kaupungin että konserniyhteisöt. Puheenjohtaja taisi olla, että tässä tuli ne vastaukset. Kiitoksia. Kaupunginjohtaja Laajala, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, tässä meidän konserninjohtaja vastasi erittäin hyvin kysymyksiin. Haluan vain vielä todeta sen, että kun nyt veroprosenttia leikataan hyvinvointialueelle tämänhetkisen tiedon mukaan hieman yli 12%, niin mikäli meidän sote-menot kasvavat kansallisesti, niin se voi olla jo sitten yli 13%. Eli koko ajan nämä tiedot vaikuttavat, miten sosiaali- ja terveydenhuollon menot sitten Suomen maassa kehittyvät, niin vaikuttavat myös Oulun kaupungin veroprosentin pienentymiseen. Ja siinä mielessä toivoisin, että ensi vuoden budjettia tehdessä niin pyrittäisiin puolin ja toisin löytämään sellainen asiallinen tasapaino sosiaali- ja terveydenhuollon menojen kanssa. Ja kun me annetaan raami hallinnon aloille keväällä, niin me tietysti konsernihallinnossa arvioidaan sitä sosiaali- ja terveydenhuollonkin menojen kustannuskehitystä, arvioidaan sitä kuluneiden vuosien palvelutarpeiden perusteella ja arvioidaan, mikä se annettu raami eri hallinnonaloille voisi olla. Ja yleensähän tätä yhteistyötä sen raamin asettamisessa tehdään myös hallinnonalojen ja liikelaitosten asiantuntijoiden kanssa. Ja aivan niin kuin tässä talousjohtaja totesi, niin kaupunginjohtajan esitystä on jo ryhdytty valmistelemaan ja yritin aamupäivällä sanoa, että henkilökohtaisesti pyrin kaikkeni siihen, että me emme ota syömävelkaa. Se on se vaikeus, että me emme lainarahoituksella lähtisi käyttötalousmenoja rahoittamaan. Ja sitten tästä lainamäärästä kysyttiin, niin kyllä me viime vuoden loppupuolella yli 100 miljoonaa euroa otettiin lainaa. Ja siitä syystä se heijastelee tälle vuodelle, että tänä vuonna lainanostoa ei juuri ole. Kiitoksia. Johtaja Veisel vielä täydentää omaa vastaustaan. Olkaa hyvä. Sen verran jäi kommentoimatta tämän lainamäärän pitemmän aikavälin kehitykseen, että
Toki kun katsoo puhtaasti lainamäärää, niin sehän näyttää varsin maltilliselta tähän päivään mennessä. Että lainamäärä ei ole mitenkään merkittävästi noussut, mutta siellä kääntöpuolella on se, että me ollaan tehty konsernin sisällä tulonsiirtoja ja omistuksista tulouttaneet kaupungin kassaan rahoja Oulun Energiasta ja Partnera Oy:stä todella merkittäviä määriä näiden vuosien kuluessa, mutta pyritty sillä hallittamaan lainamäärää ja muun muassa tänä vuonna, niin kuin tuolla näkyy Marian esityksestä, niin on myyty meidän työterveysyhtiö, joka käytännössä niin kuin tarkoittaa sitä, että sen verran vähemmällä lainamäärällä tämä vuosi selvitään. Kiitoksia. Mennään eteenpäin. Valtuutettu Himanen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kysymykseni liittyy tähän varainhankinnan ja sijoitustoimintan periaatteisiin. Ja tuossa päätösesityskohdassa todetaan, että kaupungin sijoittamisperiaatteita on päivitetty laina-aikojen ja korkosuojausten osalta. Ja kuulimme juuri talousjohtajalta, että Oulun kaikkien lainojen korkosuojaustaso on 70%. Ja olisin nyt kysynyt, että mikä on ollut tänä vuonna nostettujen lainojen korkosuojaustaso ja miten korkosuojaustaso on kehittynyt viimeisen 2 vuoden aikana? Kuinka paljon korkosuojausten määrä on euroissa vuositasolla? Uusille valtuutetuille tiedoksi, että edellisen valtuustokauden keskusteluissa on käyty keskustelua korkosuojaustasosta ja sitä on pidetty liian korkeana nykyiseen taloudelliseen tilanteeseen ja korkean kehittymisennusteisiin verrattuna. Toinen kysymys liittyy konsernitiliin, tähän 130 miljoonan euron hallinnointiin, ja siitä saimme viime kaudella kaupunginhallituksessa kirjauksen omaisuuslajien vaihteluväliin siten, että vaihteluväli on osakesijoituksissa 0–35% ja loput käytännössä korkopapereita, joissa vaihteluväli on tuo 0–100 sekä 5% muita sijoituksia. Kysyisin, onko sijoitustoiminnan osalta tehty laskelmia, mikä olisi tuotto-odotus konsernitilin varoille, jos nykyistä 25% osakesijoitusosuutta nostetaan 5 prosenttiyksiköllä, ja mitkä olisi ennustettavat riskit? Olisi myös tärkeää saada tietoa siitä, että mikä on toteutunut tuotto tuolle konsernitilin sijoitettavalle 65 miljoonan euron osuudelle. Onko saatu riittävä tuotto inflaation päälle? Ja kolmanneksi vielä totean, että vastuullisen sijoittamisen lisäysmaininnat ovat kannatettavia, niiden sijoitus tuottaa mahdollisesti lisäävistä ennusteista. Olisi hyvä saada karkea arvio tulevissa katsauksissa. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Huss, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Talous- ja rahoitusjohtaja on varmaan odottanut allekirjoittaneen kysymystä, koska olen kysynyt tämän ennenkin ja kysymyksessä on 1 000 000 euron kysymys. Näissä summissa, mitä on puhuttu viimeisen 1,5 tunnin aikana, niin siis pieni asia. Mutta sijoitustoiminnassa kaupunki on viimeisen 10 vuoden aikana keskimäärin sijoittanut noin 100 miljoonaa euroa 4% nettotuotolla. Suomeksi sanottuna 4 miljoonaa euroa parantanut omaa tulostaan ilman, että se on käynyt kuntalaisen taskulla. Nyt näissä uusissa periaatteissa sivulla 6 kohdassa 3.1.1 perustasoa on alennettu 65 miljoonaan. Se on siis 35 miljoonaa vähemmän kuin aikaisemmin. Se on siis 1/3 vähemmän kuin aikaisemmin. Ja matematiikka on lahjomaton tiede. Näin ollen veronmaksajilta ollaan viemässä noin 1 miljoona euroa joka vuosi. Ja vastaukseksi ei riitä se, että nyt tämän 65 miljoonan kassapatjan jälkeen kassassa olevat varat sijoitetaan lyhytaikaisesti. Minä kysyn, miksi sitä peruspääoman tasoa on laskettu 100 miljoonasta 65? Kiitoksia puheenjohtaja. Kiitoksia. Valtuutettu Hetta, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Vähän sivuttiinkin jo näköjään aihetta, mitä mulla oli, eli korkokatto asioihin olin menossa tähän. Ja tuossa itse otan nyt esimerkki itsestäni. Asuntokauppa, jossa sitten korkokattoasioita käytiin läpi ja laskin siinä äkkiä, että lainansummalle tulee noin 9% lisää hintaa, eli se karkeasti oli noin 15 000
koskien minun korkokattoa. No tästä heräski kysymys, onko mitään järkeä pitää näitä tällä hetkellä itsellä, ja ei tietenkään ole, vaan se kannattaa sijoittaa omasta mielestä matala riskiselle korkosijoitukseen tai muunlaiseen sijoitukseen. Ja kun, onko tätä laskettu, että paljonko sinne, jos sinne joka kuukausi tai vuosittain sijoitettaisiin semmoinen tietty summa, niin meillä olisi siellä, kun, jos korot nousee, niin meillä olisi siellä sitten varoja siihen korko nousullekin, että onko tämmöistä otettu huomioikin. Itse toimin tällä tavalla. Kiitoksia, johtaja Kari Niemi. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Suojaustaso on tosiaan nyt käytännössä tuo 70%, ja meillä on sinne kirjattu se 40-60%, mutta viime vuonna päädyttiin tämmöiseen, että meillä otettiin kiinteäkorkoista lainaa, ja kun se on se kiinteäkorkoinen laina mukana siellä, niin se käytännössä nyt sitten tuo suojaustaso on noussut tuohon 70%. Kaiken kaikkiaan meidän rahoituskustannukset, siinä on mukana korko, ja sitten nämä suojauskustannukset on ollut viime vuonna tuon 11 miljoonaa, ja suurin osahan siinä on luonnollisesti nyt sitä suojauskustannusta. 65 miljoonaa on se patja tuolla meidän konsernin tilillä, ja sitä ylimenevä osa on sitten sitä sijoitettavaa. Käytännössä meillä on nyt poikkeuksellinen tilanne ollut, eli siellä on ollut enemmän siellä konsernin tilillä, mutta niin kuin kerroin tuossa, niin negatiivisen koron takia on laitettu lyhytaikaiseen sijoitukseen sitä, ja sen lisäksi meillä on ollut jo pidemmän aikaa se 100 miljoonaa sijoitettuna tuolla meidän varainhoitajilla. Ja niin kuin tuossa todettiinkin, niin se tuotto on ollut vajaa 5%, kun katsotaan pidemmällä aikavälillä. Me ei ole laskettu sillä tavalla, että jos nostetaan riskisyyttä, niin paljonko sieltä saataisiin, koska kuitenkaan kunnan tehtävänä ei ole sijoittaa. Eli ne on vain ne kassaylijäämät, mitä ei tarvita hetkellisesti tuonne maksuvalmiuden turvaamiseksi, niin ne voidaan sijoittaa, ja ne täytyy tehdä myös sitten turvallisesti. Me verrataan koko ajan tuota meidän sijoitusten tuottoa luonnollisesti myös meidän varainhankinnan keskikorkoon, eli sen pitää ylittää se varainhankinnan keskikorko, eli siinä on mukana myös nämä suojauskustannukset, eli semmoista raportointia tehdään sitten ihan kuukausittain kaupunginhallitukselle, että tämä toteutuu. Siellä on myös sitten inflaatio plus 2%, mihin verrataan, ja vertailuindeksiä. Et kyllä me niinkö arvioidaan koko ajan luonnollisesti tuota meidän sijoitusten tuottoa sitten näihin muihin tekijöihin. Haluaako konsernijohtaja täydentää? Annan puheenvuoro. Johtaja Veisel, olkaa hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Vertailuna Paula Himasen kysymykseen, kun puhuttiin tästä meidän 70% suojausasteesta, niin Turku, eräs kaupunki tuolla Lounais-Suomessa, 93% on suojausaste, Espoo 82%, Espoohan on kovin velkainen, ja sitten Tampereella on 60%, että kovin suuria eroja näissä suojausasteissa ei ole. Se, minkä takia meillä pyrkii tuo nousemaan itse asiassa, tai nyt on tässä muutaman viime vuoden aikana noussut, niin johtuu siitä, että me otetaan oikeastaan melkein vain kiinteäkorkoista lainaa, joka on meille erittäin edullista. Me on otettu pitkä aikaa ainoastaan Euroopan investointipankin lainoja, paitsi tämmöiseen lyhytaikaiseen kuntatodistuslainaa, tietenkin on tullut kuntarahoituksen kautta, mutta pääosio on otettu Euroopan investointipankin lainaa, joka on äärettömän edullista, eli 0, jotain ihan vähän vaan päälle. Ja 20 vuotta, 25 vuotta, mä luulen, että tulevat sukupolvet niin kuin kiittää sitä, ja vähän tuohon Jarmolle vastaukseen, että periaatteessa, siis näinhän me ei toimi, mutta jos me oltaisiin moraalittomia, niin me voitaisiin ottaa paljon lainaa ja sijoittaa se edelleen. Se olisi parasta bisnestä niin kuin kaupunkilaisten kannalta. No on se käytännössä. Meidän rahoituksessa on kysymys siitä, että paljonko me otetaan lainaa, paljonko me verotetaan. Se on, joko se on lainaa tai se on kaupunkilaisten rahaa. Ja
meidän tavoitteena ei ole pitää siinä sen 65 miljoonan lisäksi isoa euromäärää siinä, vaan pyritään selviämään oikeastaan niin kuin sillä ohuella patjalla. Ja tämän asian tekee mielenkiintoiseksi se, että tämä keskustelu käytiin kaupunginhallitusta tämän vuoden keväällä. Ja silloin korostettiin meille, että kun meillä oli 100 miljoonan niin kuin patja, että sitä pitää tuoda alaspäin mielellään, puolittaa se patja, mikä meillä on. Mutta en mä nyt kiistele tästä tämä enempää. Taisi olla ne, mitkä tuli mieleen tuossa täydennyksessä. Kiitoksia. Hyvä. Täällä ei kiistellä. Täällä annetaan vastauksia. Haluanko johtaja Kariniemi vielä täydentää tämä? Mennään eteenpäin ja valtuutettu Helanen, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia. Olisin kysynyt, miltä Oulun kaupungin sijoitussalkun koko tuottotaso ja riskiprofiili näyttää verrattuna muihin maamme isoihin kaupunkeihin. Kiitos. Kiitoksia. Valtuutettu Viitanen, olkaa hyvä. Pane mikrofoni päälle. Tästä. Joo, niin kiitos. Oli ihan myönteistä kuultavaa toi talouskatsaus ja siihen liittyen verotulokehitys, joka näyttää erittäinkin positiiviselta, ja eikä se ole ihan sattuma, vaan se on, juontaa juurensa työllisyyskehitykseen. Ouluhan selvisi tässä korona-aikana muita suuria kaupunkeja ehkä paremmin tässä työllisyyskehityksessä. Että ensimmäisen kerran minä näin semmoisenkin tilasto, jossa Oulun työttömyysaste oli pienempi kuin Helsingissä. Ja useita kuukausia, melkein vuoden verran. Johtuu tästä Oulun elinkeinorakenteesta, ennen kaikkea tästä ICT-alan isosta roolista täällä, joka on pystynyt pyörimään ihan normaalisti tässä korona-aikana. Ja nyt ihan nämä työllisyystilastotkin osoittaa, että hyvän suuntaan tässä mennään. Ja sitten kun tässä tulee tämä jälkeenjääneisyys, että se aina tulee pari vuotta jäljessä, ne tarkistetaan se kuntaosuus. Ja niin kuin, on niin kuin toiveissa, että sekä yhteisöveron osalta että ansiotuloveron osalta, niin Oulun verotulokehitys tulee olemaan positiivinen. Tuo on aika vaikea varmaan laskea tämä koronakustannukset, koska siinähän on sitten sairaanhoitopiiri yhtenä osapuolena ja on Nordlappia ja muita, niin osaatko sanoa, että miten te olette ottanut huomioon tämän koko rahavirran, että tämähän on joillekin tulojakin tämä korona ja niin poispäin. Tuohon suojausasiaan, niin minusta tuo niin kuin, tässä on käyty hyvä keskustelu, saatu aika hyvät vastauksetkin, että se on todella huomionarvoista, että nyt on ollut saatavissa näihin isoihin investointeihin, niin kuin todella edullista lainaa ja niitä investointipankkia, Euroopan investointipankkia, Pohjoismaiden investointipankkia on hyödynnetty. Sitä vartenhan on olemassa. Mutta olisi se hyödyllistä kuitenkin esimerkiksi tilinpäätöksen yhteydessä, että se raportoitaisi se suojauksen kustannus, jos se voidaan laskea. Nämä kysymykset. Kiitos. Kiitoksia. Valtuutettu Murtoniemi, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia. Tämä Marja Kariniemi näissä kalvoissa vilahti tämmöinen osio, enää muista tarkkaan, että miten se, kuitenkin tämmöinen vastuukysymyksiä, siinä painotettiin sosiaalista ja ympäristöllistä vastuuta, ja palautui mieleen tämä Pyhäjoen ydinvoimalapäätös, johon Oulukin lähti sitten mukaan, onko sitä 6 vai 7 vuotta jo aikaa. Ja silloin sitä äänestettiin valtuustossa ja kaupunki päätti siihen sijoittaa sitten, oliko se tämmöinen, että takautuvasti 17 miljoonaa euroa. Ja siitä kysyisinkin, että toi summa, mikä siihen on sijoitettu, onko tämä 17 miljoonaa siihen jo sijoitettu? Ja mikä se niin kokonaissumma tulee olemaan. Ja onko tämä niin riskisijoitus, onko se tuuleen heitettyä rahaa. Ja tämähän on tietenkin lainarahoituksella käsittääkseni niin hoidettu. Niin arviohan tästä
olisi silloin, että on niin miinusmerkkinen. Tämä olisi voitu sijoittaa tämä 17 miljoonaa kuitenkin johonkin tämmöiseen parempaan kohteeseen, joka olisi palvellut kuntalaisia. Kiitos. Kiitos. Ja johtaja Kari Niem, olkaa hyvä. Kiitos tuohon Helasen kysymykseen, että miten meidän sijoitussalkku suhteutuu muihin kaupunkeihin ja minkälainen tuotto on ollut. Tuohon osaan nyt sanoa, että ollenkaan, että tuo täytyy selvittää, että sen verran tarkempaa tietoa nyt vaatii sitten. Sijoitussalkkujen koko on varmasti, näissä on eroja isojen kaupunkien välillä ja se, että mitä se tuotto siinä on. Ja tuo, että Viitasen kysymys, kuinka paljon sisältyy näihin koronakustannuksiin nyt sitten konserniyhteisön sisällä tai näitä tapahtumia, että muun muassa Nordlabille, niin tuohonkaan en osaa sanoa, en tiedä osaako Kirsti Ylitalo-Kataisto sanoa tuota tarkemmin, mutta saahan kyllä selvitettyä se, että mitkä on nämä meidän keskinäiset liikut tässä sitten konsernin sisällä tässä prosessissa. Ja tilinpäätöksessä kyllä voin jo myöhemminkin raportoida tarkan suojan luvun noista suojauskustannuksista, että miten ne on toteutunut näihin voidaan palata. Ja Murtoniemen kommentti, kysymys tuohon ydinvoimaan ja näihin sijoituksiin, varmaan konsernijohtaja osaa tuohon vastata tarkemmin. Kiitoksia. Johtaja Ylitalo-Katajisto, löytyykö vastausta tuohon esitettyyn kysymykseen? Olkaa hyvä. Kyllä mä yllän. Joo. Kiitos kysymyksestä. Eli alun perinhan me hivenen lähemmäs mikrofonia, nyt ei kuulu ja suuta kohden. Kiitos. No niin, kiitos kysymyksestä. Ja alun perinhan me ollaan arvioitu meidän koronakulut tänne syyskuun loppuun, mutta ollaan toki tehty sitten vuoden loppuun koronakulujen arviointia. Ja meidän ennusteessa ne ensin on ollut 20,6 miljoonaa, mutta sitten vuoden loppuun on arvioitu 28 miljoonaa. Ja ne jakautuu nämä koronakustannukset tämän 20,6 miljoonaa niin, että henkilöstömenoihin 5,5 miljoonaa, joka tarkoittaa testaus-, jäljitys- ja rokotushenkilöstöä. Ja palvelujen ostoja arvioidaan toteutuvan noin 12,5 miljoonaa euroa, josta suurin osa aiheutuu näistä koronanäytteiden analysointikustannuksista, jota nimenomaan nyt tämä Nordlab on. Suojatarvikkeista aiheutuvia menoja ennustetaan toteutuvan noin 2,4 miljoonaa euroa ja muita menoja toteutuu niin kuin 0,4 miljoonaa euroa ja tämä on sinne syyskuun loppuun. Ja mehän ennustamme vain menoja, meillä ei ole vielä tietoa valtion korvauksista, ne on luvattu täysimääräisinä, mutta mitä se sitten tarkoittaa käytännössä ja mihin saadaanko ne tälle vuodelle niin kuin, ja tämän vuoden tilinpäätökseen ja toimintatuloihin, niin on sitten vielä lopullisesti valtion tasolta päättämättä. Puheenjohtaja tässä lyhyesti. Kiitoksia ja seuraavan kysymyksen puheenvuoron aikana viimeiset puheenvuoropyynnöt tähän asiakohtaan. Valtuutettu Pikkuaho. Jaa, otetaanpa vielä uusiksi. Siellä on selkeästikin johtaja Veisellä. Repliikki, olkaa hyvä. Joo. Valtuutettu Murtoniemi kysyi tästä ydinvoimala mukaan lähdöstä, josta tosiaan valtuusto teki aikanaan päätöksen, että siihen lähdetään mukaan. Ja muistaakseni se oli vähän reilu 16 miljoonaa. No sen jälkeen aika välittömästi meillä tuli tuo Oulu-energiaa liikelaitoksen yhtiöittäminen, jossa yhteydessä kaupunki itse asiassa siirsi sen vastuun siitä mahdollisesta mukaanmenosta, niin vaan siitä sijoittamista Oulu-energialle. Ja Oulu-energiasta on tämmöinen kuin Huoltovoima Oy, niin kuin siellä konsernissa erillinen yhtiö, johon tämä Pyhäjoen voimalaitokseen liittyvä sijoitus tulee, ja en ulkoa muista nyt tässä hetkessä sitä, mutta varsin pieni osahan siitä on tällä hetkellä sijoitettuna siellä myöskään siellä Oulu Energian puolella, että sehän tietenkin se sijoitus tulee siinä vaiheessa, kun rakennustyöt varsinaisesti alkavat, että sen verran täydennyksenä tuohon.
Kiitoksia ja seuraavan puheenvuoron aikana viimeiset puheenvuoropyynnöt tähän ja näihin asiakohtiin, eli 1 ja 3. Valtuutettu Pikkuaho, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Tärkeä asia äärellä ollaan, kun puhutaan taloudesta ja valmistaudumme tekemään valtuustosopimusta, jossa tämä talous on tärkeä. Siksi on hyvä, että me ollaan nyt tämän asian äärellä. Mä oon useinkin kantanut huolta siitä täällä, että meillä olisi samanlainen tilannekuva siitä, mikä meidän taloustilanteemme on. Ja kun täällä jossakin puheenvuorossa tuli esille taas tämä minun mielestä ihmeellinen näkemys siitä, että Oulu ei velkaannu, ja samaan melkein heti perään sitten meillä hyvin perehtyneet viranhaltijat täällä kertovat, että ei pidä paikkaansa, että muun muassa viime vuonna otettiin yli 100 miljoonaa velkaa, niin se on minun mielestä velkaantumista. En tiedä, miten se noin yleisesti ottaen ymmärretään. Ja näin olemme velkaannumme erittäin reipasta vauhtia, ja täällä todettiin se, että tämä vuosi on ollut poikkeus, ja sen takia johtuu siitä, että otettiin iso laina viime vuoden lopulla. Niin mä kysynkin nyt, että miten me voitaisiin tämä uutisoida sillä tavalla, että tästä tulisi tämä realistinen taloudellinen kuva ihan kaupungilaisillekin, että miten meidän viranhaltijat voisivat sitä vähän sillä tavalla edistää, koska siellä on kuntalaisilla usein semmoisia tavallaan turhia luuloja siitä, että Oululla menee hyvin, ja mehän haluamme, että Oululla menee hyvin, mutta meidän on huolehtava tästä taloudesta. Niin miten me voitaisiin tämä viesti saada jotenkin paremmin läpi, niin se helpottaisi meillä tätä valtuustosopimuksenkin tekemistä sitten tässä hetken päästä. Kiitos, valtuutettu Nikula, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Oikeastaan ensi alkuun voisin kommentoida tuota edellistä puheenvuoroa vähän sillä tavalla, että ehkä tämä tunnistan tuon lähes jokaisessa näissä taloutta käsitelleissä valtuustokokouksissa, niin tuo sama tematiikka tietyllä tavalla on, että vähän riippuen miltä lajilta se puheenvuoro tulee. Mutta ehkä nämä Oulun luvut on sen verran kuitenkin vielä olemassa hyvät, että se on mahdollista. Mutta varmaan tuo tilannekuva eroavaisuus on niin kuin koko ajan läsnä ja se haastaa tätä ympäristöä. Mutta minä oma puheenvuoro oikeastaan varahankinnan ja sijoitustoiminnan periaatteisiin ja sinne erikseen vielä sisällytettyihin periaatteisiin vastuullisuudesta ja sijoitustoiminnan vastuullisuudesta. Että se on kyllä erinomaisen hyvä asia ja se ei välttämättä näy meille Oulussa, meille oululaisille, vaan se voi näkyä jossakin kauempana. Ja taas julkisella rahalla sijoitustoimintaa osallistuminen, niin pitää niin kuin kantaa se vastuu siitä. Ja ne voi olla aika yllättävät ja hyvinkin laajat ne vaikutukset, mutta miten tätä sitten seurataan, että miten se toteutuu se vastuullisuus siinä sijoitustoiminnassa ja varahankinnassa. Sitten oikeastaan vielä tämmöinen aikaisempiin puheenvuoroihin. Manninen käytti vihreästä ryhmästä puheenvuoron, missä oli näistä hyvinvointipuolen talousarviosta, ja minusta siinä oli paljon ajatustakin. Sitten toisaalta johtaja Veissel vähän toi toisen kulman siihen keskusteluun, ja ymmärrän molemmat kulmat, mutta kumpaankaan suuntaa ei saisi kyllä minusta niin kuin bluffata nyt tässä kohtaa. Ei niin niihin talousarvioon niin kuin vaadittaviin rahoihin, mutta ei myöskään, niin kuin, että niitä ruvettaisiin vähän niin kuin sitä peittoa jatkaan sitten, että se jäisi meille kaupungin pintaa enempi. Mutta kiitoksia. Kiitos. Valtuutettu Kissner, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos hyvästä esittelystä. Tässä on käyty hyvää keskustelua muun muassa korkosuojauksista ja sijoittamisesta, ja valtuutettu Himasella oli hyvä kysymys osakesijoitusten osuuden tarkastelusta ja mahdollisesta turvallisesta 5% nostosta. Minuakin nostaisi tietää tarkemmin, että minkälaiset korot keskimäärin kaupungin lainoilla on ja kilpailutetaanko näitä lainoja. Sillähän me voidaan saada merkittäviä säästöjä. Ja sellainen kysymys, että mistä me valtuutetut voimme nähdä tämän kaupungin salkun tarkemman sisällön, ne ketkä meistä saattaisi sitä olla kiinnostuneita, että minkälaisia korko-osake- ja muita sijoituksia kaupungilla on. Ja sitten vielä mielenkiinnosta ja läpinäkyvyyden ja avoimuuden nimissä haluaisin tietää, että ketä
nämä kaupungin varainhoitajat ovat, eli ovatko nämä henkilöitä kaupungin palkkalistoilla vai pankkeja vai yrityksiä vai ketkä ovat nämä mainitsemasi varainhoitajat. Kiitoksia. Kiitos. Valtuutettu Vähämäki, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ihan lyhyesti toteaisin näin, että nähdäkseni tämä kaupunginhallituksen päätösehdotus siitä, että valtuusto hyväksyisi tämän liitteenä olevan dokumentin, joka ohjaa sitten kaupungin sijoitustoimintaa, niin se on hyväksyttävissä. Ja itse toteaisin näin, että tämä on hyvin selkeä dokumentti ja oikeastaan tämän pohjalta kun toimii, niin kyllä ihan hyvin pitäisi mennä. Ja tämä toki antaa tietyn väljyyden sitten myöskin toimia sekä siinä kassan hallinnassa että muun muassa näissä suojauksissa tai sijoitustoiminnassa. Ja toteaisin ihan lopuksi sen, että kukapa tähän talousalueeseen uskoisi, jos me emme itse uskoisi. Ja näin niin kuin näkisin, että aina silloin kun listautuu yhtiö Oulun seudulta, niin aina täytyisi olla pohdinnassa se, että voisiko Oulun kaupunki olla yksi sijoittaja siinä listautumisen yhteydessä. Ja etenkin sitten, jos se yhtiö tai jotkut yhtiöt saattaa olla myöskin niitä sen tyyppisiä, että mitkä täyttää sitten myöskin tällaista vastuullisen sijoitustoiminnan mukaisia ehtoja, niin mikäpä ettei. Näitähän voi aina pohtia, että itse olen tätä mieltä, mutta dokumentti on mielestäni hyvä. Kiitos ja viimeinen puheenvuoro tähän asiakohtaan. Valtuutettu Kaisma, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Korkosuojausten osalta on kyllä täysin samaa mieltä tuo Jukka Vesselin kanssa siitä, että korkotaso on tällä hetkellä uusissa lainoissa ihan poikkeuksellisen matala ja se tulee hyödyntää, kuten nyt on toimittu. Voi sanoa, että vakuutus yleensä kannattaa ottaa ennen kuin sauna palaa ja siinä vaiheessa, kun korkotaso lähtee nousuun, niin ollaan ja auttamatta myöhässä ja se tämmöisellä velkalastilla tuntuu sitten kyllä ja todella kovasti. Sitten tässä on hieman hämmentyneenä, kuuntelee aina välillä näitä niin kuin muutenkin kommentteja siitä, kuinka jälkeenpäin todetaan, että olisi ollut helppo ja kuinka olisi voinut sijoittaa sitten helpostikin paremmin. Että voi kun se olisikin näin helppoa tuo sijoittaminen, että helposti voidaan sijoittaa paremmin niin, ja tuotto on niin sanotusti varmaa, niin sitä tekisi aika moni sitten aika hyvin. Että. Kiitos. Johtaja Kari Niemi, olkaa hyvä. Kiitos. No, me otetaan koppia tästä talousviestinnän kehittämisestä, eli on, että teillä on kaikilla samanlainen tilannekuva kaupungin taloudesta. Eli meillä on tietenkin niin paljon tässä tätä tietoa ja monelta eri kulmalta, niin voi olla, että itsekin on, ei puhu aina riittävän huolellisesti, mutta otetaan koppia tästä. Ja kaupunginjohtajan talousarvioesitystä, kun tehdään, niin katsotaan ja panostetaan siellä myös sitten viestintään, että tulkitaan samalla lailla tätä tilannetta. Miten seurataan vastuullisuutta sitten ja näitä vastuullisen sijoittamisen toteutumista, niin tavoite on, että meidän kaupunginhallituksen raportointia myös kehitetään nyt, eli meillä on luonnollisesti kuukausittain siellä materiaalia ja me ollaan aika lailla samalla lailla nyt sitten kaupunginhallitukselle raportoitu näitä asioita. Siellä on kattavasti ihan raportit siellä työtilassa, mutta meinataan lähteä tekemään sitten se raportti ihan erikseen tästä asiasta ja sehän on myös sitten julkinen raportti, mitä kautta tulee sitten yleisellä tasolla tietoa siitä, että miten tässä on onnistuttu, mutta semmoinen ihan yksityiskohtainen tieto on vaan kaupunginhallituksella sitten näistä meidän sijoituksista. Varainhankinnan keskikorko, missä on mukana nyt sitten nämä meidän suojauksetkin, niin on tällä hetkellä 1,7, niin kuin kerroinkin, että me ollaan silloin ennen koronaa ja kun oli tilanne ihan eri, niin luonnollisesti suojattu meidän lainoja. Ja niin kuin tuossa jo aiemmin todettiin, niin ne nuo viime vuonna otetut lainat oli todella hyvällä korolla, siis matalalla korolla. Eli käytännössä kun otetaan sitä lainaa, niin se aina kilpailutetaan ja kysytään rahoittajilta sitä tarjousta. Eli se meidän täytyy tehdä. Ihan samalla kuin on nämä varainhoitajat tällä hetkellä, meillä on käytössä tuo Taaleri, Nordea,
osuuspankki ja Danske. Eli 4 varainhoitajaa ja ollaan hajautettu, niin ne meidän täytyy myös kilpailuttaa. Ja tavoite on, että myös tässä lähdetään kilpailuttamaan vähitellen taas uudeksi tätä meidän varainhoitajayhteistyötä. Ja se on selvä nyt sitten, kun hyvinvointialueet muodostuu, niin meidän täytyy taas katsoa uudestaan ne patjat ja ylijäämät, että mikä meillä voidaan sijoittaa. Tässä taisi tulla nyt niihin kysymyksiin vastaukset. Haluaako konsernijohtaja varmaan täydentää? Kiitoksia, ja hän on pyytänyt ihan repliikkipuheenvuoro, joten johtaja Veisa, olkaa hyvä. Jäi ilman vastausta Nordlab-asia, jossa niin kuin nämä testaus todettiin, että kun sen aika paljon tulee myöskin tätä konsernin siellä näitä tuloja. Niin kuin Kirstin puheenvuorosta selvisi, niin iso osa kuluista on testauksesta johtuvia. No, Nordlabhan kuuluu sairaanhoitopiirin konserniin. Ja nytten Nordlab on ymmärtääkseni tehnyt siellä niin kuin ylijäämästä tilinpäätöstä, ja viime omistajakoordinaatioryhmässä mä pyysin, että sairaanhoitopiiri selvittää konseriyhteisöjen tilanteen siellä. Nimittäin siinä vaiheessa, kun kaupunki ja kunnat erottautuu sairaanhoitopiiristä ja se siirtyy tuonne hyvinvointialueelle, niin tarkastellaan vain sairaanhoitopiirin taseessa olevia yli- tai alijäämiä. Ja sen takia, jos niitä ylijäämiä on siellä konserniyhteisöissä, niin sen osalta täytyisi niin kuin vastuullisesti toimia meidän. Sitten tästä velkaantumisen viestinnästä minusta valtuutettu Pikkuaho puhuu myöskin niin kuin kaupunkilaisille päin. Niin minusta se enää täytyisi itse asiassa olla se fokus sinne tulevaisuuteen päin, vaikka meillä ei tällä hetkellä olekaan velkaantuminen itse asiassa hirveän korkealla tasolla, mutta aivan hillittämään suuret mahdollisuudet velkaantua hyvin nopeasti tästä eteenpäin, huolimatta siitä, että se sairaanhoitopiiri konsernivelka katoaa. Ja valtuutettu Nikulalle voi todeta, että meillä ei varmasti ei bluffata tämän hyvinvointialueen, vaan teemme niin kuin tähänkin asti sen parhaan tiedon mukaan, mikä meillä on. Ja minusta joko lainojen kilpailutuksesta Maria vastasi, että nehän kilpailutaan ilman muuta. Ja kun katsotaan meidän nykyisiä lainoja, niin mehän niin hyvin lähellä nollaa tällä hetkellä on, mutta meillä on vuonna miekka- ja kilpitehtyjä suojauksia tuolla 10 vuosien takaa, joista tulee aika isoja suojauskustannuksia. Oli muun muassa tämän, onko se RSP, kun se nyt oli aikoinaan suojaus noita lainoja, niin meillä oli tehty semmoinen suojaus joskus, niin se on kohtuullisen kallis ja nostaa sitten myöskin korkotasoa, kun sitä tarkastellaan. Valtuutettu Vähämäki kiinnitti huomiota siihen, että kaupunki voisi olla mukana myöskin tässä toimialaan sijoittamassa, niin kuin kun tulee pörssilistautumisia, ja varmaan se on periaatteessa mahdollinen. Tietenkin täytyy meidän sitä vähän linjata, että miten se oikein tehdään. Tällä hetkellähän me on tavallaan menty tuohon kenttään näiden tämmöisten startup-fundien kautta. Tavallaan sen Nokian mobiililiiketoiminnan romahdus oli. Niin sen jälkeen oli paljon näitä startup-yrityksiä. Mehän mentiin näiden fundien kautta sitten mukaan siihen. Ja nuo sijoitukset näkyvät, muistaakseni onko se neljännes vuosittain, on meillä kaupunginhallituksessa pitkä listaus, näkyy yksittäiset sijoitukset, kaikki näkyy siellä, että mitä meillä on tehty. Kiitoksia, ja jos jäi vielä kysyttävää, niin talousjohtaja, rahoitusjohtaja Kari Niemeltä, kaupunginjohtajalta ja konserninjohtajalta voi sitten sähköpostilla kysyä. Enää ei jatketa keskustelua tästä aiheesta, eli asia merkitään tiedoksi. Otetaan tähän väliin sellainen välitiedote. Välitiedote, eli tällä kaudella hallintosääntöä on muutettu sillä tavalla, että Onen edustaja on paikalla täällä puhe- ja läsnäolo-oikeudella tässä kokouksessa, ja hänellä on valtuuston puheenjohtajan määräämissä rajoissa niin mahdollisuus käyttää puheenvuoroja. Joten
Akseli Köngäs siellä, niin voitko nousta ylös ihan, niin nähdään nuorikainen. Näin hyvissä käsissä meillä on tulevaisuus ja voidaan ottaa vaikka aplodit Akselille. Täällä yleensä ikinä ei läpytetä, mutta nyt läpytettiin ja toivotan sinut tervetulleeksi tähän kokoukseen. Ja kiitoksia, että olet niinkin halunnut tulla mukaan. Ei tänne ihan helpolla pääse, mutta niin täällä ollaan nyt sitten. Hyvä, kiitoksia. Mennään asiakohtaan numero 2 ja tarkastuslautakunnan arviointiraportti 30. kesäkuuta 2021 tilanteesta ja päätösehdotus on sivulla 7 ja valtuutettu Niilo Heinonen tulee esittelemään. Olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuustokollegat, olen tosiaan Niilo Heinonen ja Oulun kaupungin tarkastuslautakunnan puheenjohtaja. Ja esittelen teille tänään tarkastuslautakunnan tuoreen arviointiraportin tämän vuoden ensimmäisen puolen vuoden tilanteesta. Tämä linkittyy äsken saatuun taloustiedon antoon. Ja arviointiraportti löytyy valtuuston työtilasta, siihen kannattaa ehdottomasti palata kokouksen jälkeenkin. Eli ensinnäkin, mikä on arviointiraportti? Tarkastuslautakunnan tehtäväkenttä on kohtuullisen laajahko, mutta se tuottaa valtuustolle kahta päätuotetta. Toinen laajempi päätuote on arviointikertomus, joka käsitellään joka kevät tilinpäätöskokouksessa. Se sisältää kaupungin toiminnan ja talouden arvioinnin kokonaisuudessaan kokonaisen vuoden osalta. Ja tämä toinen päätuote, jota tänään käsitellään, on arviointiraportti, joka käsittelee kaupungin toimintaa ja taloutta ensimmäisen puolen vuoden osalta, ja siksi dioissa vilahtelee päivämäärä 30.6. Arviointiraportin tavoitteena on tarjota valtuutetuille visuaalista ja nopeasti sisäistettävää tietoa kahdesta asiasta. Eli ensinnäkin kaupungin ja konsernin taloustilanteesta ja talousennusteista ja toisaalta valtuuston asettamien sitovien tavoitteiden toteutumisesta, ennusteista ja tavoitteiden toteutumiseen liittyvistä riskeistä. Tavoitteena on tuottaa valtuutetuille lisätietoa, jolla on käyttöä paitsi riskeihin reagoitaessa, niin myös syksyn talousarviokäsittelyssä. Ja juuri tämän takia kannattaa tutustua arviointiraporttiin myös kokouksen jälkeen. Talousarviota laadittaessa on tietenkin oltava yhteinen tilannekuva. Tosin muistutan, että arviointiraportissa käsitellään tilannetta 30. kesäkuuta ja hetki sitten talousjohtaja Kariniemi taisi jo esittää päivitettyjä lukuja siitä tilanteesta tai sen jälkeen tapahtuneista muutoksista. Mutta tämä tosiaan kuvaa tilannetta 30.6. Ja tarkastuslautakunnan johtopäätöksiä, en voi raporttia käsitellä tässä kokonaisuudessaan, siihen menisi kohtuuttoman pitkä aika, mutta käyn läpi näitä lautakunnan johtopäätöksiä. Eli ensinnäkin kaupungin talousennuste ei vielä sisällä kaikkia tarvittavia tietoja laadukkaan ennusteen tekemiseen, eikä anna valtuustolle selkeää kuvaa vuoden 2022 talousarviopäätöksiä varten. Riskinä valtuuston talousarviotavoitteelle on, että koronakustannukset kasvavat ja valtion korona-avustukset jäävät vain noin puoleen kustannuksista. Toisaalta verotulojen odotetaan toteutuvan talousarviota paremmin, kuten äsken kuulimme. Sitovista taloustavoitteista on ison ylitys ennustettu hyvinvointilautakunnan tavoitteessa. Koronaepidemia tuottaa riskiä myös sairaanhoitopiirin loppuvuoden laskutukseen ja näin ollen tätäkin kautta hyvinvointilautakunnan toimintakatteeseen. Eli keskeisenä johtopäätöksenä kaupungin talouden loppuvuoden ennustaminen on koronaepidemian vaikutusten vuoksi erityisen vaikeaa. Jos 30.6.
tilanteen ennusteet toteutuvat, niin vuosikatteesta muodostuu matalin ja alijäämästä suurin kuntaliitoksen jälkeen. Kaupungin kertynyt ylijäämä laskisi 742 miljoonaa euroa, joten ei voida ainakaan olla sitä mieltä, että talouden haasteet olisivat ohitse. Investointien rahoittamiseen ei tänä vuonna ole tarkoitus nostaa uutta pitkäaikaista lainaa hyvän kassatilanteen vuoksi. Ja tässä taustalla on siis aiemmin otettu laina. Kaupungin alijäämän kasvuennuste vetää myös konsernin ennusteen alijäämäiseksi ensimmäisen kerran vuoden 2014 jälkeen. Rahoitus ei vaadi uutta lainaa ja tosiaan taustalla on se viime vuoden puolella otettu suuri lainaerä. Ja mennään seuraavaan diaan. Tarkastusvaltuuskunta on arvioinut myös näitä talouden tasapainottamistoimia, joita on kaupunginhallituksen johdolla tehty. Ja tarkastusvaltuuskunnan johtopäätös on se, että jos kaikkia jo kaupunginhallituksessa linjattuja säästöjä ei ole mahdollista toteuttaa, on kaupunginhallituksessa tarpeellista valmistella uusia kohteita, sillä tasapainotustarve on edelleen olemassa. Ja toiminnan tavoitteista, niin kuten on todettu, niin tarkastusvaltuuskunta on arvioinut taloustilanteen lisäksi ja talousennusteiden lisäksi myös valtuuston asettamien tavoitteiden toteutumista toiminnan suhteen ja toiminnan tavoitteissa on edetty epätasaisesti. Eli valtuuston asettamista sitovista toiminnan tavoitteista on toteutunut kesäkuun lopun seurantatietojen perusteella seuraavasti mittareita. Eli elinvoimamittareista, joita on talousarviossa asetettu, niin 30% on toteutunut, vetovoimamittareista 64% on toteutunut, pitovoimamittareista 36% on toteutunut ja Oulun tapa toimia -mittareista 54% on toteutunut. Kaikkiaan 47% tavoitteista on toteutunut. Tavoitteista noin kolmannes, eli 29% oli sellaisia, ettei niiden toteutumista ainakaan vielä voida arvioida, ja noin neljännes tavoitteista, eli 24%, ei toteutunut vielä tarkastelujaksolla. Toteutuminen on kuitenkin edennyt paremmin kuin viime vuonna vastaavaan ajankohtaan mennessä. Tarkastusvaltuuskunta nostaa tästä arviointiraportista kaksi positiivista tai sitovista toiminnan tavoitteista kaksi positiivista onnistumista, joita ovat ensinnäkin yksityisten pääomasijoitusten alueen yrityksen toteutunut summa, joka on 39 miljoonaa suurempi kuin 50 miljoonan tavoite. Toteutuminen edistää strategista linjausta, edistämme yritysten menestymistä. Business Oulu on ollut valmentamassa yrityksiä toimimisessa pääomasijoittajien kanssa ja järjestänyt tilaisuuksia yrityksille ja sijoittajille. Ja toinen merkittävä onnistuminen on tietenkin Oulun valinta Euroopan kulttuuripääkaupungiksi vuodelle 2026. Vastaavasti tarkastusvaltuuskunta nostaa kolme negatiivista kohtaa sitovista toiminnan tavoitteista tai niiden toteutumisesta. Eli ensinnäkin ensimmäisenä työmarkkinatuen kuntaosuuden arvioidaan tänä vuonna ylittyvän 5 miljoonaa euroa. Taustalla on tietenkin koronaepidemia, joka nostaa kuntaosuutta, koska yritykset ja yhdistykset eivät samaan tapaan kuin ennen koronaa ole hakeneet työllistymisavustuksia. Ja työllisyystilanteen heiketessä kaupungin kuntaosuudella olevien henkilöiden määrä on kasvanut. Riskinä on, että tämän vuoden kuntaosuus vielä kasvaa ja että kaupungin talouden tasapainottamistavoitteisiin kuuluvan tavoitteen saavuttaminen lykkääntyy. Toinen negatiivinen kohta on se, että riskiä on myös kulttuurikohteiden kävijämääriin kytkeytyvien tavoitteiden saavuttamisessa koronatilanteen vuoksi. Ja kolmantena kohtana lastensuojelussa kodin ulkopuolisten sijoitusten määrä on laskenut, mutta tavoite ei ole vielä toteutunut 30.6. mennessä. Eli lastensuojelussa palvelurakenne ei ole kehittynyt tavoitteen mukaisesti kevyempään suuntaan, ja riskinä on, että tavoite jää toteutumatta, sillä lasten ja nuorten päihde- ja mielenterveysongelmat sekä käytöshäiriöt ovat lisääntyneet ja ongelmat monimuotoistuneet. Sitten liikelaitosten tavoitteiden eteneminen.
Eli valtuusto on asettanut taloudellisia tavoitteita kaikille 7 liikelaitokselle ja rakennusomaisuuden taseyksikölle. Liikelaitokselle tavoitteet on asetettu liikeylijäämästä ja investoinneista. Tulotustavoite on asetettu Oulun vedelle ja rakennusomaisuuden taseyksikölle ja toiminnan tavoitteita on asetettu Oulun vedelle, Oulun tilapalveluille, Oulun infralle, pelastuslaitokselle ja Oulun seudun ympäristötoimelle. Ja liikelaitosten sitovien taloustavoitteiden ennustetaan toteutuvan lähes talousarvion mukaisesti. Tavoitteiden alittuminen on seurausta varsin pienistä poikkeamista liikelaitosten liikeylijäämä- ja investointitavoitteissa. Vastaavasti liikelaitosten sitovat toiminnan tavoitteet ovat suurelta osin vuositavoitteita, joiden toteutumisesta raportoidaan vasta tilinpäätöksen yhteydessä, joten tarkastuslautakunta ei ole voinut niiden toteutumista tässä vaiheessa arvioida. Ja hetkinen. Ja siinä oli oikeastaan tästä arviointikertomuksesta ja sitten ihan lyhyesti siitä, että mitä tarkastuslautakunta tulee seuraavaksi arvioimaan. Eli kuten todettu, niin toinen päätuote on tämä arviointikertomus ja tässä lyhyesti siitä, että mitä arviointikohteita olemme tähän mennessä päättäneet. Eli tuore tarkastuslautakunta on päässyt hyvin vauhtiin. Nyt kun olemme saaneet arviointiraportin käsiteltyä lautakunnassa, on seuraavaksi työlistalla arviointikertomuksen työlistan kasaaminen. Ja tavoitteena on, että 4 vuoden aikana pääsemme arvioimaan kaupungin toimintaa mahdollisimman laajasti. Erityisesti olemme kiinnostuneita arvioimaan kaupungin strategisten tavoitteiden toteutumista ja sen takia odotamme erityisellä mielenkiinnolla kaupungin tuoretta strategiaa. Ja arvioimme luonnollisesti palveluita erityisesti kuntalaisten ja palveluiden asiakkaiden näkökulmasta. Tähän mennessä lautakunta on vahvistanut arviointikohteeksi alueellisen hyvinvointitiedon hyödyntämisen, liikuntapalveluiden tavoitteiden toteutumisen, Business Oulun palvelut maahanmuuttajille ja Oulun vesiliikelaitoksen toiminnan. Ja loput näistä arviointikohteista päätetään syyskuun aikana. Arviointikohteiden 4-vuotissuunnitelman laatimisessa lautakunta odottaa tosiaan kaupunkistrategian valmistumista. Ja lopuksi kiitän mahdollisuudesta päästä esittelemään arviointiraporttia kaupunginvaltuustolle. Tämä oli tietenkin vain pintaraapaisu, joten jos ette ole vielä ajatuksella lukeneet raportin sisältöä läpi, niin kannattaa ehdottomasti tutustua siihen ennen syksyn talousarviopäätöksentekoa. Ja jos teillä valtuutetuilla on ajatuksia arviointiraportin tai laajemmin tarkastuslautakunnan toiminnan kehittämiseksi, niin otan sitä palautetta mielelläni vastaan. Kiitos puheenjohtaja. Kiitoksia. Eli tarkastuslautakunnan arviointikertomus, äärimmäisen tärkeä asiakirja kaikille uusille ja vanhoille. Ja lähdetään käyttämään puheenvuoroja. Eli valtuutettu Huotari, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia. Niin kysehän oli nyt arviointiraportista. Arviointikertomus tulee sitten ensi vuoden puolella. On olemassa, kuten tuossa jo nähtiin, niin on olemassa viisaita säästöjä ja sitten voi olla myöskin tyhmiä säästöjä. Että esimerkiksi lastensuojelun laitospaikoista luopuminen säästökeinona on tyhmä säästö silloin, jos niitä lastensuojelun laitospaikkoja tarvitaan, koska perhepalveluissa ei pystytä niin vaikeassa tilanteessa olevia lapsia hoitamaan. Eli ei pidä tehdä semmoista säästöä, mitä ei voida käytännössä toiminnallisesti toteuttaa. Suurin ulkoisen arvioinnin leikkauksen toteutumaton säästö on, kuten tuossa raportissakin todettiin, niin tämä Business Oulun työmarkkinatuen maksuosuuden kasvaminen, joka ei ottaa, siis 5 miljoonaa euroa oli se maksu, tai säästötavoite, ja se olisi järkevää säästämistä, mikäli siihen onnistuttaisiin pääsemään, mutta tämähän on osoittautunut aika mahdottomaksi, kun TE-toimistoilla ei ollut tehty näitä työllistymissuunnitelmia, ja nyt siellä yritetään korjata näitä TE-toimistojen tekemiä virheitä tai tekemättä jättämiä töitä niin tässä kuntakokeilussa.
Mutta koska puheenjohtaja ei äsken antanut minulle repliikkiä Nordlabin tarkastuslautakunnan puheenjohtajana, niin voisin nyt tässä todeta, että Nordlab tuotti voittoa viime vuonna, koska se piti aluksi samoja hintoja tästä koronatestauksesta kuin yksityiset toimijat, ja myöhemmin alensi kyllä niitä hintoja. Mutta Nordlabilla on monta jakajaa, eli koko Pohjois-Suomen alueella on nämä Pohjois-Suomen sairaanhoitopiirit osakkaina siinä, ja Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiiri on sitten yksi. Ja me joudumme nyt lakkauttamaan tämän Nordlabin hyvinvointialueen tullessa voimaan, ja siinä vaiheessa varmaan sitten arvioidaan se, että kuinka paljon sieltä tulee palautuksia. Kiitos. Kiitoksia, valtuutettu Huotari. Todellakin käsitellään arviointiraporttia nyt, mutta siitäkin huolimatta. Arviointikertomus on erittäin tärkeä asiakirja sitten kaikille luettavaksi ja kerrattavaksi. Ja mennään eteenpäin, ja valtuutettu Näppä, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle esittelystä ja erityiskiitos koko lautakunnalle. Tarkastuslautakunta tekee erinomaista työtä ja on tosi tärkeää, että saamme tämmöisen arviointiraportin, joka on kohtuullisen tuoretta tietoa, ei pelkästään se arviointikertomus, joka on hyvin jälkijättöistä. Ja tässä raportissa todetaan, että isoin ylitys tulee hyvinvointilautakunnasta. Ja minulla olisi ihan tämmöinen tarkempikin kysymys. Siinä todetaan taulukossa 2, että valtuuston asettamien sitovien taloustavoitteiden poikkeamat ennusteen ja talousarvion välillä, niin toimintakatteen ennusteen ylitystä selittää suurelta osalta koronaepidemiasta aiheutuneen menojen lisäykset. Ja siellä oli sitten tämmöisenä kaneettina, että joita ei ole ohjeiden mukaisesti varattu talousarvioon, niin kysymykseni kuuluu, onko kysymyksessä joku KH-ohje, kaupunginvaltuusto-ohje vai kenen ohje, koska esimerkiksi hyvinvointilautakunta on hyvin tiukassa ohjauksessa viimeiset 8 vuotta tehnyt talousarviota, ja joka vuosi ollaan tehty alimitoitettu budjetti. Sitten toinen tämmöinen, minkä tarkastuslautakunta tosin hyvin nosti tämmöisenä negatiivisena asiana, on, että lastensuojelussa kodin ulkopuolelle sijoitusten määrä on laskenut, ja lastensuojelussa palvelurakenne ei ole kehittynyt ennaltaehkäisevään suuntaan. Te olette tietenkin suurella pensselillä maalannut sitä, ja niin tietenkin pitää tehdäkin, mutta ihan tämmöisenä käytännön havainnointina on, että lasten ja nuorten raskaimmat palvelut, joka sisältää psykiatrisen erikoissairaanhoidon, lastensuojelun ja MT-palvelut, niin vuonna 2018 tilinpäätöksen mukaan se on ollut vajaa 44 miljoonaa, niin viime vuonna tilinpäätöksen mukaan se oli yli 54 miljoonaa. Eli todella valtavasti on noussut. Ja lastensuojelun asiakkuuden hinta on kasvanut reippaasti. Esimerkiksi tänä vuonna lastensuojelun laitoshoito on maksanut tammikuusta kesäkuuhun noin 8,9 miljoonaa euroa, ja sen aiheuttaa 226 lasta tai nuorta, jotka voivat huonosti. Eli tosi huolestunut olen tästä lasten ja nuorten tilanteesta. Kiitoksia, ja tähän asiakohtaan keskustelu päättyy, ja vastauksia, eli johtaja Veisa, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, vastaan siihen kysymykseen, että ohjeiden mukaan, eli mitkä ne ohjeet ovat. Ajatellaan, että me viime vuonna oltiin talousarviota laatimaan suunnitteluohjetta tekemässä, se oli toukokesäkuun vaihde. Kukaan ei varmaan silloin pystynyt arvioimaan, että tämä korona jatkuu vielä vuoden 2021. Ja sitten kun oltiin syksyssä, itse asiassa aika tarkalleen näitä päiviä, kun valtion budjettiriihi oli ja viesti oli sieltä, että kaikki koronakustannukset korvataan kunnille.
jolloin kun meillä on nettoraami, niin ei voi ajatella, että me siihen nettoraamiin pantaisiin vielä jotakin ylimääräistä, vaikka hyvinvointipalvelu, koska se lähtökohta on se, että kulut korvataan täysimääräisesti. Sehän nyt, niin kuin tiedetään tänä päivänä, ei ole ihan varmaa, että onko se täysimääräinen korvaus, mutta toivotaan, että se on lähelle ainakin. Kiitoksia. Ja asiakohta numero 2 merkitään tiedoksi. Mennään asiakohtaan numero 3, kaupungin varainhankinnan ja sijoitustoiminnan periaatteet. Ja tästä käytiin keskustelu tuossa asiakohta numero 1, mutta kokeillaan vielä, niin keskustelu alkaa ja ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy ja menee päätös kaupunginhallituksen päätösehdotuksen mukaisesti, eli joka löytyy sivulta 9. Näin on päätetty ja mennään asiakohtaan numero 4. Perustettavan Oulun kulttuurisäätiön pääomittaminen ja rahoitus. Ja kaupunginhallituksen päätösehdotus on sivulla 11. Keskustelu alkaa. Valtuutettu 6. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ja sanon heti alkuun tässä, että tämä on hieno päivä istua täällä valtuustossa. Tässä on iso asia nyt esillä. Me kaikki tiedetään, että taide, kulttuuri, tapahtumat kaikissa muodoissaan on merkittävä osa sitä ekosysteemiä, missä kaupunki toimii, missä lukuisat toimijat toimivat, missä luodaan elinvoimaa, liiketoiminnalle mahdollisuuksia ja niin poispäin. Tämä 2026 kulttuuripääkaupunki vuosi tulee olemaan Oululle erittäin merkittävä, ja mä suhtaudun siihen suurella positiivisuudella olettaen, että me teemme nämä valmistelevat askeleet oikealla tavalla, otamme oikeat askelet ja katsomme ne loppuun asti. Onnistuminen näin isossa hankkeessa vaatii sen, että sen jokainen askel todellakin on mietitty ja toteutetaan sillä tavalla, mikä on sen hankkeen vaatima. Ja nyt me täällä valtuustossa olemme isojen asioiden kynnyksellä tässä tämän säätiön pääomittamisen ja rahoittamisen suhteen. Todellakin on niin, että jotta 2026 voi lunastaa kaikki ne odotukset, jota sille on asetettu, niin se tarvitsee sen resurssin, jotta ne sisällöt, painotan sisältöjä, ne on sen koko hankkeen ydin, jotta ne voivat toteutua niin kuin on tarkoitettu ja säteilevät ympärilleen sillä tavalla, joka sitten elävöittää koko kaupunkia. Ja tosiaanhan tässä ei ole tarkoituksena tehdä yhtä vuotta, jolloin tapahtuu paljon ja sitten se loppuu, vaan koko hankkeen tarkoitushan on kehittää Oulusta parempi, elävämpi kaupunki kuin mitä se jo tällä hetkellä on. Seuraavat askeleethan tästä on sitten se, että kun asia etenee, niin tämä 2026 säätiö tarvitsee asiantuntevan hallituksen, joka osaa ohjeistaa sitten sitä operatiivista toimintaa alusta loppuun asti ja vaatii huippuammattilaiset viemään tämän kaiken toiminnan läpi. Tämä on monivaiheinen juttu, tämä on vaativa, mutta Oululla on kaikki edellytykset tässä onnistua ja tältä on syytä odottaa paljon. Tämä esitetty rahoitus on perusteltu ja toivon Oululle tässä hankkeessa kaikkea hyvää. Kiitos. Kiitoksia. Valtuutettu Jukka Huotari, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Oulun kulttuuripääkaupunkihankkeen kokonaisbudjetti on 50 miljoonaa euroa, josta Oulun osuus on 20 miljoonaa euroa. 50 miljoonasta käytetään yli 60%, noin 30 miljoonaa kulttuuriohjelman tuottamiseen. Loput käytetään markkinointiin, hallintoon, palkkoihin ja muihin kuluihin. Kun käytetään näinkin suuri summa hankkeeseen, sitä on pystyttävä tarkastelemaan joka kantilta. Useat tiedustelut hankkeen talousvaikutuksista ja kannattavuudesta ovat johtaneet toistuvasti hyvin samanlaisiin vastauksiin.
Talousvaikutuksista ei ole tehty arvioita. Ja toinen vastaus, Turku sai 260 miljoonaa euroa. Tarkastellessa Turun yliopisto- ja taloustutkimuksen yhteistyössä tekemää tutkimusta Turku 2011 -hankkeesta nousee esiin epäkohtia ja kysymyksiä. Esimerkiksi kansainvälistä matkailua ei tutkittu ollenkaan, vaikka kyseessä on juurikin Euroopan kulttuuripääkaupunki. Yksi kulttuuripääkaupunkihankkeen tarkoitus on edistää matkailua ja tehdä kaupunkia tunnetuksi kansainvälisesti. Oulun hankkeelle on asetettu kova matkailutavoite, 20% kasvu. Otetaan vertailun Turun 2011 matkailulukuja. Turussa kotimaan matkailu kasvoi vuonna 2011 noin 6% ja ulkomainen ainoastaan noin 1%, kun mitataan yöpymisiä. Seuraavana vuotena matkailu kääntyi pakkasen puolelle. Tutkimuksessa ei myöskään kunnolla eritelty tapahtumia, jotka kuuluvat kulttuuripääkaupunkiin tai mitkä Turun normaali ohjelmatarjontaan. Esimerkiksi joku saattoi luulla käyneensä kulttuuripääkaupungin tapahtumassa, kun kävi Turku Airshowssa, joka järjestettiin juuri sinä vuonna Turussa. Huomioitinko tutkimuksessa sinä vuonna Turussa olleet Kalevan kisat ja ensimmäistä kertaa järjestetty Aurafest? Pelkästään näissä kävijämäärät oli reilu 50 000. Ja olivat poikkeuksellisesti sinä vuonna Turussa. Taloustutkimuksessa ihmisten vastauksessa nousi esiin Ruisrock, Downpaatolaituri, mutta itse tutkimuksessa ei kunnolla eritelty tapahtumia, mitkä kuuluu ja mitkä ei. Jos tutkimuksesta löytyy tällaisia epäselviä kohtia ja kysymyksiä, minkälainen vaikutus sillä on lopputulokseen? Turussa niin sanotut vakiotapahtumien ja matkailun aluetaloudelliset vaikutukset olivat vuonna 2019 noin 240 miljoonaa euroa. Ruisrock pelkästään 20 miljoonaa euroa. Tuplasiko kulttuuripääkaupunkihanke tosiaan Turun alueen tulot? Jos käytetään 50 miljoonaa euroa, on selvää, että synnyttää ympärilleen tuotanto- ja työllisyysvaikutuksia. Mutta tuoko se sitä aitoa orgaanista taloudellista hyötyä ja siitä esitettyä 260 miljoonaa euroa? Turun kulttuuripääkaupunkitapahtumat möi vuoden 2011 aikana 377 000 lippua, saaden siitä noin 4 miljoonaa euron tulot. Huomioiden hankkeen suuruus, nykyinen Oulun taloustilanne, niin on vastuullista, että meidän päättäjien on velvollisuus vaatia virkamiesten tai ulkopuolisen tahon tehdä nyt hankkeesta taloudellinen vaikutus- ja kannattavuusarvio, ei jälkikäteen. Kiitos. Kyllä joo. 3 minuutin puheenvuoroja ja voi ottaa uutta puheenvuoroa sitten perään. Ja haluan korostaa, että tässä keskustellaan aiheesta perustettavan Oulun kulttuurisäätiön pääomittaminen ja rahoitus. Tämä on otsikoaihe. Tietysti voidaan vähän laajentaakin, jos näin halutaan, mutta nyt puhutaan otsikoaiheesta. Ja mennään seuraavaan puheenvuoroon ja valtuutettu Kohonen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ainutlaatuinen Pikisaari kuuluu olennaisena osana Oulun kulttuuripääkaupunkihankkeeseen ja esimerkiksi osa-alta tyhjenneisiin tiloihin on muodostunut upealla tavalla kulttuurikiihdyttämä tila, johon toivoisin muuten kaikkien kaupunginvaltuutettujenkin täällä tutustua. Ja siellä on erittäin moninaisia kulttuurialan toimijoita, yrityksiä ja yhdistyksiä edistämässä myös ruohonjuuritason toimintaa. Ja tämänkin tilan pyörittäjät ansaitsevat erittäin suuren hatunnouston tekemästään työstä. Ja siellä on muuten syntynyt hienolla tavalla niitä verkostoja, joiden merkityksestä kaupungeille ylipäätään professori Mari Vaattovaara puhuu tänä aamulla seminaarissa. Mutta koulutuksen järjestäjä osa on ydintoimintaa, ei taida kuitenkaan kovinkaan ymmärrettävästi olla tällainen näiden tilojen vuokraustoiminta. Kaupunkikonsernin sisällä luontaisinomistaja kyseisille tiloille olisi tietenkin itse Oulun kaupunkia. Tämä asia on ollut jo julkisessa keskustelussa jo jonkin aikaa ja osa on ollut halukas myymään tilat. Ja toivonkin, että tämä jo vuosia esillä ollut prosessi nyt kähtäisi tulevaisuuden eteenpäin myös miettiessämme näitä taloudellisia satsauksia, joista osaltaan linjaamme nyt, koska Pikisaaren kulttuurikeskus nivoutuisi kaupungin tukemana yhä paremmin tukemaan tuota kulttuuripääkaupunkin tavoitetta. Pikisaari on pidettävä kulttuurisaaren näiltäkin osin herkän erityisluonteensakin takia. Kiitos. Kiitos. Ja jatketaan edelleen puheenvuoroja aiheesta perustettava Oulun kulttuurisäätiön pääomittaminen ja rahoitus. Ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Heiskanen, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja.
tässä keskustelussa on tärkeää nostaa esille kulttuurin ympäristönsä tuoma liikevaihto sekä paljon peräänkuulutettu veto- ja pitovoima. Kulttuuri tuo alueelle hyvinvointia sekä taloudellista hyötyä. Esimerkiksi kulttuuripolitiikan tutkimuskeskus Kuporen mukaan yksi teatterikävijä käyttää pääsylipun lisäksi 16 euroa alueen muihin palveluihin. Oulun yliopiston kauppakorkeakoulussa tehdyn Pro Gradu-tutkielman mukaan yksi kulttuuritapahtumaan sijoitettu euro tuo yli 6 euroa alueelle. Turku oli vuoden 2011 Euroopan kulttuuripääkaupunki, jossa kokonaisbudjetti oli 55 miljoonaa euroa. Kulttuuripääkaupunkin vuoden vaikutus aluetalouteen oli Turun kauppakorkeakoulun tutkimuksen mukaan 260 miljoonaa euroa. Investoinnit toivat viisinkertaiset tulot alueelle. Nämä jakautuivat niin, että 80% tuloista sijoittui Turkuun ja 20% tuloista Varsinais-Suomen alueelle. Etukäteisarvioinnin mukaan Euroopan kulttuuripääkaupunkihankkeella tulisi olemaan työllistävä vaikutus 2300 henkilötyövuoden verran Turussa, jolloin kokonaistuotannon kasvu euroiksi muutettuna oli 200 miljoonaa euroa. Kokonaisuus toteutui vielä paremmin sekä toiminnallisesti että taloudellisesti. Se on tosiasia ja luettavissa Turku 2011 arviointiraportista. Kehotan epäilijöitä tutustumaan siihen. Turkuun syntyi tuolloin muun muassa Logomon tapahtumakeskittymä, ravintola-ala lähti uuteen nousuun ja matkailu kasvoi merkittävästi, puhumattakaan kulttuuripääkaupunkistatuksen hyödyistä luoville aloille. Kulttuurin kerroinvaikutus Oulun ja Pohjois-Suomen aluetaloudelle on kiistaton. Kulttuurielämän näivettyessä alueen yrittäjät menettävät tuloja, ja sitähän me emme halua. Oulun tulee olla yrittäjämyönteinen kaupunki. Monipuolinen kulttuurikenttä mahdollistaa sen, että jokainen ihminen voi nauttia kulttuurista osana omaa arkeaan. Rahoituspäätös on perusteltu ja kannatettava. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Hetta, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ja huoltariha putsasi oikeastaan pöydän tuossa. Ja tosiaan tuossa äskeisessä puheenvuorossa tuli jo se, että tosiaan tarkastelkaa tarkasti niitä lukuja, eikä lueta sieltä Yle Uutisista niitä lukemia, koska sinnehän nyt saadaan vaikka mitään. Mutta mennäänpä asiaan, eli kustannuslaskelmat, ne on tosiaankin, ne on puutteellisia ja niin ne pitää ottaa tässä jatkossa huomioon. Ja Turun lukemia, kun aletaan siinä miettimään, niin tosiaan siellä oli isoja urheilutapahtumia, oliko just Kalevan kisat, isoja rock-tapahtumia, nämä kaikki on laitettu yhteen laskelmaan. Eihän sitä nyt tällä lailla voi laskea. Ja sitten, sitten näihin budjettihommiin, niin mä nyt haluaisin kyllä siihenkin vähän selvyyttä. Eli etäkokouksethan tuo huomattavia säästöjä firmoille ja myös kaupungille. Mitenpä se tässä asiassa otettu huomioon? Ei meidän tarvitse niitä kahvikekkereitä mennä sinne Berliiniin pitämään, että niitä voidaan pitää etäkokousten kautta. Ja kyllä minun mielestä silloin kustannuksetkin tässä laskee. Ei muuta. Kiitos. Valtuutettu Laru, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisa valtuusto, kulttuuripääkaupunkihankkeesta päätettiin 2 valtuustokautta sitten. Eli kyseessä ei ole mikään semmoinen asia, mitä tässä oltaisiin päättämässä, että haetaanko kulttuuripääkaupunkistatusta vai ei. Ja sitä on valmisteltu koko viime valtuustokausi ja valtuustokauden lopulla tämä hakemus sitten kansainvälisen raadin toimesta hyväksyttiin. Se on vähän niin kuin tieteessä vertaisarviointi. Tuottaa tulokset, että hyväksytäänkö joku tutkimus eteenpäin vai ei. Niin tässä tämä hanke todettiin kansainvälisten asiantuntijoiden toimesta hyväksi. Ja tämä pykälä, mikä meillä on nyt käsittelyssä, on tekninen pykälä, joka kuuluu siihen hakemukseen, että kun hakemus menee läpi, niin sitten perustetaan tämmöinen säätiö ja sitä pääomitetaan, että ei sitä pysty ilman rahaa tätä hanketta toteuttamaan. Ja tosiaan siinä hakemusasiakirjassa ja sitten aiempien kulttuuripääkaupunkien osalta, niin kerrotaan kyllä varsin hyvin nämä vaikutukset ja muut asiat, mitä tähän liittyy. Että jotenkin pidän keskustelua siitä, että onko tämä tarpeellinen tai muuta, niin
ehkä vähän semmoisena irrallisena ja toivoisin pikemmin, että puhallettaisiin yhteen hiileen tässä mahdollisuudessa, jossa saadaan Euroopan laajuista näkyvyyttä. Tämä on vähän samanlainen kuin Unescon maailmanperintökohde, jota meidänkin perhe on käynyt niitä katselemassa ympäri Eurooppaa, niin myös kulttuuripääkaupunkikaupungit on semmoisia, että on ihmisiä, jotka niitä pongaavat, entisiä ja nykyisiä kulttuuripääkaupunkeja. Kyllä me tänne saadaan niitä muitakin kuin oululaisia tämän perässä. Mutta kannatan tätä esitystä, mikä täällä esityslistassa lukee. Ja tämä on jo liikkeellä tämä laiva. Ei tässä auta, vaikka pohjatapi irti vetää siitä. Kiitoksia. Kiitos. Valtuutettu Vehkaperä, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Olemme nyt konkreettisen asian äärellä. Todellakin vuonna 2017 Oulun kaupunginvaltuusto teki juhlapäätöksen, että haemme Euroopan kulttuuripääkaupungiksi ja me olemme sen kisan voittaneet tuon 2026 vuoden osalta ja nyt olemme matkalla sinne. Tänään päätämme kulttuurisäätiön pääomittamisesta ja rahoituksesta ja kuten tänään ollaan kuultu, niin me emme yksin tätä rahoita. Tuo 50 miljoonan euron potti sisältää sen kaupungin 20 ja valtion 20 ja 10 sitten EU:n ja meidän yhteistyökumppaneiden yritysten rahoituksesta ja toivottavasti vielä niitä ylimääräisiä miljoonia tulee lisää. Uskallan väittää, että tällaisella kaupungin panostuksella alueelliseen kulttuuriin, tieteeseen ja taiteeseen ei oikeastaan voi sanoa, että imako- tai mainoskampanjalla emme saa tällaista näkyvyyttä koko maailmanlaajuisesti tule ikikuunapäivänä saamaan. Tämä status, joka meille on myönnetty, niin on syytä meidän täysimääräisesti hyödyntää ja satsata siihen valtavasti. Ja toivon, että se Oulu-henki kulttuurissa kasvaa, koska tähän on aidosti halutaan lähteä siitä, että me itse teemme sisällön. Meidän itse tehty taide tulee esille monella tavalla, ruokakulttuurina, tapakulttuurina, urheiluna ja niin edelleen. Ja alueen asukkaat kaikki pääsisivät osallisiksi tätä pääkaupunki, Euroopan kulttuuripääkaupunkihanketta. Ja toivon, että tämä esitys menee tällaisenaan läpi ja pääsemme alulle tämän säätiön perustamisessa. Ja kuten tässä on aikaisemminkin todettu, niin hallitus tekee sitten myöhemmin päätöksen myöskin sitten säätiön hallituksen perustamisesta ja sitten pääsemme matkalle vuoteen 2026 toteuttamaan kulttuuripääkaupunkin hanketta kokonaisuudessaan. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Harju, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia. Elikkä nyt me olemme tässä semmoisen erittäin suuren mahdollisuuden edessä. Ja se on niin paljon, silloin kun me puhutaan tällaisesta niin kuin vetovoimasta ja sitä Oulun niin kuin imakosta, ja joka tuo sitten kaikennäköistä hyvinvointia kaupungille ja alueelle. Nimittäin tässä on 32 muuta kuntaa liittynyt tähän samaan kulttuuripääkaupunkin niin kuin prosessiin mukaan. Ja se, jos mikä on tämmöisen alueellisen yhteistyön voima ja tämmöisen niin kuin aluekulttuurin kehittämisen. Toinen asia, mikä tässä on iso juttu, niin on meillä on erittäin voimakas pitkäjaksoinen lastenkulttuuri, ja tämä saa varmasti tässä yhteydessä ihan oikean muodon ja uutta potkua vielä lisäksi, ja voi antaa koko Euroopalle ja maailmalle tämmöistä kulttuurisisältöä kovastikin. Samaten vieraillessani näissä kulttuuripääkaupungissa, niin esimerkiksi tämä arkkitehtuuri niissä niin on niin kuin aivan selvästi voinut ottaa semmoista luovempaa otetta ja juuri tämmöisiä näkökohtia. Ja mitä tässä tuli jo esille, niin tämä kulttuuri käsitellyt on hyvin laaja-alainen. Esimerkiksi juuri ruokakulttuuri, joka taas vaikuttaa
alueen, jos me lähdetään lähiruokapuolesta, niin myös tämmöistä niin elinkeinoelämän niin kuin vahvistamista. Eli näitä niin kuin asioita huomioiden ja mitä tässä on puhuttu, niin pitää sanoa, että säätiön pääomarahoitus on realistinen ja hyvin perusteltu. Eli ja nimenomaan tämä yhteen hiileen puhaltaminen, se on aika A ja O. Kiitos. Kiitoksia, valtuutettu Nikula. Olkaa hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Tässä oikeastaan valtuutettu Laru jo sivusi, että tämä on todella pitkä prosessi. Itse olen edelliset 4 vuotta istuin valtuustossa, mutta en ole tehnyt päätöstä tästä. Tähän osallistuu niin kuin 4 valtuustoa kaikkiaan. Yksi teki päätöksen, viime valtuusto oli hakemusvaiheen valtuusto, nyt ollaan toteutusvaiheen valtuusto, ja sitten vielä kun itse vuosi on, niin on uusi valtuusto. Tämä on aika todella pitkä prosessi. Että ehkä tämä keskustelu tämän niin kuin hankkeen ympärillä niin kuin enempi muuta kuin liittyen, että miten tämä rahoitetaan ja muuten, niin on hyvinkin pahasti jälkijättöinen tässä vaiheessa. Mutta itse asiassa niin kuin viestintä tämän rahoituksen osalla, niin kuin viestintä on aina tosi tärkeä, mutta tässä hankkeessa viestintä on monessa kulmassa tärkeä, että tämä olisi kaikkien oululaisten hanke ja laajasti oululaiset kokisivat tämän hankkeen, että tämä ei jäisi semmoiseksi etäiseksi osalle väestä, mutta tämä rahoituskin on syytä viestiä, erityisesti niin kuin kaupunkilaisten keskuuteen. Eli tämä viesti nyt kaupungin viestinnälle ja tämä hankkeen viestinnälle, että niin kuin tämä rahoitus, miten se muodostuu, mistä se tulee. Tässä on jo tullut niitä lukuja, ne on nähtävissä papereista, en lähde niitä toistamaan. Mutta yksi sana vielä tähän on kuullut nyt, en muista kuka sen sanoo aikaisemmin etässä tilanteessa, mutta joka mieskulttuuria, vai onko se tänä päivänä pitäisi sanoa joka henkilökulttuuria, mutta niin kuin sitä minä haluan myös tässä hankkeessa paljon korostaa. Kiitos. Johtaja Veissälä, repliikki. Ainoastaan yksi. Kuuluuko tämä? Kuuluu. Joo, sen verran haluan muistuttaa, että kaupunginvaltuusto on ainoa toimielin, joka voi tehdä niin kuin pitkäaikaisia niin kuin sitoumuksia. Ja edelleen kaupunginvaltuusto vuoden talousarvio 2020 hyväksyessään, itse asiassa siellä talousarviokirjassa on tämä kulttuuripääkaupunkihanke ja sen 20 miljoonan oma rahoitus on määritelty, jonka mukaisesti tämä hakemus on sitten myöskin tehty ja joka vaiheessa se on käsitelty. Eli nähtävästi meillä tämä osalta kuitenkin harkinta on aika vähän, niin näin minä ymmärrän. Kiitos. Valtuutettu Huotari, olkaa hyvä. Jukka Huotari. Kiitos puheenjohtaja täsmennyksestä. Mä hieman äsken loppuaikani halusin vähän jatkaa. Mehän ollaan nyt saatu tämä kulttuuripääkaupunki. Ja kyse onkin siitä, että yhteisiä varoja täytyy käyttää vastuullisesti. Ja yksi keino olla vastuullinen on ennakoida riskejä. Voin sanoa, että mä oon käyttänyt aika paljon tunteja. Mä oon käynyt kaikki Euroopan kulttuuripääkaupungit läpi, matkailulukemat sun muut. On perehtynyt näihin tutkimuksiin ja mun tehtävä on päättäjänä myös suhtautua kriittisesti asioihin ja katsoa, onko näissä riskejä meidän yhteisten varojen käytölle. Ja se, mitä olin ehdottamassa ennen kuin puheenvuoro loppui, oli se, että meidän täytyisi tehdä tästä taloudellinen vaikutus- ja kannattavuusarvio ja hankkeelle myös tarkka seuranta. Ja realistiset tavoitteet, kun asetettu ja tavoitteet täytyy saavuttaa. Tämä oli se minun viesti, ei se, että nyt haluaisin torpata jotenkin hanketta. Mutta voin sanoa, että voin väittää, että olen varmasti käyttänyt tästä huoneesta ehkä jopa eniten aikaa tähän. Joku voi tietenkin keskustella aiheesta myöhemmin, mutta voin sanoa, että ne tuntimäärät on aika paljon, on aika hyvin perillä hankkeesta ja tämmöisenä talousihmisenä mua varsinkin kiinnostaa, että miten meidän yhteisiä varoja käytetään. Ja tämä on se viesti, että jos me ei etukäteen tehdä rahan käytöstä laskelmia ja muuta, niin jälkeenpäin on sitten vähän huono niistä sitten mainita, jos asiat meneekin huonoon suuntaan. Kiitos. Kiitoksia. Valtuutettu Hetta, olkaa hyvä.
No niin, kiitos puheenjohtaja. Ja juuri samalla asioilla kuin Huotarikin, ei tätä mitään olla koko hanketta yrittämässä edes torpata, ei missään nimessä, vaan tämä talouspuoli tässä. Ja tuossa tuli äsken puheenvuoroja tunnettavuudesta ja kuinka saadaan Oulu sinne maailmankartalle. Ja mä kysyisinkin, tässä saattaa joku jopa tietää, niin mitkä ne tämänvuotiset kulttuuripääkaupungit on? Tai mennään vaikka viimevuotiset. No, viimevuotiset oli Rijeka ja Kälvei. Tämänvuotiset on Timisoara ja Lefsina. Aika tuttuja paikkoja varmaan kaikille. Eli aika tunnettuvuutta varmaan tulee. Ei mitään. Yhteen hiileen puhaltamista sen verran, että tosiaan puhalletaan yhteen hiileen ja katsotaan näitä kustannuslukemia ja näitä, koska tiedän, että Jukka on tehnyt ison työn tässä ja hänellä on aika paljon tietoa tässä. Ja sitten vielä tähän viestintään, niin tuli mieleen tässä ihan tämmöinen viimeinen kommentti, että kuinka me viestitään, niin jokainen voi mennä esimerkiksi katsoa Facebookin Oulun kaupungin sivut, niin montako kävijää siellä esimerkiksi on. Että viestintää tietenkin voitaisiin vähän parantaa. Ei muun. Kiitoksia. Valtuutettu Taube Säkkinen, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tässä on tosi hyvin otettu esille näitä. On puhuttu matkailun lisääntymisestä ja elinvoiman lisääntymisestä, verotulojen lisääntymisestä. Mutta se, missä tässä ei ole ehkä tarpeeksi korostettu, on se, että kulttuurihan terveyden kannalta älyttömän tärkeää. Mä luen täältä Duodeckimin terveyskirjastosta tämmöisen ihanan pikkukatkelman, että laajat väestötutkimukset ovat osoittaneet, että kulttuuria ja taiteita paljon harrastavat niin sanotut kulttuurifriikit pysyvät terveempinä ja elävät pitempään kuin kulttuurista piittaamattomat niin kutsutut sohvaperunat. Että, ja kun katsoo sitä kulttuuripääkaupunkiohjelmaa, niin siellä on paljon semmoista yhteisöllisyyttä ja osallistavia kokonaisuuksia. Ja kun mietitään, että kun pahoinvointi on kasvanut, yksinäisyys on kasvanut, niin kulttuuri lisää yhdessäoloa, yhteisöllisyyttä, lasten ja nuorten hyvinvointia. Taide tukee mielenterveyttä, taide tukee lasten kasvua. Että ehdottomasti kannatan tätä tehtyä ehdotusta. Kiitos. Valtuutettu Helanen, olkaa hyvä. Kiitoksia. Tässä vaiheessa tämä on niin kuin ainoa mahdollisuus lähteä etenemään, ja meillä on nyt hienosti sitten tuonne varsinaiseen juhlavuoteen mukavasti monta vuotta aikaa tehdä myöskin tänä iltana esille nostettuja valtuutettujen huolia, tai siis ottaa huomioon nämä esitetyt huolet ja tehdä tästä oikeasti sen näköinen kuin se upea asiakirjakin osoittaa, ja jossa myöskin valitsijaraati totesi sen, että Oulun kaupungin hakemus oli näistä Suomen hakemuksista realistisin myöskin taloudellisilta näkökulmiltaan, joten uskoisin, että myöskin sitä samaa periaatetta noudatetaan myöskin sitten toteutettaessa tätä asiaa. Ilman muuta täytyy seuranta ja sellaiset vaikuttavuusanalyysit tähän tehdä, ja toivottavasti niitä tehdään koko tämän matkan aikana aina tuonne jälkipuintiin saakka 2027. Ja se, mitä tässä vieressä valtuutettu Kuusisto totesi, niin on aivan olennaisen tärkeää, että sinne säätiön sitten valitaan erittäin ammattitaitoinen hallitus, jossa on myöskin talousosaaminen kohdallaan. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Sirviö, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kulttuuripääkaupunki 2026 hakemuskirjassahan on äärimmäisen hyvin kerrottu se, että tämä laskelma näiden Oulun kaupungin rahojen sijoittumisesta. Ja kun tässä yhteydessä on mietitty, että onko se paras formaatti yhdistys vai paras formaatti säätiö, niin on kallistuttu tämän säätiön kannalle, ja mä muistutan teitä siitä, että säätiölaki itse asiassa edellyttää sitä, että säätiö ensinnäkin edistää sitä tarkoitustaan ja sen toteuttamista vuosittain, ja sen lisäksi patentti- ja rekisterihallituksella on säätiövalvonnan keskeinen tehtävä, ja siellä valvotaan hyvin tarkasti sitä, että säätiöt toteuttavat tarkoitustaan niiden säätiön sääntöjen mukaisesti. Et mä en niinku ymmärrä tätä Huotari Hetta epäilystä siitä, että etteikö meillä olisi niinku Oulun kaupungin
rahojen sijoittamisessa tarkkaa ja harkittua seurantaa, joka tekee tämän säätiölain puitteissa. Kiitoksia, puheenjohtaja. Kiitos, ja valtuutettu Kuusisto, olkaa hyvä. Kiitos. Pieni lisäys edelliseen puheenvuoroon. Mä itse asiassa koen sillä tavalla, että mä olen pitkälti ajan samaa asiaa takaa kuin tässä aiemmin kuullut puheenvuorot tästä seurannasta ja vaikutusten arvioinnista ja tällaisesta. Ja se on tietenkin tärkeää, että näin iso hanke onnistuu ja että sillä on myös niitä todennettavia vaikutuksia. Se minun kommenttini tästä säätiön pestattavasta ammattitaidosta liittyy juuri tähän samaan, mikäpä voisi olla parempi tapa varmistaa niitä onnistuneita vaikutuksia kuin se, että hanke on oikeassa käsissä. Toisaalta haluan myöskin sanoa sen, että sitten kun tämän hankkeen vaikutuksia jonain päivänä arvioidaan sekä sen kestäessä että sitten jälkikäteen, niin se on laaja kokonaisuus asioita, joista jotkut eivät mittaudu euroissa. Silloin puhutaan kokonaisvaltaisesta elämänlaadusta, kaupungin viihtyvyydestä, kaikesta siitä, mitä me näillä päätöksillä pyrimme saamaan aikaan. Mehän emme pyri saamaan aikaan pelkästään euroja, vaan paljon muitakin asioita ja sellaisia, jotka parantavat ihmisten elämää monilla eri tasoilla. Ja tämä 2026, sitä edeltävä aika ja sen jälkeen tuleva aika, niin sillä on potentiaali saavuttaa hyötyjä ja onnellisuutta oululaisille monella tasolla. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Määttä, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut, on ollut ilo kuunnella tätä keskustelua siitä, että ainakin suurin osa on sitä mieltä, että tämä merkittävä hanke ja tämä pääomittaminen on todella tärkeä ja se on merkittävä elinvoimasatsaus koko kaupungille, mutta myös koko alueelle. Ja kuten hyvin valtuutettu Taupesäkkinen toi esille, niin se ei ole pelkästään kysymys elinvoimasta, vaan siitä, että miten kulttuuri luo sitä hyvinvointia. Ja tässä erityisesti katseeni kääntyy lapsiin, nuoriin ja ikäihmisiin ja muun muassa siihen hyvinvointivelkaan, mitä meillä on syntynyt. Valtuutettu Nikula taas sitten puhui todella tärkeästä aiheesta, eli siitä, miten me saadaan kaikki oululaiset tuntemaan omistajuutta tälle merkittävälle hankkeelle. Ja se on varmasti sellainen kysymys, jossa meillä jokaisella valtuutetulla ja jokaisella viranhaltijalla on myös merkittävä rooli. Miten me itse myös puhumme tästä merkittävästä satsauksesta? Mä oon täysin samaa mieltä siitä, että totta kai vaikutuksia voidaan seurata ja se tulee jo pelkästään säätiölain puitteissa, se tulee sillä niin kuin valtuutettu Kuusisto sanoi, niin sillä asiantuntemuksella, mitä me hankitaan siihen hallitukseen. Ja lopuksi haluan muistuttaa siitä, että silloin kaksi valtuustokautta sitten vuonna 2020 tehty päätös, niin se oli yksimielinen. Eli kaikki silloin siinä salissa istuneet puolueet tekivät yksimielisen päätöksen. Ja kaikki ne valtuustoryhmät sitoutuivat hankkeeseen ja tähän prosessiin. Ja sen takia olen aina silloin tällöin hämmästellytkin sitä, että minkälaisia ulostuloja kulttuuripääkaupunkihankkeeseen on tässä välimatkalla tullut, koska joko ei olla ymmärretty, mistä on päätetty, tai en tiedä, mistä tämä on johtunut. Mutta joka tapauksessa tämä on valtavan hieno päätös, ja itse asiassa todennäköisesti juurikin se yksimielinen päätös siivitti myös tähän voittoon, koska sillä on ollut merkitystä siinä arviointivaiheessa. Kiitos. Kiitos. Ja viimeinen puheenvuoro tähän asiakohtaan, valtuutettu Parkkinen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Laiva on lähtenyt liikkeelle, sitä on vaikea pysäyttää, eikä sitä voikaan pysäyttää. Ennen vanhaa
laivat tervattiin ja Oululla on ollut iso merkitys tuossa prosessissa. Oulu on tervaporvarikaupunki ja terva on yhtenä suurena osa-alueena tässä kulttuuripääkaupunkihakemuksessa ja hankkeessa. Näin ollen Oulua ei ehkä olisi olemassakaan, jos ei tervaa olisi. Ja niin kuin sanon, laiva on lähtenyt liikkeelle. Meidän tehtävä nyt tässä vaiheessa ei missään nimessä ole löydä jarruja ja airoja veteen seisauttaakseen veneen, vaan päinvastoin tehdä tästä mitä suurin tapahtuma tälle alueelle. Tämä on nimenomaan jokamieskulttuuria. Onhan meillä jokamiesoikeudetkin. Tästä ei ole tarkoitus tehdä korkeakulttuuria yksistään ja pelkästään, ja siitä meidän tulee valtuutettuna myöskin pitää huoli, että se pysyy siinä tasossa, miksi se on haettu ja millä mandaatilla me olemme sen saaneet. Mukana on myös maakunnan muita kuntia, ja muistaakseni myös Ruotsin puolelta on joitakin kuntia ja paikkakuntia mukana. Tässä on hyvä mahdollisuus tälle koko alueelle olla näkyvillä ja saada myöskin sitten sitä näkyvyyttä, toivottavasti myös vetovoimaa tälle alueelle. On erinomaista, että huolehditaan taloudesta, niin pitääkin tehdä, mutta tehdään se ilman riitaa, tehdään se sovussa ja pidetään me valtuutetut tämä laiva suunnassa. Kiitoksia. Kiitoksia ja asiakohta numero 4. Kaupunginhallituksen päätösehdotus on sivulla 11, joten keskustelu on päättynyt ja mennään päätösehdotuksen mukaisesti. Mennään asiakohtaan numero 5, Oulun duaalijohtamisjärjestelmä ja pormestarimallien vertailu. Ja strategiajohtaja Grundqvist, olkaa hyvä. Sanon tässä välissä, kun Kari-Pekka rientää tuonne omalle stakeelleen, niin kaikki se aineisto, mitä tästä on kerätty ja koottu, niin tullaan lähettämään valtuutetuille ja varavaltuutetuille, että voitte perehtyä aiheeseen huolellisesti ennen kuin tehdään päätöksiä sitten mahdollisesti ensi helmikuussa, mutta palaan siihen tuohon esityksen jälkeen. Arvoisat valtuutetut, käyn tässä tiiviisti läpi nyt asialistalla olevaa Oulun johtamisjärjestelmämallia ja sen vertailua pormestarimalleihin. Ja tässä saman asian liitteenä on myös vuonna 2019 valmistunut Oulun nykyisen duaalijohtamisjärjestelmän arviointiraportti, ja siinä on myös sitten liitemateriaalina taustatietoja myös muista kaupungeista. Tämä aihehan on sinällään varsin monta näkökulmaa sisältävä, ja se mitä tämä selvitys sisältää on nimenomaan sitä tehtävät, toimivalta, vastuun näkökulmaa, eli asioita käytännössä, mitä nimenomaan hallintosääntöön sitten kirjoitetaan ja mitä se niin kuin johtamisjärjestelmänä tarkoittaa. Se toinen näkökulma on siihen sitten se, että mitä ylipäätänsä on se toimintakulttuuri, valmistelukulttuuri, menettelytavat, mitkä ovat semmoisia käytänteitä. Ne on kaupungeissa hyvin erilaisia, siksi myös johtamisjärjestelmät ovat erilaisia. Ja kolmas elementti voisi sanoa, mikä kunnalliseen, varsinkin keskuskaupunkien johtamiseen kuuluu, niin on vahvasti tämä sidosryhmäyhteistyö, edunvalvonta, kasvava kansainvälinen yhteistyö, eli siinä on monenlaista elementtiä, mitkä tässä sitten liittyy yhteen. Muutama ihan avainkohta siitä, eli tätähän ohjaa kuntalaki, ja itse asiassa tämä laki on tullut just aika lailla tarkalleen 15 vuotta sitten voimaan, eli 2006 elokuussa on hyväksytty, jonka jälkeen on ollut mahdollista myös pormestarimalli. Ja se, mikä se Oulun malli sitten on tällä hetkellä, on itse asiassa tuossa näkyy 33 pykälän tummennettu kohta, eli on todettu myös se, että kuntalaissa, että muun muassa kunnanhallituksen puheenjohtaja ja lautakuntien puheenjohtajat voivat olla myös päätoimisia tai osa-aikaisina. Eli Oulussahan on nyt kolmatta valtuustokautta, mikä nyt alkaa, niin käytössä tällainen malli, ja tällä tarkoitetaan duaalijohtamisjärjestelmää, eli meillä on päätoiminen
kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja sitten kaupungin johtaja. Eli Oulussa ei ole puhdas kaupunginjohtajamalli, mikä on valtaosassa kunnissa ja erityisesti pienissä kunnissa. Tämä duaalijärjestelmä, eli että on vähintäänkin päätoiminen hallituksen puheenjohtaja, niin se on pikkuhiljaa tässä yleistynyt vuosien varrella. Ja se on oikeastaan keskeisin kohta tästä, eli mikä on Oulun duaalijärjestelmä. Sitten toinen asia, mikä liittyy se, että siis kunnanjohtaja, kaupunginjohtaja on nimenomaan virkasuhteessa kuntaan. Ja tähän virkaanhan liittyy muun muassa semmoinen keskeinen asia, että virassaan on kelpoisuusehdot, eli voidaan koulutukseen tai muuhun liitännäisiä asioita tuoda sitten, tai onkin siinä yhteydessä sitten, kun virkaan valitaan, ja virkasuhdehan voi olla toistaiseksi tai määräaikainen. Sitten valitettavasti taitaa olla vähän pientä tekstiä, mutta että keskeinen ero nyt on sitten se, että pormestari on luottamushenkilö. Ja tähän liittyy myös se, keskeisesti myös se, että se pormestarin luottamus mitataan aina valtuuston enemmistön, niin kuin kannatus pitää olla. Eli pormestarin voi käytännössä erottaa valtuuston enemmistöpäätöksellä aina se, jopa seuraavassa valtuuston kokouksessa. Näinhän ei ole käynyt, mutta se eroasi siinä määrin niin kuin sitten taas viran hoitamisessa, missä on sitten erityyppinen menettely, jos tällainen tulisi vastaan. Laki myös sanoo sillä lailla, että valtuusto voi päättää, että se on oltava kunnan valtuutettu. Ja tosiasiassa, jos katsotaan Suomessa isoja kaupunkia, niin näin on myös toimittu. Eli kyllä se valtuutettujen joukosta on sitten valittu. Suora pormestarinvaali ei ole Suomessa Suomen lain mukaan siten mahdollinen. Ja tämä pormestari on sinällään aika useallakin kohdalla määritelty. Mutta sitten kun mennään apulaispormestareihin, niin on todettu, että niitä voi olla, ei siis tarvitse olla, voi olla. Ja oikeastaan todetaan vain se, että ne tehtävät sitten määrätään hallintosäännössä. Eli laki ei ota apulaispormestareihin juurikaan kantaa, vaan se on sitten täällä laissa on sitten määritetty. Pormestarista on sitten enemmän. Eli keskeinen ero on luottamushenkilön rooli. No mikä se Oulun nykymalli sitten on käytännössä, miten se voi todentaa, niin hallintosäännössä on kolme kohtaa käytännössä, mistä sen sitten niin kuin näkee työjakona, mitä on, ja sitten vielä sitten on tuo palkkiokohta, missä on todettu sitten ne korvaukset, ja Oulu on sillä lailla ehkä hivenen poikkeaa vielä sitten siitä, että päätoimisia hallituksen puheenjohtajia Suomessa on jo selkeästi useammassa kunnassa, mutta myös meillä on ollut kolmen ison keskeisimmän lautakunnan puheenjohtajana osa-aikaisuus palkkiomallin kautta. Ja tähän sitten voidaan myös peilata sitten sitä pormestarimallia. Eli, ja sitten siihen liittyy myös se, että meillähän on lautakuntien puheenjohtajat sitten voineet osallistua myös sitten kaupunginhallituksen kokouksiin puheja läsnä oikeudellaan omissa asioissaan. Eli tämä on nykymalli. No sitten, miten tähän selvitykseen päädyttiin ja mikä nyt on tässä asialistalla. Viime valtuustokaudella jo todettiin tässä nykyisessäkin mallissa kehittämisen tarpeita toimintakäytänteisiin, sellaisia asioita, mitkä oikeastaan ei kaikki vaadi hallintosääntömuutosta, jotakin pieniä tarkistuksia on siihenkin tehty. Ja myös todettiin siitä, että käytiin alustavaa keskustelua myös pormestarikysymyksestä, ja todettiin se, että nyt tämä uusi kaupunginvaltuusto ottaa siihen sitten kantaa. Ja sen pohjatyöksi osana tätä viime valtuustokauden kehitysohjelmaa päädyttiin sitten siihen, että valmistellaan esimerkinomaiset vaihtoehdot, että jos Oulussa olisi pormestarimalli, minkälainen se voisi sitten olla. Ja sitten muutama kriittinen kohta liittyen nyt siihen tutkimus- ja arviointitietoon, mitä on muista kaupungeista. Tähän mennessä tullut Tamperehan on tosiaan ollut pisimpään ja nyt sitten Helsinki, Turku aloitti juuri, siitä ei vielä arviointitietoa ole, mutta on se todettu, että tähän muuttaa sinällään muun muassa kuntavaaleissa kampanjointia,
miten se pormestari valitaan, ja sitten aivan keskeinen kohta on sitten se ollut, että miten se poliittisten ryhmien välinen yhteistyö on sitten sen jälkeen järjestetty, ja miten tieto kulkee, kun pormestarimalliin on siirrytty. Myöskin arvioinneissa oikeastaan yhdistävä haastekohta on ollut tähän mennessä on apulaispormestarin rooli ja asema suhteessa viranhaltijaorganisaatioon. On nyt tullut sitten ihan myös suhteessa se pormestaristo ja pormestarinkin, apulaispormestarit ja pormestarin välilläkin, että miten se suhde sitten käytännössä toimivalta vastuu toimi. Toimikunta on myös kuullut asiantuntijoita. Nämä sisällöt perustuu käytännössä haastattelututkimuksiin, eli Riikka Moilanen on haastatellut pormestareita, tehnyt siitä sitten tutkimuksen, ja sitten Mikko Aaltonen on toiminut apulaiskaupungin pormestarina, niin toimikunta myös kuuli häntä. Ja todetaan myös se, että tämä ei ole siis kannanotto puolen tai toiseen tämä selvitys, vaan se on tietopaketti. Johon on sitten, tähän tietopakettiin on siis kuvattu 3 mallia. Ja myös on tullut tietoa muista kaupungeista, ja mitä on ollut, että noin 2 vuotta on se aika, mitä siihen valmisteluun on tarvittu, johtuen siitä hyvin monista näkökulmista, mitä tähän sitten liittyy, että pyritään ennakoimaan myös niitä vaikutuksia. Näistä selvityksistä voisi todeta se, mikä tieto on saatu, että noin 10 suurinta kaupunkia on jossain muodossa pohtinut, että onko pormestarimalli ajankohtainen tai kaupunginjohtajamalli, ja selvitykseen asti on sitten tosiaan mennyt Turku, ja sitten on Lahti, ja Lahtihan tosiaan sitten ihan loppumetreillä valtuusto sitten pysäytti valmistelun. Eli tällainen tilanne. Sitten vähän sitä näkökulmaa, sitä pormestarimallin piirteistä. Tämä on FCG:n kuvaa, koonti ja tämmöisistä niin kuin uskomuksista ja epäilyksistä, mitä pormestarimalliin liittyy. Ja tämähän tosiaan silloin siinä yhteydessä, kun sitä 2019 arviointiraporttia käsiteltiin, tämä on siitä materiaalista koottuna, mutta tämä kuvastaa varsin hyvin niitä ilmiöitä, mitä on sekä uskomuksia ja tai sitten epäilyksiä. Ja voi sanoa, että jos niitä kaikkia katsoo läpi ja on seurannut vaikka median keskustelua tai arviointiraportteja, kun tässä on lukenut muista kaupungeista, niin näitä kaikkia elementtejä löytyy jollain tavalla. Ja on haettu jotakin, ehkä saatu jotakin parempaan tai toiseen suuntaan. Ja ehkä semmoinen keskeisiä kohtia, jos muutamaa nostaa esimerkiksi tuolta ensimmäisestä yläkulmasta, että ulospäin kasvot selkeytyy, että kuka se on se kaupungin ykkösjohtaja. Toisaalta kuntavaaleissa tiedetään, että tämä pormestari ehdokkaisiin, niin kuin tämä äänestäminen tahtoo sitten keskittyä. Eli se vähän muuttaa sitten sitä asetelmaa. Toinen kysymys on sitten valtatasapaino. Se on aina, että ei vain tämä viranhaltija ja poliittinen johtaminen, vaan myös sitten se, että kun tulee tämmöisiä yksittäisiä henkilöitä ohjaamaan valmistelua, niin miten sitten valtuustohallitustasapaino siinä menee. Toki menee aina niin, että ainahan valtuuston enemmistöllä on sitten se, aina se viime kädessä valta ja samahan kaupungin hallituksessa, mutta se rooli, tasapaino saattaa hieman muuttua. Mutta tässä on tämmöisiä tosiaan huomioita ihan vain niin kuin pohdittavaksi, ja kyllä näitä sitten kun tosiaan seuraa, niin näitä kyllä tunnistaa, että näitä pitää sitten miettiä kunkin kaupungin omista lähtökohdista, mistä ollaan tulossa ja mitä halutaan sitten muutoksella parantaa. Raportista yksi esimerkki, kohta vähän toinenkin tehtävistä, mutta miten niitä on sitten verrattu? Ne on kirjoitettu esimerkinomaisesti hallintosääntömuotoon, miten se sitten kirjattaisiin. Ja tosiaan tässä on käytetty sitä Helsingin ja Tampereen mallia ja Lahtea sitten osin, mutta tosiaan Lahdessa se ei sitten mennyt päätöksentekoon. Ja jos ajatellaan nykyistä duaalimallia tosiaan, jos vielä pieni kertaus alusta, niin siis kaupunkijohtaja viranhaltija, jonka valitsee valtuusto, joka voi olla määräaikainen tai toistaiseksi, ja nykyisinhän meillä on määräaikainen kaupunginjohtajan virka. Jos duaalimallia kehitetään, niin tässä ei ole muutosta. Jos olisi yhden pormestarin malli, niin oikeastaan ainoa ero tuohon alempaan on se, että tosiaan alemmassa olisi sitten apulaispormestareita, tämä liittyy molempiin malleihin,
Eli se valittaisiin valtuutetuista enemmistövaalilla. Ja myös sitten, mitä katsoo näitä muita kaupunkia, niin pormestariehdokkaat ovat sitten etukäteen ilmoittautuneet ennen kuntavaaleja. Ja Tampereella oli ensimmäisenä vuosina myös kuntavaalien jälkeen käytiin se pormestariehdokkuulle asettaminen. Ja toimikausi tosiaan enintään 4 vuotta, eli valtuustokausi. Ja apulaispormestariehdokkaiden osalta tällä hetkellä on siis käytäntö kaupungeissa, että eivät asettaudu etukäteen systemaattisesti, mutta tosiaan tavoittelevat pormestarin paikkaa, mutta sitten jälkikäteen vaalien jälkeen sitten apulaispormestariehdokkaat on sitten nimetty. Eli tällä tavalla on niitä hallintosäännön näkökulmasta katsottu. No sitten esimerkki, mitä ne pormestarin tehtävät voisi olla. Ja keskeinen erohan tässä nyt on kaupunginjohtajan se, että pormestarilla on esittelyvaltaa, eli hän esittelee asioita kaupungin hallituksessa. Ja mitä ne keskeisimmät asiat ovat, niin ovat kaupunkistrategia, talousarvio ja sisäisen valvontaan liittyvät asiat. Lisäksi pormestari tai pormestaristo valmistelee pormestariohjelman, se on käytäntö, ja enemmistö valtuustosta sitten tulisi saada sen taakse. Ja pormestariohjelma ja strategia on monesti hyvin samansuuntaisia. Mitä muuta olennaista on sitten se, että mitä on tuolla hallintosääntöä katsoa muita kaupunkeja, niin on se, että se pormestari määrittelee valmistelun suuntaviivoja. Eli ohjaa sitä valmistelua sitten, että minkälaisen hallitukseen sitten tuodaan. Ja sitten on tämmöisiä sisäisen valvonnan ja hyvän hallintojohtamista vaan riskinhallinnan tämmöisiä tiettyjä virkavastuita. Yhtenä huomioon on myös tuo viimeinen kohta, eli mikä on pormestarin rooli, kun hän johtaa kaupungin elinkeinopolitiikkaa, työllisyyspolitiikkaa, korkeakoulupolitiikkaa. Tämä malli oli siellä Lahdessa kirjattuna. Tällä lailla ei ollut Helsingissä ja Tampereella, mutta siellä oli todettu tällainen tehtävä. Mutta tällä lailla niitä sitten pitää tehtävät ihan konkreettisesti jäsentää, että mitkä ovat tehtävät ja valta ja vastuu. Ja pormestarihan on sitten hallituksen puheenjohtajat. No apulaispormestarista sitten, miten se menee, ja jos muita kaupunkeja, niin sekä Turku että Tampere, Helsinki on silleen, että he ovat myös näiden keskeisten lautakuntien puheenjohtajia. Ja oikeastaan varsin lähellä meidän mallia, toki näissä kaupungissa ovat kokoaikaisia. Ja se, että mikä tässä on tuossa tummennettu, niin on se ero, että lautakunnan puheenjohtajalla tai apulaispormestarit voivat määritellä esiteltävin asioiden valmistelun suuntaviivoja toimialan johtajalle. Viranhaltijaorganisaatiotahan johtaa konsernijohtaja tai kansliapäällikkö muissa kaupungeissa. Se nyt täytyy muistaa tehtävältään laajempi kuin mikä Oulussa on käytössä konsernijohtajan hallintosäännössä todettu tehtävä. Se on vähän erityyppinen. Ja siihen liittyen nyt sitten se, että se konsernijohtaja on sitten alaisten viranhaltijoiden esimies. Eli apulaispormestari ei ole esimiesasemassa, mutta pormestari taas on sitten suhteessa apulaispormestareihin esimies. Eli tämä A-malli on se, mitä muissa kaupungeissa. No lisäksi toimikunta pohti toisenlaista mallia, ja se perustui siihen, että olisiko tämmöisiä poikkihallinnollisia teemoja, mitä apulaispormestarin vastuulla voisi olla. Eli he toimisivat kaupunginhallituksen varapuheenjohtajina, ja sitten olisi esimerkiksi asukkaiden hyvinvoinnin edistämisestä vastaava apulaispormestari, elinvoiman edistämisestä vastaava pormestari, ja näin poispäin. Ja muuten tehtävät olisi kuten tuossa äsken. Tässä tietenkin tulee se kysymys sitten siihen, että jos ajatellaan mitä tahansa meillä toimialaa, että onko se vastuujako sitten selkeä, pitää sitten arvioida. Että jos ajatellaan ensinnäkin, jos siellä on edelleen lautakuntien puheenjohtajat ja sitten on apulaispormestari, että jos on vähän samalla alueella, että miten se sitten menee. Miten se toimialajohtaja suhteessa apulaispormestarin, lautakunnan puheenjohtajaan tai sitten siihen esimiehen konsernijohtajaan. Eli tässä tämmöisiä kysymyksiä sitten tulee vastaan, että mitä pitää sitten arvioida. Tällaista mallia, P-mallia, ei ole Suomessa käytössä, mutta tätäkin on tosiaan toimikunta sitten tässä arvioinut. Ja lopuksi
totean tässä varsin tiivissä katsauksessa tuosta hallituksen päätösesityksen ja listatekstin osalta sen, että mikäli tähän pormestarimalliin päädyttäisiin, niin toimikunta suosittelee pormestarin ja kahden apulaispormestarin mallia, ja siihen on vaihtoehtoja. Ja muutoin näkemyksenä oli se, että on suositeltava jatkaa että nykyisellä duaalimallilla ja sen kehittämisellä. Sitten todettiin myös tämä sote-uudistuksen vaikutus, mikä siis on nyt toteutunut. Ja sitten jos tämä työllisyyden kuntakokeilu tulee kuntien lakisääteiseksi tehtäväksi, mikä nyt näyttäisi, että voisi tulla, niin tämä toki muuttaa sitten kaupungin tehtäväkenttää. Ja mikäli nämä toteutuu, niin tosiaan tämä selvitys on merkittävästi laajempi kuin vain tämä pormestarikysymys. Ja lopuksi oikeastaan toteaisin sen, että mistä voi ottaa mittaluokkaa, että jos nyt Oulun toimintamenot on noin 1,4 miljardia, se ehkä putoaa arviolta noin 700 miljoonaa. Jos katsotaan, että mitkä kaupungit tällä hetkellä on samassa kokoluokassa, niin se on niin kuin Kouvola, Pori suurin piirtein siinä haarukassa. Eli kun sitä organisaation koon näkökulmasta katsoo, niin siitä voi vähän ottaa niin kuin osviittaa. Toki tehtäväalue on se jatkossa eri, mutta että sen kokoluokan organisaatiosta on sitten kysymys. Puheenjohtaja, tässä lyhyesti. Kiitoksia ja aloitetaan keskustelu Oulun duaalijohtamisjärjestelmä ja pormestarimallien vertailu ja keskustelu alkaa. Ja valtuutettu Sirviö, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja ja suunnittelustrategiajohtaja Grundqvistin tästä viimeisestä kalvosta, niin on äärimmäisen hyvä kyllä jatkaa. Mä hieman koen puutteellisena tämän raportin ja syystä, että tämä on tehty alkuvuodesta, jolloin oli tämmöinen olettamus, että mikäli sote-uudistus toteutuu. Ja nythän se on todellakin toteutunut, ja mä näkisin, että sillä on kyllä äärimmäisen suuri merkitys, aivan niin kuin Kari-Pekka tässä totesikin, niin meidän tulevaan johtamisjärjestelmään. Onko se sitten jompikumpi näistä, ja mä pidän erittäin hienona sitä, että nyt tässä vaiheessa se päätöksenteko tästä asiasta siirtyy tuonne helmikuulle, jotta sitten valtuustoryhmät voivat aivan kaikessa rauhassa pohtia sitä uutta tilannetta. Mä hieman koen myöskin puutteellisena tässä raportissa sen, että tässä puhutaan kehittyvästä duaalimallista, mutta itse asiassa sitä kehittymistä ei tässä tämän raportin mukaisesti ole. Ja toimikunnan puheenjohtaja totesikin, että ajan puutteen vuoksi tämä niin sanottu kehittyvä duaalimalli on jäänyt sitten vähemmälle tarkastelulle. Tässä on monta liikkujaa, kuntakokeilun jääminen pysyväksi toiminnaksi ja sitten nyt tämä uusin tieto, että työllisyys- ja elinkeinopalvelut vuoden 2024 alusta näiden suunnitelmien mukaisesti siirtyisi myöskin kunnille. Niin mä luulen, että kaikki tällaiset tulee vaikuttamaan sitten meidän päätöksentekoon, että hyvä, että tässä tulee tämä niin sanottu aikalisä vielä ja me saamme ihan kaikessa rauhassa sitten ehkä valtuustoryhmissä ja ehkä sitten strategiajohtajan evästämänä niin vähän pitemmälle vietyjä suunnitelmia, että me pystytään aidosti vertailemaan sitä, millainen Oulu on, millainen tulevaisuuden kunta meillä on käsissä sen jälkeen, kun sosiaali- ja terveyspalvelut siirtyvät tuonne hyvinvointialueelle ja tulee näitä työllisyyspalvelujen muutoksia. Kiitoksia. Kiitoksia. Valtuutettu Raudas-Koski, olkaa hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Kari-Pekka Grundqvist hyvin toi esille tämän puheenjohtajatoimikunnan työn tuloksen, ja kun siellä itse asiassa ollaan mukana, niin työhän oli nimenomaan sitä, että se toimikunta ei todellakaan ottanut kantaa siihen, että pitäisikö pormestarimallin mennä vai jatketaanko nykyisellä duaalimallilla. Mutta tärkeää oli, että tuo työn tuloksena tämä duaalimalli on siellä mukana, pysyneelle mukana. Ja nyt onkin tärkeää ehkä pohtia sitä, että mitä lisäarvoa pormestarimalli voisi tuoda tähän nykyiseen duaalimalliin, jos siihen siirryttäisiin. Ja meidän ryhmä on sillä tavalla ollut kriittinen tähän pormestarimalliin, että eikö voida mennä sillä tavalla, että otetaan sitten
pormestarin mallin niitä piirteitä ja osioita, joita voidaan liittää tähän nykyiseen duaalimalliin, sillä tavalla kehittää tätä nykyistä mallia toimivammaksi, jos siihen tarvetta on, ja varmaan tarvetta löytyy. Nyt jos mietitään tämän pormestarin mallin kielteisiä puolia verrattuna tähän duaalimalliin ja nimenomaan kaupunginjohtajamalliin, niin silloin tämä pormestarin mallin on lyhytjänteinen. Se on periaatteessa menee niin, saattaa mennä niin, että joka 4 vuoden päästä pormestari vaihtuu, mutta kaupunginjohtaja ja duaalin mallissa tämä kausi ainakin kaupunginjohtajan osalta on sitten pitempi. Toki kaupunginhallituksen päätoiminen puheenjohtaja saattaa vaihtua, mutta eihän tuo ainakaan nyt ole vaihtunut. Se, että luottamushenkilön panosta päätöksenteossa ja asioiden valmistelussa on muuttunut nyt tämän duaalimallin kautta KH:n puheenjohtaja on päätoiminen ja 3 lautakunnan puheenjohtaja osa-aikaisen samoin kuin valtuuston puheenjohtaja on tällä hetkellä, tätä on voitu kuitenkin tässä duaalimallissakin lisätä aina hyvin tämän luottamushenkilöiden roolia kaupungin eri tehtävien ja päätöksenteon valmistelussa. Ja nyt toimikunnan puheenjohtaja Mirja Vehkaperä hieman yllätti Kalevan lausunnossaan, kun hän totesi tähän asiaan liittyen, että olisi erikoista, jos Oulussa ei jossain vaiheessa siirryttäisi pormestarimalliin ja Oulu olisi muiden joukossa kummajainen. Ja tuossa kun aamupäivällä oltiin seminaarissa ja kaupunginjohtaja omassa puheenvuorossa vertaili Oulua muun muassa Tampereeseen, niin keskustaryhmän puheenjohtaja Jukka Kolmonen käytti puheenvuoron, että ei pidä Oulua vertailla muihin, että Oulu voi tehdä ihan itsenäisesti päätöksiä. Ja toivon, että me voimme todellakin tehdä ihan itsenäisesti päätöksiä, emmekä muoti-ilmiömäisesti lähde muuta peesaamaan niitä paikkakuntia kaupunkeja, joissa pormestarin malliin on menty. Kiitoksia. Kiitoksia ja otetaan, kun mainitsin tuo kaupunginhallituksen puheenjohtaja Mirja Vehkaperä nimeltä tuossa, niin annetaan hänelle seuraava puheenvuoro. Olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Olemme johtamisjärjestelmän ytimessä, eli miten Oulua johdetaan sekä virkamies- että poliittisen toiminnan puolelta seuraavien kymmenien ja kymmenien vuosien aikana. Tätä ei tehdä siis 1 vaalikaudeksi eikä 2, vaan nyt olemme siis tien risteyksessä ja valitsemme sitten jomman kumman. Eli me olemme tottuneet nyt 3. kautta tähän nykyiseen duaalimalliin, jossa kaupunginjohtaja vastaa virkamiesvalmistelusta ja kaupungin hallituksen puheenjohtaja poliittisesta valmistelusta. Ja voin sanoa jonkun vuoden nyt tässä kokemuksella, että homma toimii. Ei siinä siis sinänsä mitään, mutta maailma muuttuu meidän ympärillä ja viittaus siitä, että olisimme kummajainen, niin viittaan siihen 6 suurimman kaupungin kuusikkokunta yhteistyöverkosto, jossa olemme mukana, joista 1/2 ovat nyt pormestarimalliin siirtyneet tai ovat useamman kauden jo olleet ja osassa vielä pohditaan. Ja siinä mielessä minusta on nyt hyvä pohtia tämän työryhmän työn pohjalta sitä, minkälainen pormestarimalli tai jos halutaan siirtyä pormestarimalliin, niin Ouluun sopisi. On siis tärkeää omalla tavallaan kyllä katsoa vähän sivupeiliä ja maailman muutosta ja murrosta ihan kansainvälisestikin, että miten johtamisjärjestelmät muuttuvat ja miten meidän yhteistyökumppanit toimii, mutta omalla tavallaan pidän tärkeänä, että meillä on itsenäinen päätös siitä, mitä teemme johtamisjärjestelmälle niin vahvasti omissa käsissämme. Ja odotan nyt innolla sitä, mitä valtuustoryhmien sisällä keskustellaan johtamisjärjestelmästä ja mitä me tulemme päättämään, mutta toivon myöskin, että,
että me valtuutetut hankimme kaikki tarvittava tieto siitä, mitä nämä johtamisjärjestelmä, duaalimalli ja myöskin pormestarimalli on, jotta me teemme sitten viisaasti tietoon pohjautuvat päätökset sitten ensi vuoden alkupuolella. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Pikkuaho, olkaa hyvä. Kiitoksia, puheenjohtaja. Itsekin haluan painottaa sitä, että me olemme äärimmäisen tärkeän asian äärellä, kun puhumme siitä, miten Oulua johdetaan. Olin tässä valmisteluelimessä kaupunginhallituspuheenjohtaja toimikunnassa mukana tätä selvitystyötä tässä tekemässä, ja me käytiin hyvin laajaa keskustelua ja perehdyttiin näihin asioihin. Minua on häirinnyt tämän prosessin aikana koko ajan se, että itse asiassa valtuutetut eivät ole olleet viime kaudella mitenkään innostuneita tai kovin kiinnostuneita tästä johtamisjärjestelmäkeskustelusta, mikä on. Se ei ole valtuuston ryhmissä saanut sellaista mielenkiintoa. Se on sielläkin käynyt kyllä viime kaudellakin, ja mä ymmärrän sen sillä, koska on ollut koko ajan se ajatus, että sitä ei viime kaudella tehdä päätöksiä, vaan se on tämän uuden valtuuston päätettävä asia, niin senkään takia se ehkä ei ole sillä tavalla kiinnostusta herättänyt, mutta toivoisin, että tässä nyt kun tätä lähdetään työstämään, niin me kaikki ymmärtäisimme, miten tärkeästä asiasta on kysymys. Ja vaikka Pirjo Sirviö totesi tuossa, että nyt me voimme tätä rauhassa lähteä työstämään, niin tässä ei ihan hirveästi ole aikaa. Puheenjohtajatoimikunnassa, valtuustoryhmien puheenjohtajatoimikunnassa tänään todellakin ehdotetaan sitä, että tämä päätökseen tulisi helmikuussa, mutta sitä ennen on paljon tässä tehtävää, ja kysynkin tai toivonkin, että meillä strategiajohtaja nyt tämän pystyisi kertomaan tässä valtuustolle, että millä tavalla tämä työskentely sitten käytännössä tulee valtuustoryhmiin, koska siellähän tämä pitää nyt käydä läpi. Kokoomuksella ei ole tässä vaiheessa kantaa, kumpi malli meillä pitäisi olla, ja me sovittiinkin, että siitähän ei aleta täällä edes keskustelemaan, vaikka Mikko kyllä vähän jo aloitteli sitä keskustelua näistä malleista, ehkä pikkusen sovitusta poiketen, mutta en käy itse tähän keskusteluun itse näiden mallien vertailun tai siinä, että jommankumman puolesta puhuisimme. Meillä on ryhmässä täysin kesken tämän käsittely, mutta viedään nyt sitten tosissaan hanketta eteenpäin, ja siihen totean, kun tällä kertaa on mainittu se Mirjan Lehti-juttu, niin se oli ainakin avaus siihen, että nyt herätään, että kantoja pitää alkaa muodostamaan. Kiitos. Kiitoksia, eli otsikon aihe oli tuo vertailu, ja siitä pidetään nyt kiinni, ja seuraava puheenvuoro, valtuutettu Hyvönen, olkaa hyvä. Arvon puheenjohtaja, meillä työterveyshuollossa hoidetaan ja kuunnellaan monenlaisten johtamistaitojen seuraamuksia, ja myös tutkimukset osoittaa, että hyvin monessa työyhteisössä tämä ilmapiirin ja työviihtyvyyden ja myös tuottavuuden ongelmat näyttää kulminoituvan johtamisen ongelmiin. Jos kaupungin keulakuvaksi valittava henkilö on lähtökohtaisesti usean eri tahon vastustama, vaikkapa puoluettaustansa vuoksi, niin johtamisen ongelmat on mahdollisia. Tähän asioiden hoitamista vaikeuttavaan ongelmaan on esimerkiksi Helsingin aiempi pormestari Vapaavuori törmännyt. Usein puolueet asettavat pormestariehdokkaaksi puolueensa näkyviä poliitikkoja, ääniharavia, jotka herättävät monenlaisia, myös ristiriitaisia tunteita, kuten tämänkin syksyn valtuustotyöskentelyssä on nyt näkynyt. Isompia ongelmia henkilökohtaisten ominaisuuksien suhteen yritysten johtajavalintojen yhteydessä pyritään välttämään myös psykologisella testauksella. Persoonallisuuden jotkin piirteet voivat vaikeuttaa tehtävän hoitamista hyvinkin voimakkaasti. Johtajaksi tulee valita vähintään riittävän pätevä, mieluiten hakijoista pätevin henkilö. Ja voitaisiin myös keskustella siitä,
Tulisiko puolueiden pormestariehdokkaiden pidättäytyä mittavammasta ulkopuolisesta vaalirahoituksesta, jotta eturistiriitoja ei ilmaantuisi pormestarin tehtävän hoitamisessa ja toimittaisiin nimenomaan Oulun kaupungin ja kaupunkilaisten hyväksi? Ison organisaation johtajan tehtävän toivoisin olevan voimassa pätevyysvaatimukset, oli sitten kyseessä duaalijärjestelmä, pormestari tai jokin muu malli. Valittavalla tulisi olla vankka johtamis- ja talousosaaminen, kielitaitoa sekä hyvät sosiaaliset taidot. Itse asun mieluummin kaupungissa, jota johtaa johtamisen asiantuntija. Johtamisjärjestelmän kehittämisessä toivon huomioitavan myös sen tosiasian, että kaupungin pienenevän budjetin myötä myös johtamisjärjestelmän kulujen tulisi mieluummin olla laskevia kuin nousevia. Kustannusten vertailua eri mallien välillä en löytänyt tässä käytettävissä olevasta selonteosta, ja tämän tiedon valtuusto varmastikin tarvitsisi päätöksentekoa varten. Ja siis jos pormestarimalli valitaan, niin toivon, että määritellään nämä pätevyysvaatimukset, jotka jokaisen pormestariehdokkaan tulee täyttää. Kun vaatimukset ovat tiedossa, jokaisella ehdokkaaksi haluavalla on mahdollisuus suorittaa soveltuvat hallinnon, johtamisen tai talouden opinnot ja kehittää myös kieli- ja sosiaalisia taitojaan. Mitä paremmin henkilöllä on nämä taidot hallussa, sitä hedelmällisempää on yhteistyö yli puoluerajojen ja kaikkien oululaisten parhaaksi. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Vuori, olkaa hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Tässä on ollut hyviä puheenvuoroja, joissa tuotu asioita tähän johtamisjärjestelmän kehittämiseen, josta yksi keskeinen on se, että meillä on isoja muutoksia käynnissä. Ja kuitenkin halutaan muistaakseni helmikuulle nyt saada tämä asia päätettyä, että mihin suuntaan lähdetään kehittämään. Että aikataulu on kyllä varsin tiukka, mutta nimenomaan pitää huomioida nämä muutokset, että muutenhan näitä ei kannata tehdä. Mutta kun ajatellaan tätä pormestarimallia, niin minusta huomionarvoista on se, että suuri yleisö vertaa tätä maailmalla oleviin pormestareihin. Sen lisäksi, että tietenkin kotimaan muutaman kaupungin pormestarit huomioidaan, niin muualla maailmassa käsittääkseni, vaikkapa Keski-Euroopassa, pormestarimalli on suuresti käytetty, mutta valinta tapahtuu suoralla kansanvaalilla. Että onko asia tällä tavoin? Ja sitten toinen tähän liittyvä asia on, että kun olette varmaan ministeriöihin olleet yhteydessä tämän asian suhteen, niin onko siellä minkäänlaista lakivalmistelua tällaisen suoran kansanvaalin käyttöön ottamisesta? Tällaista kysyisin. Kiitokset. Kiitoksia ja johtaja Grundqvist, olkaa hyvä. Kiitoksia. Tässä tuli monta jo sellaista puheenvuoroa, mikä kuvastaa tätä johtamisjärjestelmän monia näkökulmia. Valtaosa oli itse asiassa kommentteja, huomioita, oikeastaan pari varsinaista kysymystä ja toinen liittyy tähän valmistelun toteutukseen. Niin kyllä ensimmäinen kohta varmasti, mitä pitäisi poliittisten ryhmien sopia ja käydä läpi, niin mitä tavoitteita asetetaan ja mihinkä haetaan niin kuin muutosta. Ja tässä tulee esimerkiksi semmoisia kysymyksiä, että mitä joudutaan pohtimaan, että miten tätä valtatasapainoa olisi eduksi, onko sitä syytä muuttaa, mikä on niin kuin selkeä, mikä palvelee sitä toimintaympäristöä ja kaupungin tavoitteita, vaalit esimerkiksi, miten se sitten menisi. Eli tässä on semmoisia syvennyttäviä kysymyksiä ja ne tavoitteet ja asetanta on oikeastaan se ensimmäinen asia. Toinen asia on sitten, oikeastaan tuli kysymys esimerkiksi pätevyysvaatimuksista ja tässä on paljon sellaisia asioita, mitä voidaan sopia. Eli valtuusto voi sopia, että näin toimitaan ja toinen esimerkki on siitä, että valitaan valtuutettujen joukosta ja näinhän se ei välttämättä tarvitse olla. Että sehän voi olla kuka tahansa vaalikelpoinen Suomessa myöskin, lakihan sen mahdollistaa, mutta että näkökulma siihen. Eli ja sitten ihan konkreettinen kysymys tuosta suorasta vaalista, niin ei ole tiedossa, että nyt lakia, kuntalakia oltaisiin tältä osin Suomessa muuttamassa, että tällä nykyisellä lailla se tietämys, mikä on, niin ollaan etenemässä, että tällä valtuutetuista, että kunnan valtuusto siis käytännössä valitsee pormestarin. Että tässä oikeastaan lyhykäisyydessä varsinaisiin kysymyksiin. Kiitoksia. Mennään eteenpäin ja valtuutettu Hetta, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Hyvää keskustelua. Ja eräs tuommoinen
tai on ollut tässä jo pitemmän aikaa tuommoinen pieni pulma, eli pormestarin virkavastuu ja sitten apulaspormestareiden ja heidän alaisten virkavastuukysymykset. Ja kuka niitä seuraa sitten? Ja tuossa oli semmoinen se minun kysymys. Loput on sitten vähän tämmöisiä ajatuksia. Eli mallihan periaatteessa tuo ainakin tämmöisenä, jos se menee, niin tuo vaalivoittajalle sen pestin tai sen mahdollisuuden, joka on aika iso. Ja joten jännähän se on nähdä tietenkin tulevaisuudessa, minne suuntaan tämä keskustelu tässä menee. Ja on tosiaan, nythän se on alkanut, että ei tuossa vaalien aikaa juurikaan ollut kukaan juurikaan mitään mieltä. Ja sitten tosiaan, mulla oli tuo sama juttu, mitä Hyvönen tuossa just toi esille, eli tämä pätevyysjuttu. Se on kyllä yksi tärkeimmistä asioista sitten kanssa, että se kyllä pitää ottaa huomioon siinä, jos tämmöiseen malliin ollaan tässä menossa. Itsellä nyt ei ole kyllä kantaa vielä tähän. Kiitoksia. Valtuutettu Anne Huotari, olkaa hyvä. Kiitoksia, arvostettu puheenjohtaja. Minusta valtuutettu Hyvönen toi kyllä hyvin tärkeitä asioita esille, että on niin kuin tosi iso ongelma, jos sitten alkaa heti niitä ristiriitoja tulemaan, niin se vaikuttaa koko kaupungin toimintaan. Ja Helsingissähän tämä on osittain näkynytkin, ja entinen pormestari Vapaavuori on niistä myöskin avoimesti puhunut. Ja minusta olisi aika hyvä, että Vapaavuorta kuultaisiin nyt tästä, että miten se on toiminut siellä Helsingissä. Helsinki on kuitenkin tässä pari kertaa isompi kuin Oulu, mutta kuitenkin sieltä voidaan niin kuin joissakin asioissa ottaa mallia. Sen sijaan hallintoa ei kyllä pormestarimallilla pitäisi lisätä missään nimessä. Helsingissä juuri valitulle pormestari Vartiaiselle on palkattu 8 avustajaa, jotka eivät ole virkavastuussa toimivia henkilöitä. Vapaavuorilla heitä oli 9. En tiedä, paljonko apulaispormestareilla on näitä ilman virkavastuuta olevia avustajia. Eli nyt tämä ainakin pitäisi selvittää nyt tässä jatkoselvityksessä, että ovatko nämä pormestarit ja apulaispormestarit sitten sellaisia, että he toimivat yksin vai pitääkö heille olla avustajakaarti siihen lisäksi. Ja kansahan ei voi valita pormestaria, vaikka sellainen kuva sitten vaaleissa annetaan, niin ainakin se Helsingissä on mennyt siihen suuntaan. Mitä Sirviö nosti esille, nämä isot muutokset, muun muassa tämä työllisyyspalveluiden siirto, niin joka tapauksessa kumpaa mallia tahansa tässä edistettäisiin, niin joka tapauksessa pitäisi niin kuin miettiä tämä, että voiko business Oululla, Oulun liikelaitoksena enää toimia niin laajassa toiminnassa kuin TE-palveluiden siirto, sekä työllisyyspalvelut että yrityspalvelut siirtyisivät kaupungin hoidettavaksi, niin minusta silloin pitäisi muuttaa hallintokunnaksi ja lautakunta sinne myöskin työskentelemään, että ei enää jatkettaisi liikelaitoksena, jos päädyttäisiin siihen, että työllisyyspalvelut olisivat jatkossakin vielä Business Oululla. Eli jatkotyöskentelyä tässä kyllä riittää, mutta ei hallintoa lisää, kun talous tuntuu olevan niin tiukilla. Kiitos. Kiitoksia. Yleensä me ei olla käytetty tätä repliikkipuheenvuoroa, mutta tehdään nyt poikkeus. Eli 1 minuutti, repliikki, valtuutettu Sirviö, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, ei tarvitse niinkään pitkään, mutta mä vaan haluan replikoida sitä, että jos te ajattelette meidän Oulun duaalimallia, niin kuinka paljon se eroaa pormestarin mallista, että meillä valitaan kaupunginhallituksen puheenjohtaja, joka on päätoiminen ja täysin poliittisella statuksella. Kiitos. Kiitoksia. Valtuutettu Nikula, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Niin kuin kuullaan puheenvuorosta, niin ollaan taas kerran ison ja kauaskantoisen ratkaisu äärellä tässä salissa ja tällä porukalla. Asia vaatii kyllä perehtymistä ainakin omalta kohdalta edelleen hyvinkin paljon. Ja yhtenä kohtana, että jotain
niin kuin muutoksella pitäisi aina saada jotakin uutta ja parempaa. Tuo aikataulu nyt on tässä oikeastaan tänään mulle niin kuin tarkentunut vasta, että se meillä on kuitenkin tuon verran aikaa muodostaa niitä kantoja. Hyvä näin. Sitten ihan semmoinen kysymys. Onko äänestysaktiivisuus noussut pormestarimallin seurauksena? Yleisesti kuntavaalis äänestysaktiivisuus on koko ajan laskenut ja ollut hyvinkin alhainen. Niin onko sillä saatu virkeyttä siihen niin kuin kuntalaiset enempi liikkeelle? Sitten oikeastaan vielä tämmöinen pohdinta tuohon nykyiseen duaalimalliin. Muistan nuoruudestakin jopa tämmöisen asian, että EU:n alkutaipaleella tämmöinen kahden lautasen malli koettiin Suomesta nimenomaan aika haastavana. Niin onko tässä nykyisessä duaalimallissa välillä vähän samanlaisia piirteitä? Siinäkin kysymysmerkki lopussa. Sitten oikeastaan tuohon, mitä Hyvönen, valtuutettu Hyvönen nosti, niin eihän pormestarimallissakaan kaupunki jäisi kuitenkaan ihan kokonaan poliittisen niin kuin, tason haltuun, että edelleen viranhaltijoita on korkealle asti ja toisaalta myös meillä on esimerkiksi valtioneuvosto, joka koostuu ministereistä, niin heillä ei tietääkseni ole valitaan vaaleilla eikä ole, tai heitä ei valita vaaleilla, mutta vaalien kautta yleensä henkilöt sinne tulee eikä ole sitten tämmöisiä tutkintopätevyyksiä, että sitäkin sietää varmaan niin kuin kuitenkin pohtia, että mitkä ne vaatimukset missäkin kohtaa on. Kiitos. Kiitoksia. Seuraavan puheenvuoron aikana viimeiset puheenvuoropyynnöt tähän asiakohtaan. Valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, olipa mukava kuulla, kun tuo valtuutettu Raudaskoski oikein nimeltä mainitti minut, että me ollaan jälleen samaa mieltä niin kuin monista muistakin asioista, että niin tämän päätöksen Oulu voi tehdä täysin itsenäisesti ilman sitä, että niin sitä välttämättä tarvii muita seurata. Sitten samalla niin ajattelin sitä, että kyllä me aika kauankin ollaan niin kuin tätä pohdiskeltu, mutta se, että sitä ei ole kovin aktiivisesti pohdiskeltu, nimittäin viime valtuustokautta edeltänyt valtuusto niin tätä ja pohti. Ja sitten se, että viime valtuustokauden alkupuolella taittiin tehdä päätös siitä, että niin me ei, se mennyt valtuusto ei tätä tee. Sitten se, että niin keskustallakaan muuten ei ole ollenkaan kantaa vielä tähän, että mihinkä päin lähdetään, niin kuin ei varmasti millään muullakaan puolueella ole. Ja tuosta kuuntelin tuon valtuutettu Hyvösen puheenvuoron, ja se oli minusta mielenkiintoinen, ja siinä oli monta hyvin mielenkiintoista asiaa nostettu esille, muun muassa tämä ristiriita, mitä saattaa tulla pormestarista, että sitä jotkut poliittiset tahot voivat hyvin vastustaakin, ja sitten palaan myöhemmin sitten tuohon asiaan, mutta siinä oli hyvin, hyvin monta varteutettavaa asiaa esillä. Sote vaikuttaa myös tähän meidän asiaan, joka valtuutettu Sirviö tuossa alussa otti esille. Molemmat mallit ovat niitä kyllä, joihin meidän kannattaa kyllä olla tällä hetkellä hyvinkin avoimella mielellä suhtaantua ja hakea nimenomaan sitä, että, että se olisi juuri tämä Oulun malli sekä duaalimallissa että pormestarimallissa molemmissa, niin sekä myönteisiä että kielteisiä puolia ja semmoinen plus-miinus-analyysi olisi varmasti hyvä tehdäkin sitä, että me niitä voitaisiin sitten aidosti jokainen omissa poliittisissa ryhmissä pohtia ja sitten tehdä siihen lopulta niin kannanotto. Yksi asia, jota itse olen leikkinyt sen asian kanssa, niin että voisi olla esimerkiksi niin, että on yksi tai on varsinainen pormestari ja kaksi apulaispormestaria, jotka voisivat olla esimerkiksi suurimman puolueen, niin henkilö olisi pormestarina ja sitten toisen ja kolmanneksi suurimman puolueen niin kaverit sitten apulaispormestareita ja myös sitten niin, että niin se voisi nopeuttaa päätöksentekoa. Edellinen valtuustokausi oli aika,
aika heikko siltä osilta, mutta tämä saattaa parantua. Aika jo, kiitoksia. Kiitoksia. Ja Mauno Murtoniemi, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tässä on kyse siitä, että tämmöistä valtaa siirrettäisiin, keskitettäisiin yksittäisiin etupäässä yhdelle henkilölle. Ja kyllä historian kokemukset on aika huonoja, jos katsoo, että miten yksittäiset henkilöt käyttää sitten valtaa. Tämmöisten viisaustutkijoiden mukaanhan siis viisaus on aika harvinainen piirre ihmisissä, että aika harvat ihmiset pystyvät siis kokonaisvaltaisesti katsomaan asioita. Ja jos lähtökohta on se, että ihmiset on lähtökohtaisesti siis itsekeskeisiä ja rajoittuneita katsannoissa, niin eikö se olisi parempi malli, että olisi tämmöisiä rajoittuneita henkilöitä tekemässä päätöksiä. Ne päätökset olisivat joka tapauksessa silloin siedettäviä. Mä en pidä tutkintoa siis merkkinä tämmöistä viisaudesta, enkä myöskään sitä, että sillä kyseellä henkilöllä sattuu olemaan tietyn puolueen jäsenkirja, joka siihen vaaditaan sitten siihen pormestaripaikkaan. Entinen sisäministeri Häkämies varoitteli tuossa talvella tämmöisistä pormestarimalleista, että hän esitti, että kannattaisi painaa jarrua, että tämä malli siis politisoi ja lisäksi siihen on hyvin vaikea löytää ehdolle ja jopa, että se vielä valittaisi hyviä henkilöitä. Mä en tiedä sitten näistä ihan tämmöisen kustannuslaskelmista. Niitä on vertailuja tehty, mutta eikö Helsingissäkin taitaa olla jo, onko se jotain 16 000 euron paikkeilla pormestarin kuukausi ansiot. Ja jos ajattelee tämmöinen meidän malli, jossa kaupungin hallituksen puheenjohtajalla on noin 5000 euron kuukausikorvaus, niin jos se hyppäisi tämmöinen palkkataso 3 kertaa suuremmaksi, niin eikö siinä sitten täytyisi tehdä myös 3 kertaa pitempää työpäivää? Eli jos on 8 tuntia, niin 24 tuntia, mä tein sitten, miten sinä sinne tunnit oikein jakaisi. Mutta tämmöisiä ajatuksia, kyllä mä huonona pidän tämmöistä mallia. Että kyllähän tässä meidän länsimaisessa demokratiassa puutteensa on, mutta mä tämmöiseen, jotenkin tämmöiseen toimitusjohtajamalliin uskon, että se tuo tähän ratkaisua. Kiitos. Kiitoksia. Valtuutettu Kissner, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tässä on käyty jo hyvää keskustelua ja en lähde toistamaan kysymyksiä ja ajatuksia, joita minulla oli, mutta ne olikin jo mainittu toisissa puheenvuoroissa. Eli muutama kysymys tässä vaan. On sanottu, että pormestari valittaisiin valtuustokaudeksi, mutta onko sitä määritelty, montako valtuustokautta sama henkilö voi toimia pormestarina, että montako valtuustokautta peräkkäin, ja jos ei ole määritelty, niin tämähän pitäisi tietenkin sitten selvitellä. Ja painotan tämän pormestarimallin kustannuksia. Tässä ei oltu eritelty näitä eri mallien kustannuksia, ja ne on kyllä arvioitava ja selvitettävä tarkasti ja ilmoitettava meille valtuustolle tarkasti ennen päätöksentekoa, ennen kuin voitaisiin edes tehdä päätöstä suuntaan tai toiseen, että tässä taloudellisessa tilanteessa näen erittäin tärkeänä, että nämä taloudelliset selvitykset tehdään. Ja kysynkin, että milloin tämmöiset selvitykset voitaisiin meille valtuustolle esitellä. Ja muutenkin toivon, että tästä selvittelystä ja työskentelystä saataisiin ikään kuin väliaikatietoja ennen lopullista päätöksentekoa, että joko seminaarin muodossa tai jollakin muulla tavalla sitten vähän väliaikatietoja näiden eri mallien työskentelystä. Kiitoksia. Kiitoksia, ja tähän asiakohtaan käyttää viimeisen puheenvuoron Onen edustaja Akseli Könges. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvovaltuutetut, virkamiehet. Ensinnäkin pahoittelut, että menen aluksi hieman asian vierestä, mutta kiitoksia erittäin paljon hallintosäännön uudistuksesta ja siitä, että on mahdollista meille onelaisten päästä tänne edustamaan lapsia ja nuoria. Onelle
keskeinen asia on osallisuus, ja osallisuus on ehkä se syy, miksi me halutaan täällä valtuustossa olla. Ja ensinnäkin, kun me täällä käsitellään tätä pormestaria duaalimallia, ja vähän aluksi vaikutti vähän ehkä abstraktilta asialtakin mulle, mutta sitten mä tajusin, että tähän asiaan liittyy erittäin keskenäisesti se, miksi mäkin täällä valtuustossa olen tänään, ja se on osallisuus. Ja kun tässä nyt puhutaan tästä mallien välisistä eroista, ja keskustellaan erittäin paljon näkemyksiä poliitikkojen ja virkamiesten suhteen, ja sekin on kyllä erittäin olennaista, että teitähän tämä mallin uudistaminen, tai jos uudistusta tehdään, niin koskettaa erittäin paljon. Mutta on myös mun mielestä erittäin tärkeää, että tässä prosessissa kuullaan myös keskivertokansalaisia, kuntalaisia, oululaisia, jotta me voidaan varmistaa se, että tämä malli, joka tulee, on erittäin mieluisa myös oululaisille. Oli mainiota, että tässä näytetyssä vertailussa oltiin pohdittu näitä mallien eroja myös keskiverto oululaisen näkökulmasta, ja tätä mä kaipaisin ehkä vielä enemmän, ja pyytäisin, että tätä mallia pohdittaessa otettaisiin myös huomioon keskiverto kansalaisen ja toki myös nuoren näkökulma. Kiitoksia. Kiitoksia, ja nyt vastauksia. Johtaja Grundqvist, olkaa hyvä. Kiitoksia. Tässä seuraavana oli oikeastaan, mitä minulla listassa oli, tästä virkavastuuasiasta. Ja nythän lähtökohtaisesti hän pormestari siis on, tai apulaispormestari on luottamushenkilö, ja virkavastuulla sitten on viranhaltija, joka on viranhaltijan laki, eli silloin on niin kuin virkavastuulla työntekijä, eli kaupunginjohtaja on aina viranhaltija. Eli siitä näkökulmasta ei se virkavastuu ole, mutta toki sitten kun hallintosäännössä annetaan tehtäviä, ja ehkä konkreettisin esimerkki on talousarvion valmistelun ohjaus ja esittäminen ja siitä niin kuin vastuun kantaminen. Ja jos katsoo tätä arviointiraporttia, niin sekä pormestari, mutta myös apulaispormestarin osalta, miksi se lautakunta, niin sanottu, että lautakunnan puheenjohtajuuden kautta se malli on, niin on nimenomaan, että on kasvot myös sitten talousarvion vastuun kantamiselle ja sen esittämiselle, mutta se perustuu nimenomaan siihen luottamushenkilöasemaan, eli se vastuu realisoituu valtuuston luottamuksena, enemmistön luottamuksena sitten, että onko asiat hoidettu niin kuin pitää, eli sillä lailla se eroaa. No sitten tuli tuossa repliikkipuheenvuorossa oikeastaan, että miten se duaalimalli ja pormestarimalli oikeastaan eroaa, että nehän lähestyy jo toisiaan, ja se yksi keskeinen ero on siinä, että pormestarimallissa siis hallituksen puheenjohtajalla on esittelytoimivaltaa, kun meillä kaupunginhallituksen puheenjohtaja ei lähtökohtaisesti esittele kuin tietyissä poikkeustilanteissa, jos on jäävyystilanne, niin voi näitä tulla. Ja jos katsotaan hallintosäännön näkökulmasta, niin meillähän on määritelty hallituksen puheenjohtajan tehtävät, kaupunginjohtajan tehtävät ja myös itse asiassa konserninjohtajalle tehtäviä. Ja sitten on tietenkin näitä käytännön muita työnjakoasioita, mitkä ei liity tähän toimivaltaan, niin sitten on aina käytännössä sitten muutoin sovittu. Sitten oli tästä oikeastaan arvioinnista, miten tätä voi tehdä, ja oikeastaan oli ihan hyvä nostaa nimenomaan sellaista plus-miinus-analyysiä, ja jos siihen vielä painokertoimet sitten ottaa asioille, ja toteaisin sen, niin kuin mitä muistakin kaupungeissa, että tässähän ei ole semmoista oikeaa vastausta, yhtä oikeaa vastausta, vaan se on aina, mistä ollaan tulossa ja mihin halutaan mennä, niin sen pohjalta se arviointityö, ja se on varmasti syytä huolella tehdä. Siksi se on se 2 vuotta mennyt monissa kaupungeissa sitä aikaa, kun on sitten ihan alusta lähdetty. Toki me ollaan lähdetty jo liikkeelle Oulussa, että vähän ehkä nopeammin voidaan sitten kyllä edetä. Sitten oli ihan kysymys siitä, että kuinka monta kautta pormestari voi istua, niin kyllä pormestari valitaan aina enintään valtuustokaudeksi. Ja toki jos seuraavissa vaaleissa sitten kannatusta on ja valtuustoenemmistö valitsee, niin pormestari voi jatkaa toisenkin kauden. Tämänhetkinen kokemushan on isoissa kaupungeissa, että pormestari on aina vaihtunut. Ja taas on pieniä kuntia, siellä on Tuusula, olikohan tuossa Puolanka, tämmöisiä yksittäisiä, niin on sitten saattanut pysyä pitempäänkin, mutta toimintaympäristö on erilainen. Se kustannusten arviointi, niin panin tuohon muistiin, niin otetaan se siihen työlistalle, katsotaan sopiva ajankohta siihen. Tällaista vertailua siis ei ole tehty. Siinä 2019 selvityksen raportin lopussa on vähän suuntaa antavaa tietoa, että mitä on palkkiot eri kaupungeissa, myös apulaispormestareilla ja pormestareilla. Ja toki täytyy muistaa, että he ovat sitten kokoaikaisia, että jos vaikka apulaispormestari olisikin sitten osa-aikainen, niin tokihan se olisi palkkio sitten toinen, mutta
ennen kuin se selvitys valmistuu, niin siitä voi vähän saada niin kuin osvittaa, että mikä se on. Ja siellä on myös Oulun tiedot, tämänhetkiset tiedot. Näin. Ja oikeastaan tässä puheenjohtaja lyhyesti vastaukset. Kiitoksia. Käytiin keskustelua tuolla valtuustoryhmien puheenjohtajatoimikunnassa noin kello 15 jälkeen ja tästä samasta aiheesta kohtuullisen perusteellisesti ja tultiin myös semmoiseen tulokseen siinä sitten. Meillä on tässä tänä päivänä kaupunginhallituksen päätösehdotus on merkitään tiedoksi, mutta niin sen lisäksi niin yksimielisellä valtuustoryhmien puheenjohtajien esityksellä esitetään tässä hetkessä niin, että niin päätös tehdään tuosta kaupungin johtamisjärjestelmästä, johtamismallista tehdään helmikuun kaupunginvaltuuston kokouksessa ja muistelen, että se on 29. päivä helmikuuta ja peruste on se, että jäisi kaikille valtuutetulle reilusti aikaa perehtyä aiheeseen ja myös strategiajohtaja Rundqvist pääsisi myös kertomaan tuota tietoa ja asiaa sitten ne ryhmiin huolella. Sopiiko kaikille yksimielisesti tuo, että kirjataan myös tiedoksi lisäksi, niin että johtamisjärjestelmästä tehdään päätös helmikuussa 2022. Ainakin kolme ihmistä nyökkäili, eli tämä on esitetty, laitettu tuonne päätökseen mukaan. Asia loppuun käsitelty ja mennään asiakohtaan numero 6. Edustajien valinta Pohjois-Pohjanmaan liiton kuntien edustajien kokoukseen 4.10.2021 ja valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, esitän Pohjois-Pohjanmaan liiton edustajien kokoukseen Oulusta 30 edustajaa, Merja Rasinkangas ja hänelle varalle Pekka Aittakumpu, Anna-Kaisa Lepistö ja varalle Eeva-Maria Parkkinen, Risto Päkkilä ja varalle Susanna Kisner, Olli Heikkilä ja varalle Jukka Kolmonen, Suvi Helanen ja varalle Anneli Näppä, Eveliina Leskelä ja varalle Pekka Kainua, Jorma Leskelä ja varalle Mirja Vehkaperä, Marja-Leena Kemppainen ja varalle Matti Matin Heikki, Mari-Leena Talvitie varalle Janne Heikkinen, Juha Hänninen varalle Paavo Koho, Jari Laru varalle Jarmo Husso, Niilo Heinonen varalle Mikko Merihaara, Erika Taube-Säkkinen varalle Hanna Haipus, Hanne-Mari Juntunen varalle Sami Pikkuaho, Pekka Hetta varalle Jukka Huotari, Saija Hyvönen varalle Jenna Simula, Jani Törmi varalle Juha Richter, Anna Koskela varalle Olli Immonen, Anne Huotari ja varalle Mauno Murtoniemi, Jessi Jokelainen ja varalle Mikko Raudaskoski, Mikko Viitanen, varalle Hanna Sarkkinen, Paavo J. Heinonen, varalle Martti Korhonen, Susa Vikeväkorva, varalle Jenni Pitko, Jamal Avad, varalle Aino-Kaisa Manninen, Paula Himanen, varalle Jaakko Kuusisto, Liisa Väisänen, varalle Henna Määttä, Tytti Tuppurainen, varalle Miina-Anniina Heiskanen, Pirjo Sirviö, varalle Pia Hiltunen, Joni Meriläinen, varalle Rauno Hekkala, Kaarina Torro, varalle Tanja Tiainen. Kiitoksia ja ei enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuutettu Kolmosen esitys on tullut päätöksyksi ja lista näkyy siinä seinällä. Eli tämä tulee
lopulliseksi päätökseksi ja asia loppuun käsitelty ja nämä henkilöt valittu. Pohjois-Pohjanmaan liiton kuntien edustajien kokoukseen 4.10.2021 ja asia loppuun käsitelty ja mennään asiakohtaan numero 7. Asemakaavan muutos, ensimmäinen kaupunginosa, Aleksanterin katu 15 ja päätösehdotus on sivulla 20. Keskustelu alkaa. Ei pyydettyjä vuoroa, joten keskustelu päättyy ja menee kaupunginhallituksen päätösehdotuksen mukaisesti. Mennään asiakohtaan numero 8, asemakaava ja tonttijako. Auki puhutaan kaupungin osaa ja puhutaan Huvipolku, Rippalantie, Martinniemen tie ja päätösehdotus on sivulla 23. Keskustelu alkaa. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy päätösehdotuksen mukaisesti. Mennään asiakohtaan numero 9, joulukuu 2020, kesäkuun 2021. Väliset valtuustoaloitteet sekä aikaisemmat käsittelemättömät valtuustoaloitteet ja merkitään tiedoksi ja keskustelu alkaa. Olkaa hyvä. Saatko Murtoniemen mikrofonin päälle, niin saadaan myös tuonne suureen. No kokeillaanpa uudestaan, kiitos. Niin siellä on pari aloitetta ja siellä on sukunimeni kirjoitettu väärin. Kyllä mä tunnistan ne omiksi ne aloitteet, mutta voisiko ne korjata? Vai jätetäänkö entisilleen? Sihteeri, olkaa hyvä. Semmoinen numero 79267927, niin jos sieltä sukunimeä vähän muuttaisi, silloin mäki loppuinen, jos siihen panisi niemi loppuisin. Ei se nyt paha mukaan ole, mutta kuitenkin. Totta kai kirjoitusvirheet korjataan. Kiitos. Selvä. Ei ja merkitään tiedoksia. Korjattuna Murtoniemen sukunimi oikein. Mennään asiakohtaan numero 9, joulukuu. Anteeksi, oliko puheenvuoron pyyntö? Sillä Suvi Helanen, olkaa hyvä. Joo. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kiinnitin vain huomiota, että osassa aloitteista oli aika pitkä aika siihen, että ne ovat edelleen valmistelussa tai näin, niin niihin ilmeisesti löytyy sitten perustellut syyt, että näin on käynyt. Muistan, että edellisellä valtuustokaudella ja sitä edelliselläkin on ollut tästä puhetta, että pyritään mahdollisimman lyhyt tai niin kuin nopeaan käsittelyyn niissä tai sitten niistä tulee selitys, että miksi ne ovat viipyneet sitten niin kauan. Halutaanko selvittää ja perustella tähän hetkeen kaupungin ylijohto? Kaupunginjohtaja, olkaa hyvä. Niin arvoisa puheenjohtaja, kiinnitämme tähän nyt huomiota. Yleensä jos on erityinen syy, että vastaus viivästyy, niin aloitteen tekijälle pitäisi siitä ilmoittaa. Mutta että mehän olemme viime ja edellisellä valtuustokaudellakin on muistutettu siitä määräajoista, mitä tehtyjen aloitteiden osalta, miten niihin pitää vastata. Eli muistutamme edelleen asiasta. Kiitoksia. Eikä enempää pyydettyjä puheenvuoroja, joten asia numero 8 merkitään tiedoksi ja mennään asiakohtaan. Ja asiakohta numero 9 merkitään tiedoksi. Me ollaan siellä menossa ja mennään asiakohtaan numero 10. Joulukuu 2020, kesäkuun 2021 väliset kuntalaisaloitteet sekä aikaisemmat käsittelemättömät kuntalaisaloitteet ja asia merkitään tiedoksi ja keskustelu alkaa. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten merkitään tiedoksi päätösehdotuksen mukaisesti ja mennään asiakohtaan numero 11. Valtuustoaloitteet ja sihteeri, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli kokouksen aikana on jätetty seuraavat valtuustoaloitteet. Joni Meriläinen ja muut kannattaneet Jääliin koirapuisto. Keskustan valtuustoryhmän aloite
frisbeegolf-lähiratoja Ouluun. Valtuutettu Rihterin aloite, anonyymi kysely jokaiselle irtisanoutuneelle. Ja varavaltuutettu Olli Kohosen aloite, Oulu arvioimaan kunnallisten päätösten mielenterveysvaikutukset. Vasemmistoliiton ryhmäaloite, Oulu Hinku-verkostoon. Keskustan valtuustoryhmän aloite, osallistuvan budjetoinnin mallin kehittämisestä. Saija Hyvösen valtuustoaloite, kartoitetaan terveydenhuollon ja sosiaalialan ammattilaisten mahdollisuus työskennellä ammatinharjoittajina Oulun kaupungilla. Ja Saija Hyvönen ja muut allekirjoittaneet toinen aloite, kartoitetaan mahdollisuudet järjestää enemmän etäopetusmahdollisuuksia nykyisen perusopetuslain puitteissa. Susa Vikeväkorvan aloite, Ouluun värikäs muistireitti. Jenni Pitkon aloite, Torirannan ja Vänmannin saarten kehittäminen kokonaisuutena. Ja Juha Vuorion aloite, yritystilastoja tilastolliseen vuosikirjaan. Kiitoksia. Valtuustoaloitteet on luettu ja kirjattu. Kiitoksia kaikille. Kokous on päättynyt. Turvallista kotimatkaa.